No niin, tervetuloa tänne seuraamaan Age of Empires 1 speedrunia. Mä oon Habbis, terve vaan. Ja aloitetaanko me kohta tää peli? Joo, voidaan aloittaa saman tien. No niin. Mä annan lähtölaskennan, eli 3, 2, 1. Mä aloitan tosiaan tästä Rise of Romein demosta. Sitä varten, että tässä pitää vaihtaa peliä näiden välissä, kun mä haluan pelaa ROR 1.0-versiolla. Koska ROR 1.0 A:ssa, niin jos tallentaa ja on projektiileja ilmassa, niin silloin se peli kaatuu. Tai sitä tallennusta ei voi ladata, tarkoitan sitä. Ja tää ensimmäinen kenttä tästä ROR-demosta on vaan tällainen perus. Aloitetaan ekasta aikakaudesta ja tehdään vähän ukkeleita ja sitten pitää toi roomalainen armeija pitää tuhota, pitää päästä eroon niistä kaikista ukoista, mitä niillä on. Age of Empires tosiaan julkaistu vuonna 1997, eli aika vanhasta pelistä on kyse. Mä en tosiaan sitten, niin jos on chattia, niin mä en pysty näkemään niitä, mutta ehkä toi aivoapina pystyy niitä sitten forwardaan mulle. Joo, voi täältä lueskella silloin, kun tarvii. Joo. Tosiaan tässä ekassa kentässä niin mä menen 12 populaatioon. Ja sitten mä menen jo vähän etukenoon noilla muutamalla tyypillä, niin mä houkuttelen ne viholliset vähän parempiin asemiin. Ja nyt ollaan kohta, nyt ollaan täysissä. Vähän sen myöhässä lähin, mutta ei voi mitään. Nämä peliäänet voisi olla pikkasen matalammalla. Tosiaan mä tallennan tässä näin nyt aika usein, ihan vaan sitä varten, että mä haluan aloittaa tätä alusta, jos mä jostain syystä kusentaa. Ja tosiaan näillä villagereilla on sellainen juttu, että nämä tappelee paljon paremmin, jos näillä niinku rämpyttää hyökkäämistä. No niin, nyt mä haluan taistella näitä vastaan yksitellen, niin ne ei rektaa mua hirveän kovasti. Mutta kuten huomaa, tässä on aika hyvä surroundi ja saa kaikki villagerit taistelemaan, niin sitten toi on ihan hyvä toi fightti, vaikka nuo kirvesmiehet onkin vahvempia taistelijoita. Mutta siihen vaatii se, että rämpyttää. Muuten ne jää vaan seisomaan ne kyläläiset siihen viereen katsomaan, kun siellä vedetään taistelua. Et nämä on viimeiset 2 tyyppiä. No, siinä on ensimmäinen kenttä. Tässä demossa on tosiaan... Oho, nyt mä menin väärään kenttään. Tässä demossa on 3 kenttää, niin se on tää keskimmäinen, mihin mä menen nyt. Tää on toinen kenttä ja tässä tosiaan niin on tarkoituksena saada sellaisia pyhiä itemeitä, artifakteja, 2 kappaletta ja tuoda ne omaan baseen. Nyt mä teen tosiaan tässä sillä tavalla, että mä asettelen tänne muureja, niin silloin toi heppa, mikä tulee täältä spawnaa, niin tähän reunaan tai tähän kulmaan. Säästää vähän aikaa. Tosiaan tää heppa niin käy hakemassa ne artifaktit vastustajilta. Ja vastustajat ei oikein tajua puolustaa niitä hirveän hyvin. Niin mä voin vaan mennä hakemaan ne. Siellä on ensimmäinen. Saisiko peliääniä pikkasen matalammalle? Noin. Ja nyt sillä välin, kun tuo toinen artifakti tulee, tai eka artifakti tulee, niin mä menen hakemaan toista. Ja tässä kohtaa mä tallennan ja mä laitan pelin nopeuden hitaammalle, koska tää on aika kuumottava tilanne. Tässä on katapultteja, joilla on ballistiikat ja pappeja ja kaikkea ikävää, mitä
pitää väistellä. Ja noilla on joo, nyt on parempi. Ja noilla on hirveä iso toi, no niin, siinä oli. Tätä varten mä tallensin. Hirveä iso area of effective, eli näiden väistely on oikeasti vaikeeta. Eli mä siirtelen tätä tälleen edestakaisin, niin ne kurit, mitä ne ampuu, niin menee sinne, minne se oli menossa, liikkumassa se transportti. Tuolla menee ohitte. Nyt mä tallennan uudestaan ja mä laitan pelin nopeuden. Tosiaan mä pystyisin vetämään tuon ilman tuota pelinopeuden muutosta, mutta siinä on isommat säänsit, että mä kusen sen monta kertaa. Oho. Okei. Mä säikähdin, että mä menettäisin tuon artefaktin, mutta se oli keltainen eikä punainen, joka sai sen, niin se ei mitään hätää. Ja nyt kun mä deletoin tämän transportin tässä, niin ne huuhtoutuu tonne mun rantaan ja kenttä on siinä. Ja nyt tän demokampanjan vikakenttä. Mitä mun pitikään tehdä? Joo, mun pitää muuraa tässä näin mielellään, niin sitten nämä jousipyssymiehet toimii tuolla taustalla hyvin. Ja sitten mun pitää transporttaa nopeasti. Siellä on yksi paikka, missä on hyvin resursseja. Mä menen sinne. Ja näin. Ja tuolla on saari, minne mä menen. Siellä on mukavasti resursseja. Okei, mun ekonomia näyttää okolta. Nyt keskitytään siihen, että saadaan tää kuntoon. Eli tosiaan tässä kentässä tarkoituksena tai tehtävänä on vastustaja Wonderin tuhoaminen, eli maailman ihmeen tai kolosseumi. Ja pitää rakentaa kanssa oma kolosseumi. Eli tää on vähän pidempi missio. Tää on vähän hidasta vielä tää mun pelaaminen ehkä tässä kohtaa, mutta ehkä mä tästä lämpenen vielä, sormet lämpenee tässä pikkuhiljaa. Niin täällä on erinomaiset paikat rakentaa kalastusaluksia, täällä on paljon kalaa. Ja nyt tätä ukkelia mä siirtelen tänne, koska siellä on mun kaverit, jotka antaa mulle ukkoja heti kun mä löydän ne. Ja nää saa kerätä tuosta noita marjoja. No niin, täällä on ukkot ja mä en tarvinnut niitä oikeesti, niin mä deletoin ne kaikki, paitsi nämä 2 katapulttia, nämä on tärkeitä. Näitä mä tarviin, että mä saan sen maailman ihmeen tuhottua. Ja nämä pitää laittaa työskentelemään, nämä kalastusalukset, että ne tuottaa mulle resursseja. Sitten mä rupean keräämään kultaa jo tässä kohtaa, niin mä pääsen tuohon seuraavaan aikakauteen, joka vaatii 1000 ruokaa ja 800 kultaa. Aha, täällä on joku laiva tuhoaa mun satamaa. Näitä rupeaa olemaan ihan hyvin. Mun tarkoitus on rakentaa about 10 näitä, että tää rupeaa olemaan ihan hyvä määrä. Ja nämä katapultit menee täältä tänne transporttiin, sit mä saan ne sinne minne ne kuuluu, eli vihollisen baseen. Okei, ne tulee. Noniin. Ja tässä kohtaa, koska se mun transportti voi kuolla vahingossa tässä matkan varrella, jos mä pelaan huolimattomasti, niin mä tallennan, että mitään sellaista ei pääsisi käymään. Tässä kohtaa mä varmaan teen ton pyörän keksin, niin kun pyörä keksitään, niin nämä kyläläiset rupeaa liikkuu todella nopeasti. Ja se on tietenkin hyvä, sitten ne kerää nopeammin resursseja. Ja pari villageria vielä tässä kohtaa. Deletoidaan toi rakennus, mä en tarvinnut sitä oikeesti, mä teen siihen town centerin.
Ja tää on kohta perillä. Ja tässä kentässä mä sovellan tosiaan sellaista taktiikkaa, mä kutsun sitä Schrödingerin muuriksi. Eli mä teen muureja, mutta mä en oikeasti rakenna niitä. Joissain kentissä ne toimii yhtä hyvin kuin rakennetut muurit, joissain kentissä ne toimii jopa paremmin kuin rakennetut muurit. No niin, täältä tullaan. Ja laitetaan nämä tyypit. Tää on tosi iso prioriteetti noille AIlle, että jos muuri on vahingoittunut, niin se on pakko korjata. No niin, nyt siinä on Schrödingerin muuri. Ja tässä kohtaa mä taas tallennan, koska tässä on todella helppo kustaa tää homma. Mä käytän attack roundiin, niin sitten se, no näillä on niin iso AOE, että se olisi, jos mä olisin tarkoittanut vaan se villagerit, niin se olisi silti ottanut damagea tästä orgapittiin. Noniin. Ja... Joo, just näin. Tätä varten mä tallesin. Mä tajusin kyllä, että ne tulee kuolemaan, mutta mä tajusin liian myöhään. Tässä attack roundi on tosiaan niin kuin hyvä toiminto, koska... No niin, nyt on resurssit. Silloin ne vihut ei taju välttämättä taistella takaisin. Tehdään nyt tallennus vielä tähän kohtaan, niin me ei menetetä tässä aikaa yhtään. Tossa on attack roundi. Nyt se pappi olisi hyökännyt tai lähtenyt konverttaa näitä, jos mä olisin vaan right-klikkannut, mutta kun mä attack roundaan, niin ne ei yritä väistellä tai hyökätä takaisin. Siellä on seuraava puolustaja. Noilla on kilometrin levyinen toi area of effect. Niin mä koitan niitä väistellä. Okei. Nyt tulee seuraava. Älä konverttaa, kiitos. Noniin, ne Kolosseumin puolustajat on tuhottu. Ja tässä kohtaa mä tallennan ihan varmuuden vuoksi. Niin nyt mun ei tarvitse kiinnittää huomioon siihen, että toimiiko ne katapultit siellä taustalla. Ne yleensä ei kuole tässä kohtaa, mutta mä oon kussut muutaman kerran silleen, että mä en oo tallentanut tossa kohtaa. Ja siinä on Illerinkin. Mulla on muuten riittävästi ja vähän liikaakin tuota kultaa. Kiveä puuttuu. Ja puuta. Puuta tarvii oikeastaan vähän enemmän, koska mä haluan tehdä tuon teknologian, jolla mä rakennan sen maailman ihmeen vähän nopeampaan. Noniin. Eli nyt ei ole ihan optimisti pelattu, koska mulla ei ole vielä niinku resursseja tuohon maailman ihmeeseen, mutta tää on riittävän hyvä aika. Tässä ei mene silleen hirveästi aikaa hukkaan. Ja mulla on populaatio täynnä, se tarkoittaa, että näitä voi deletoida. Näitä turhia asioita. Okei, mulla on kivetkin on riittävästi, mutta mä tarviin vielä puuta aika paljon. Kohta on 1000. Tosiaan tarvitsee 1000 puuta ja 1000 kultaa ja 1000 kiveä, niin silloin voi rakentaa maailman ihmeen. Ja tehdään lisää näitä työläisiä, jotka sitten rakentaa sen mulle, niin se rakentuu vähän nopeampaa. Mä deletoin tosiaan näitä turhia asioita, niin populaatio riittää. 50 on aivan maksimi tässä pelissä. Et taloja rakentamalla saa 4 populaatiokäppiä lisää, mutta aina ne 50 asti. Se on absoluuttinen maksimi. Deletoidaan asioita lisää. Mulla tuli sellainen kysymys mieleen, että toimiko tässä se, että sä hakkaat niillä villagereilla sitä rakennusta, että ne rakentaisi nopeammin? Silleen, että mä spämmäisin tätä. Niin. Ei se oikeastaan rakentaa vähän hitaampaa, jos silleen tekee. No niin. Joo, eli tässä niin se on vaan erikoistapaus niin siinä taistelussa. Toki niin nämä saattaa mennä tämän ympärille vähän tyhmällä tavalla silleen, että kaikki ei mahukaan, niin sitten mä saatan haluta just tällä tavalla, tää ei mahu nyt. Niin mä teen tällä tavalla. Toki tää nyt ei ollut vertikos, tää on melkein valmis.
Noniin, ja tää peli on ohitte, tää Roar-demo. Noin, ja nyt mennään siihen varsinaiseen pääpeliin. Ja ekana otetaan tää AOE 1 demokampanjakenttä, koska ettei se unohdu. Tää on vaan tällainen yksittäinen kenttäkampanja. Tässä on tehtävänä niin tuhotaan vastustajan Government Center, joka löytyy tuolta yläkulmasta ylhäältä. Ja mä en tarvi siihen mun koko armeijaa. Mä otan vaan osan mun armeijasta mukaan. Okei. Noniin. Ja charioteilla on tosiaan conversion resistance, eli nämä on chariotteja, niin siksi mä menen chariotit edellä, kun siellä on pappeja vastassa, niin ne ei konverttaa mua. Paitsi nyt se taisi onnistua konverttaamaan yhden ukon. Nyt mä vaan menen sinne objektiiven luokse, että mun ei tarvitse edes taistella noita ukkoja vastaan. Tässä on se objektiive, tää pitää tuhota. Ja kenttä oli siinä. Sitten mennään tähän lisäosaan, ensimmäiseen kenttään. Eli Rooma-kampanjoita. Tässä kentässä on tavoitteena, tai pitää rakentaa niin vartiotorni jokaisen lipun kohdalle. Mutta tässä on sellainen hauska juttu, että tässä saa paljon alennuksia, jos rakentaa tänne väliin. Niin tää vartiotorni nyt vastaa näitä kahta lippua. Se on aika tarkka spotti, mihin se pitää laittaa, mutta mä muistan ne ulkoon, niin ei mitään ongelmaa siinä. Tää kimppu hyökkää kohta leijona ehkä. Ja tässä on tärkeää laittaa diplomatia neutraaliksi, niin sitten nämä mun ukot ei hyökkää noita vastustajien ukkoja vastaan ja sitten ne ei hyökkää mua vastaan. Paitsi punainen hyökkää joka tapauksessa, sieltä tulee punaisen hyökkäys. Se on... Mennyköhän se nyt oikeaan kohtaan? Se ei mennyt oikeaan kohtaan. Se pitää olla tossa. No. Se tarkoittaa, että mulla ei myöskään riittävästi kiveä tossa, että mun pitää laittaa tonne ukko. Ja tossa on myös paljousalennus, niin nyt mä saan nämä 2 lippua tästä vartiotornista. Tässä on 4 tästä vartiotornia, jotka lasketaan 8. Ja sitten on 4 vartiotornia, jotka lasketaan 9. Tossa on seuraava spotti. Tää voisi mennä rakentelemaan jo. Noin. Mut joo, tässä kun ei hyökkää vihollisten kimppuun, niin sitten ne ei oikein hyökkää, paitsi noi punaiset. Punaiset hyökkäs mun kimppuun. Okei, mulla on riittävästi kiveä. Näin. Piti vielä tosiaan toi upgrade noille vartiotorneille. Nää on se leijona agro. Tää kun vielä valmistuu, niin
Tää kenttä on sit siinä. Ja seuraavassa kentässä mä käytän Stone Age glitchiä, eli sitä hienoa uutuutta, joka löydettiin jotain. Aha. Onks mä nyt tunaroinut näiden? No niin, tää on väärässä paikkaa. Oi voi. Mä oon tottunut siihen, mulla oli näyttö, jossa tää aspect ratio oli niin vähän eri tavalla, niin tää ruutu, se meni yhden ruudun ohitte. Oi voi. Tämä menee minuutti nyt hukkaa heti siihen sitten kättelyssä. Mä tarvin 75 kiveä, koska tosiaan roomalaiset on hyviä niin rakentaa vartiotorneja, ne saa puoleen hintaa. Okei. Onpas harmillista. Olisikohan näillä riittävästi? Nyt näillä on riittävästi. Siinä on oikea spotti. Ja vähän ramppikuumetta. Tulee tällaisia virheitä. Noniin. Okei. No. Näin aktivoitiin Stone Age glitch. Eli nyt kaikki pelaajat aloittaa Stone Ageista. Ja se on todella hyödyllistä tässä kentässä. Yksi asia mun pitää tarkistaa. Okei, joo. Tässä kentän alussa tosiaan vaan rakennellaan. Tässä mennään melkein 50 populaatio ihan vaan tälle ekonomiasimulaattorilla. Ja tehtävänä on tosiaan tuhota toi punainen, eli defeat. Eli joka ikinen rakennus pitää tuhota. Ja ukkeli. Se on vähän rasittavaa välillä. Kun sitten jos niillä on joku yksi mökki jossain nurkassa, niin sit sekin pitää löytää ja tuhota. Ja joku voi kysyä kysymyksen, että miksi mä niin kun resettaan itteni kivikaudelle, kun mä aloitin tämän Tool Ageista, eli kakkosaikakaudesta, niin tosiaan noi viholliset aloittaisi tuolta rautakaudesta, eli vikasta aikakaudesta, kaikilla upgradeilla, niin ne on paljon heikompia nyt kun tämä Stone Age glitch on aktivoitu. Ne on mahdollista voittaa paljon nopeampaa. Mun rupeaa olemaan riittävästi asioita. Tää fishing boat ei oikein osaa. Ja nyt balansoidaan vähän ekonomiaa, pistetään vähän ruokaa lisää. Vähän kultaa lisää. Ja heti kun mulla on 500 ruokaa, niin mä klikkaan itteni seuraavaan aikakauteen. No. Ja tää on nyt vähän tällaista odottelua tässä alussa. Menee minuutti tosiaan tuohon seuraavaan aikakauteen menemiseen. Ja sitten sen jälkeen menee kai minuutti 10 sekkaa ja sitten menee minuutti 20 sekkaa niihin seuraaviin aikakausiin. Tää oli vielä idlenä näköjään. Tänne mä halusin rakentaa vähän tehokkuutta parantavan storage bitin. Eli tää on tässä näin, niin niillä on lyhyempi matka kävellä ja ne kerää resursseja mulle sitten tehokkaammin.
Katsotaan, että kalastuslaivat ei ole trollaantunut. Siirretään näitä pikkasen tonne ylöspäin. Tämän mä haluan tuhota. Ja nyt mä klikkaan suoraan itteni seuraavaan aikakauteen. Normaalisti vaatis rakennuksia, mutta mulla on jo 2 aikakauden rakennusta, niin mä pystyn vaan klikkaamaan itteni. Sitten mä haluan muureja, tää on todella tärkeetä. Ja mä teen taas niitä Schrödingerin muureja, mutta tällä kertaa niin kun se, miksi mä teen sen, niin on ihan eri syy. Mä haluan, että nämä transportit ei pysty transporttaamaan tänne näin. Tossa on Fog of War, mä haluan sen pois. Okei, eli näin. Ne voi tosiaan ländää mut ihan minne tahansa näistä paikoista, mihin mä näitä muureja laitan. Niin ne ei osaa sitten laittaa niitä transporteista niitä ukkoja näihin kohtiin. Samoin tässä on tärkeä. Ja tässä. Nää ampuu pidemmälle ja puuhakku on nopeampaa. Ja nyt mä haluan 2 rakennusta. Ja tää oli tärkeää deletoida toi vartiotorni, että ne ei transporttaa väärin paikkoihin, ne transporttaa tälle saarelle, kun se on deletoitu se vartiotorni. No niin, siellä on vihollisen laivasto. Mä haluan houkutella ne silleen, että ne näkee nämä muurit, niin sitten ne tajuu, että siellä on mun base. Ja kun ne tajuu, että siellä on mun base, niin sitten ne transporttaa. Ne alkaa tosiaan todella vahvalla armeijalla, niin ne transporttaa ne tänne, ja mä voin vaan ampua niiden transportit kuoliaksi. Noniin. Nämä kalastusalukset ehkä menee, mutta sille ei voi mitään. Niitä on muutenkin vähän liikaa jo tässä kohtaa. No niin, nyt mikrotetaan nää. Klikataan itsemme ylös sillä välin. Sitten halutaan näitä upgradeja. Ja sieltä tulee transportit. Okei, nyt on vähän pelottava paikka. Jos ne löytää se yhden ainoa blind spot, okei, ne ei löytänyt sitä blind spottia, ne yritti tähän näin näköjään. Joo, tää ei ole ihan täydellinen tää strategia, siellä on muutama aukko, mihin ne voi kuitenkin onnistua transporttaa. Mun pitää niitä varoa. Joo, no nyt nää on täynnä vastustajan armeijaa, niin ne kaikki niiden armeijat vaan hukkuu nyt. Ja sit niillä ei enää sitä vahvaa aloitusarmeijaa, mikä niillä oli. Ja itse asiassa tässä kohtaa mä halusin transportin. Nyt mä kostan niille ja menen transportilla niiden baseen. Olikohan siinä kaikki vastustajan transportit? Vai tuleekohan lisää vielä? Mä en nyt tarkkaan seurannut, että kuinka paljon niitä oli. No, tää upgrade. Mun pitää deletoida näitä muureja, koska tää laiva ei muuten mahu tästä välistä. Mennään tuhoamaan näillä laivoilla niiden satama. Ja vihollinen sijaitsee täällä näin, niin nyt mä menen rakentamaan niiden baseen muutaman rakennuksen, josta mä teen ärsyttäviä ukkoja, joilla mä sitten tapan kaikki vastustajat. Kiveä mä en enää tarvitse. Kultaa mulla on ehkä ihan ok määrä. Okei, tuli vielä 1 transportti. Ja nyt rakennetaan katapulttipaikka tänne näin. Ihan vaan kylmän viileesti. Koska niillä ei ole mitään armeijaa jäljellä. Ne kaikki hukkuu. Sitten rakennetaan vähän lisää katapultteja. Tosiaan mä tarvitsen myös tällaisia hopliitteja tässä näin, koska nyt ne rupeaa rakentamaan
kaikki huonoja ukkoja, niin mä tuhoan ne kaikki huonot ukot niin noilla hopliteilla. Ja otetaan niille vähän upgradeja. Noniin. Ja kohta vihollisella ei ole enää mitään jäljellä. Mä tutkin vartiotornin, koska nämä kyläläiset vihaa vartiotornia. Niin nyt kun mä rakennan Town Centerin viereen, niin kaikki toteaa, että tää on maailman tärkein asia, että se pitää tuhota. Niin nyt mä voin näillä hopliteilla tappaa ne kaikki. Ja sieltä tulee niitä huonoja sotilaita. Niin mä haluan tuhota nämä rakennukset, mistä ne tekee niitä. Okei. Mä taidan menettää. Joo, mä menetän ton katapultin. Ai, sääli. Mä en ihan protektannut sitä riittävän hyvin. Ja nyt tää on käytännössä vaan tekniikkaa, on loppu. Eli mahdollisimman tehokkaasti pitää tuhota kaikki rakennukset, mitä tuolta löytyy. Kaikki kyläläiset on jo tapettu, kun ne meni ton vartiotornin kimppuun ja se oli viimeinen asia, mitä ne teki. Tuhotaan nämä rakennukset, niin ne ei tee enempää ukkoja. Mulla on kultaa liian vähän se. Mä en enää tarvitse ruokaa niin enempää, niin mä tuhoan nämä kaikki mun kalastuslaivat, niin mun populaatiokäppi ei mene täyteen. Sitten pitää vaan tuhota loputkin rakennukset tässä. Tuolta löytyy vartiotorni. Nää on väärässä paikkaa. Laitetaan loputkin sotalaivat tuhoamaan toi satama. Katapulteilla on kaikkein paras tää DPS per resource costi, niin siksi mä niitä käytän. Ne on siis hyvää siegeemään luonnollisesti asioita, niin niitä mä sitten teen vastustajarakennusten tuhoamiseen. Enää muutama talo jäljellä. Tänne alaspäin pitää tuoda salee lisää näitä, että tää menee optimisti. Toikin pitää tuhota. Taitaa olla viimeiset rakennukset. Tuolla on vielä yksi. Tää on just sellainen perusmökki, mikä on random paikassa, mikä pitää sitten löytää. Tai muuten ei voi voittaa kenttää. Ja kenttä on ohitte. Noin. Ja seuraava on pelin haastavin kenttä. Tässä voi mennä todella moni asia voi mennä pieleen. Katsotaan minkälainen on päivän tuuri ja taitotaso. Okei. Eli mä otan tän alun tästä näin. Keskityn alun, koska tässä alussa voi jo tunaroida monella tavalla. Agronoihin laivoihin, niin tää mun transportti pääsee tästä ohitte ilman, että se kiinnostaa ketään. Mä tarviin kiveä kanssa. Mä tarviin paljon kultaa ja vähän kiveä. Mun pitää tehdä tosiaan noita pappeja tässä paljon. Ja tässä kohtaa on ensimmäinen tallennus. Mä tallennan paljon, niin ei... Okei. Ei oo siitä kiinni sitten. Mä haluan, että toi vartiotorni hyökkää nimenomaan Legioonan kimppuun. Ja mä laitan sen tohon noin. Tapetaan peurat, koska ne päthää randomisti ja se on ikävää. Ne saattaa päthätä silleen ikävästi, ne bodyblokkaa sua kriittisellä hetkellä.
Ja nyt tallennetaan uudestaan. Buklama. Schrödingerin muurit taas. Noin. Ja nyt kun mä ammun vartiotornia, koska vastustaja ei pysty löytämään tapaa saavuttaa näitä katapultteja näiden Schrödingerin muurien takia, niin ne ei hyökkää näiden kimppuun. Mä voin tuhota tuon vartiotornin rauhassa. Noin, se vartiotorni on tuhottu. Stand groundille, eli nämä tyypit ei sitten ammu mitään random juttuja ja agroa vastustajaa sillä tavalla. Nyt mun pitää väistellä ballistiikkoja tässä näin. Noin. Tää upgrade, eli jos mä uhraan mun papin, niin silloin se vastustaja insta konverttautuu mulle. Noniin, nyt on noin. Ja tää ukko laitetaan silleen, että se on träpätty, niin op. Toi instakillaa mun villagerin, niin pitää varoa. Ja... kakkonen. Joo, oi voi. Takas ykköseen. Ja tää on just se, mitä mä tarkoitin, että tässä voi monta asiaa mennä pieleen. Siellä oli muurissa reikä. Okei. Okay. Yritetään uudestaan. Ja tätä varten mun pitää tallentaa todella usein, että mä en menetä progressiin jonkun tollasen virheen takia. Nyt mun olisi pitänyt tallentaa tuossa välissä kyllä. Tuossa oli liian pitkä väli, mitä mä en tallentanut. Ehkä minuutin time lossi. Schrödingerin muurit taas. Noin. Ja nyt tätä voi ammuskella. Noniin, se on kuollut, niin nyt se ei enää ole ongelma. Tässä kohtaa varmaan hyvä tallentaa taas. Vaikka ei tässä nyt ole tällä hetkellä akuuttia vaaraa, mutta mä teen progressiin. Nyt mä voin deletoida nämä muurit, koska siellä on noin ulommat Schrödingerin muurit. Elefantit on vähän tiellä, niin hankkiudutaan niistä eroon. Tota mun ei pitänyt tehdä. Katsotaan, kostautuuko se. No niin, nyt on taas Schrödingerin muurit. Jes, siellä on 1 legioona. Mä haluan nähdä legioonia. Mun tarvitsee saada 10 legioonaa vastustajan torille. Stand ground, kiitos. Just näin. Näin voi käydä. Mä en halua menettää toista katapulttia. Koska se hidastaa mua todella paljon. Nyt tehdään tää muuri tohon noin, niin nyt mä voin ampua nää muurit kanssa. Noin. Ja nyt kun mä konverttaan 2 papilla, niin tää peli rupee lagaamaan, mutta sit se ei enää osaa ampua takas. Se on hirveä kätevää.
Ja attack roundilla taas. Niin silloin ne ei reagoi siihen hyökkäykseen. Muuten ne yrittäis väistää. Ja nyt liikkuu kovin paljon. Okei, noi tais osuu. Joo, ne osu. Noniin, se on se heppa. Okei. Tuli muurin reikä, niin se pitää korjata ennen kuin ne kaikki tyypit agrontuu sieltä sen muurin toiset puolelta. Meniskö? Noniin, nyt osuu. Nyt mä voin deletoida nää muurit tästä. Tätä mä en tarvi. Thomas. Ja nyt nämä vartiotornit pitää ottaa tuosta tieltä pois. Väistellään vähän ballistiikkaluoteja. Thomas. Lisää Schrödingerin muureja. Ja tää voi ampua turvallisesti nyt. Ja mä voin deletoida nuo muurit, koska mulla on nuo ulommat muurit. Tää vois olla hiilaa. Ja tää peli rupee lagaan tässä kohtaa, kun ne kaikki tyypit tuolla sisällä, muurien sisällä yrittää laskea, pääsisikö ne näiden näihin katapultteihin käsiksi. Sitten tehdään taas seuraavat muurit. Tallennus kakkoseen. Niin tässä kohtaa halutaan varmaan ne muurit. Noi puut on tärkeät deletoida tolla tavalla. Ja nyt ammutaan seuraava vartiotorni. Tosiaan tää näyttää vähän hitaalta, mutta tää on kaikkein nopein tapa pelata tää. Toki mun execution on varmaan niinku 2 kertaa niin paljon aikaa menee kuin mitä oikeesti vois, jos pelaisi todella nopeasti. Tää on vähän haastava kenttä. Noin, siinä on seuraavat. Tästä tallista voi tulla ukkoja, niin mä haluan todennäköisesti senkin tuhota tässä ihan varmuuden vuoksi. Se on todella rasittavaa, jos sit rupeaa tulee noita ritareita just silloin, kun mä yritän edetä tässä. Ja kullat on loppu. Mut mulla on riittävästi kyllä näitä pappeja tässä. Itse asiassa tehdään tässä kohtaa tää. Eli mä haluan tehdä seuraavat muurit taas. Okei. Näyttää siltä, että mä pystyn löytämään noin. Aha. Miks tää... Aha. Tää on niinku vaihtanut control groupiin. Okei. Hämmentäviä asioita tapahtuu. No. Okei, tehdään vielä. Okei. Tallennetaan 3. Tää on todella hyvä. Siellä on 3 legioonaa tossa hollilla. Mulla on tässä näin... Aha, mitä nämä tyypit tekee? Otetaan 3.
Just, ja silleen niinku... Oh. Okei, tässä kohtaa me deletoidaan Sale nää. Ja sit vaan käytetään tätä uhrausmekanismia, että saadaan noin legioonat. 10 legioonaa pitää saada niin tonne torille. Noin. Mulla on tässä näin nyt 6, 7, 8. Haukotellaan sitä vähän tänne päin. Hiilataan vielä ja sitten voisi lähteä. Tässä kohtaa tallennetaan 5 vaikka. Sitten tää on todella akvardi, kun toi on tosi kapea toi rako, mistä pitää päästä. Ja nyt hidastetaan nopeutta. Noniin. Toi on ihan hirveä kenttä. Ja nyt laitetaan nopeus takas erittäin nopeaksi, koska speedrunissa halutaan pelata erittäin nopeasti. Tää on aika sitten taas niinku helppo kenttä. Tässä on 2 vastustajaa ja ne molemmat pitää defeattaa. Tehdään lisää Schrödingerin muureja. Noin. Niin nyt ne viholliset yrittää mennä tästä pienestä raosta. Koska nämä yksihipaset muurit, jotka on aloitettu rakentamaan, mutta ei ole oikeasti rakennettu yhtään, niin ne on erittäin miten se sanoisi? Niistä on mahdoton päästä tietenkin lävitte, koska silleen se nyt on. Okei, ne tuhos yhden siitä, niin, ja sitten ne totesi, että nyt taistellaan. Et välillä ne niinku tajuu, että näistä muureista pitää mennä lävitte. Tässä kohtaa mä haluan noita heppoja. Ja niitä ei tarvi rakentaa tosiaan, niitä muureja. Pitää varoa, ettei toi katapultti tapa mun koko armeijaa tolla tavalla. Okei. Tässä on ärsyttävää, nää kitee mun ukkoja tosi kovaa. Mutta nämä hepat on sit kivoja, että nämä juoksee niin nopeasti, että näitä ei voi oikein kiteä. Mutta siinä tuossa noin on esimerkkitapaus. Mihinköhän se jousipyssymies meni? Okei, siellä se on. Ja nyt tässä kohtaa mä menen tuhoamaan vastustajan ekonomian näillä hepoilla. Niin sitten ne ei tee enempää ärsyttäviä ukkoja. Täältä löytyy Punaisen kylä. Ja kun mä vähän hakkaa taloja, niin sitten ne kyläläiset toteaa, että elämän tärkeä tarkoitus on korjata taloja. Ja sit mä voin vaan tappaa ne. Kato tälleen.
Ja ihan, okei, nyt tää rupesi taistelemaan takaskin, mutta ei se on aika yksipuolinen taistelu. Se heppa voittaa sen taistelun. Tässä kohtaa mulla on varmaan ihan riittävästi ruokaa, niin mä voisin laittaa nää puuhun, paitsi oikeastaan 2 kiveä, niin mä voin tehdä sellaisia vartiotorneja, koska kyläläiset vihaa vartiotorneja. Tässä kohtaa mä teen varmaan katapulttipaikan. Ja nyt tapetaan keltaisen ekonomia. Siinä ei ole enempää ukkoja. Okei. Tehdään takas nää Schrödingerin muurit, niin ne funneloituu tästä yhdestä reiästä taas. Toi ukko pitää eliminoida. Okei. Mitä nää tekee? Oho. Mä menettää yhden näistä. Okei, tää punaisempaa se näyttää ihan hyvältä. Nyt te keltainen päättää suicidea sen kaikki kyläläiset näitä heppoja vastaan, niin sekin on varsin hyvä. Okei, ja tää on fiksu ja tää menee vastustajan vartiotornin rangelle, niin korjataan asia. Ja nyt tosiaan mä oon kerännyt kiveä sitä varten, että mä voin tehdä tänne tällaisen yksihipaisen vartiotornin, koska sillä on sama vaikutus kuin ihan normaalilla vartiotornilla. Niin jos nyt punaisella on joku random kyläläinen jossain maailman nurkassa, niin se triggeröityy ja menee ton vartiotornin kimppuun, niin mä pystyn varmistamaan, että mitään random kyläläisiä ei jää jonnekin maailman laidalle. Ja mä aion tehdä saman keltaisellekin. Laitetaan tehdä se nytten, koska siinä voi mennä hetki, että ne kävelee, jos ne on toisella puolella maailmaa. Otetaan tässä kohtaa pyörä. Punaisella, okei, siellä on vihainen kyläläinen, joka vihaa vartiotornia. Ja se on hyvä, jos se olisi edes koskenut sitä mun vartiotornia, niin se vartiotorni olisi tuhoutunut niin kuin täällä keltaisen pasessa. Mutta sitä varten mulla on paljon kiveä, niin mä voin spämmätä näitä yksihipaisia vartiotorneja. Nyt tuolla on seuraavat vartiotornit. Tää voisi hakata näitä vartiotorneja. Ja sitten tuolla vielä yksi setti tuolla oikealla punaisella. Ja siellä meni seuraava vartiotorni. Tehdään uusi. Mut punaisella ei näytä olevan kyläläisiä, koska toi ei ole tuhoutunut toi yksihipainen vartiotorni. Tää laitetaan nyt tonne oikealle. Ja täällä on nää vartiotornit. Nyt tää on käytännössä vaan taas siitä kiinni, että mun pitää mahdollisimman nopeasti ja mahdollisimman tehokkaasti tuhota joka ikinen hökkeli, mitä vastustajat löytyy. Se on vähän näissä tehtävissä, tai kentissä, jossa tehtävänä on defeattaa vastustajat, niin nämä on välillä vähän yksipuolisia. Siirretään sitä samalla kun ammutaan, niin silloin me menetetään vähemmän aikaa siihen, että ne siirtyy siinä kohteiden välissä. Siinä on seuraava vartiotorni. Mä voisin saleen tehdä uuden katapulttipaikan. Varmaankin johonkin tohon.
Tää vartiotorni tappoi yhden noista. Okei. Allemaal. Thomas. Ja sieltä vielä se viimeinen vartiotorni. Noin. Saadaan visio niihin, niin niitä on helpompi klikkaa näillä katapulteilla, mitä mä teen. Tossa on rakennus. Thomas. Aha, tää oli... Nää on välillä vähän tällaisia tyhmiä nää katapultit, ne menee partiotornien rangelle ja sitten ne kuolee. Varsin ikävää. Tossa on rakennus. Aha, se ei oo rakentanut. Yleensä tässä on meinaa storage bitti. Sitten... Joo, siellä on se vartiotorni ja sitten tässä yläpuolella on myös vielä yksi vartiotorni. Aha, ja tääkin... Oi voi. nyt on katapultit on vähän surkeasti niin jäänyt sinne kuolemaan. No täältä tulee lisää. Ja näillä on minimirange, niin nää ei pysty ampumaan ihan jalkojensa juureen. Se on kanssa huomioitavaa. Muuten nää olisi aika vahvoja. Tai onhan nää nytkin aika vahvoja, mutta nää olisi vielä vahvempia. Punaisella pitäisi olla ainoastaan nämä 2 vartiotornin jäljellä. Ellei ne ole tehnyt jotain hauskaa uutta. Sitten on vielä keltaisella on muutama rakennus täällä. Joo, punainen on defeated. Tää on vähän... Meni nyt tälleen... Se, että mä menetin noi katapultit tuolla keltaisen basessa, niin se nyt vähän hidastaa mun aikaa tässä. Sitten välillä nää menee tälleen jumiin, että ne ei osaa ampua ollenkaan. Näiden pitäisi olla vikat rakennukset keltaisella. Mä voisin vielä käyttää koska ne välillä rakentaa joku random hökkeli jonnekin reunaan tai kulmaan. Tän pitäisi olla vika. Noniin, yes. Sama. Ja tässä käytetään Stone Age glitchiä. Jotta tää on voitettavissa Conquestilla. Muuten tässä pitäisi rakentaa maailman ihme. Tai se olisi nopein tapa pelata, mutta kun tässä käyttää Stone Age glitchiä, niin tää on oikeastaan ihan mahdollinen voittaa suht nopeasti niin taistelemalla. Okei, mä oon vaan nyt ihan sekasin siitä, että missä on vastustaja boss. Ja mun pitää lyödä näitä torneja tälleen pari kertaa, niin sitten ne suuttuu ja lähettää kaiken kuolemaan mun armeijaa vastaan.
Nää menee 2 control groupiin. The deck is Nää menee 4. Missä on mun papit? Siellä on mun papit. Ne menee 3. eat my turn. Ja sieltä tulee viholliset. Ja nyt ne yrittää ampua näitä hevosia. Mä siirtelen niitä sivuttain, niin ne ei osu niin hyvin. Ja sillä välin nämä katapultit tappaa kaiken. No. Seuraava. Sieltä tulee vielä vähän lisää niitä. Okei, ja nyt tuleekin jo papit. Ja ne onnekseni otti sen scoutin siitä, koska scoutit on paljon huonompia kuin noi heavy kavarit, mitä mulla on tässä kanssa. Okei. Mä tarvitsen pappeja noiden Somas. Zoko. sotanorsujen konverttaamiseen. Ja mä voin alkaa siegeemään tässä kohtaa ja konvertataan samalla toi sotanorsu tosta. Got it. Ready, mom. Ja se yrittää päätätä sen papin luokse ja kun tässä on 1,000,000 roskaa tiellä, niin... Okei. Se on todella huono RNG, se ei konvertannut niinku ollenkaan. Tosiaan noi pappien konvertaamiset on täysin RNG tässä pelissä. Niin noin voi käydä, että vaikka 2 papilla yrittää, niin ei onnistu. Yuri. No niin, nyt meni vähän paremmin. Pitää varoa, ettei nuo katapultit tee AOEita mun ukkoihin. Siirretään näitä vähän taaksepäin, koska näiden pitää ladata vololoota näiden pappien. Näillä on vololoot täysissä. Tuo sotanorsu tekee AOEita, niin se on hirveän ikävä, jos se rupeaa tappelemaan tätä mun armeijaa vastaan. Se tuhoaa kaiken hetkessä, niin siksi mun piti olla näinkin varovainen. Ja nyt mä voin taas keskittyä noihin vartijatornien tuhoamiseen. Ja tää... Jes, en menettänyt. Aha, menetin kuitenkin. Se oli liian lähellä. Ja nyt tuhotaan vastustajan katapultit. No, ja saatiin taas sotanorsut käännytettyä meidän puolelle. Tää on aika kuumottava. Noi senttuuriot voi tuhota mun armeijan hetkessä. Se päthäs tyhmästi. Se ei hyökännyt mun kimppuun, niin ei käynyt mitään ikävää tossa. Vois Sale lähettää nämä vahvistusjoukot tonne. Ja täältä tullaan, niin tuhotaan niiden production-rakennukset. Kun ne voi tehdä vielä pappeja, niin se on ne papit on ärsyttäviä. Tässä kohtaa tallennetaan, mä voin kustattaa hyökkäyksen silleen ihan täydellisesti, niin mä mielelläni jo haluais aloittaa alusta tätä kenttää tästä kohtaa. Ja tuolla on toi pappispaikka, mikä on tärkeä saada nopeasti pois. Noin. Ei enempää pappeja vastustajalle. Ja nyt taas pitää vaan tappaa vihollinen. Se on niinkin helppoa.
Ja tässä kohtaa mä tallennan, koska noi papit voi tuhota tän täysin. Noniin, saisko ne papit? Aha, siellä mun takanakin on asioita. Okei. Okei. Tää on aina sotkunen kenttä. Tässä on aina niinku tällaista, että tapahtuu paljon asioita. Ei hitto, sillä on paljon hipoa. Nice. Okei, aika niukaks. Aha, tää hävitään tämä taistelu. Eikä se edes osunut mihinkään. Tää vaikuttaa siitä niukasti kuitenkin tässä nyt niinku voitetaan tää kenttä, mutta aika niukaks menee. Almost. Okei. Toi on tossa. Ne armeijat meinaa vähän katos mun näköpiiristä. Yritetään snaippaa ne näillä yksihipasilla sotanorsuilla ja muilla kumppaneilla. Se menee tohon. Nice. Attack ground. Attack groundi tohon. No. Aha, sit se päättääkin, että se ei enää seisokkaan paikallaan. Tää ärsyttävää, tässä on punaisella on vielä noita kyläläisiä, vähän turhankin paljon. Ne väistelee. Attack groundi, niin se ei väistele. Ja sit tähän puoleen väliin, niin silloin se tekee damagea näihin molempiin rakennuksiin. Niin säästää puolet kudeista. Ja tuolla on vielä yksi rakennus. Osuisko? Ei voi millään osua tuohon yhteen kyläläiseen. Ja nyt se piilee silleen tuolla vartiotornin takana. Okei. Sitten niillä on vielä nää pari rakennusta tuolla. Okei, siinä on vielä. Nämä on viikat rakennukset vastustajalla. Toivottavasti sillä nyt kaikki ukotkin kuoli tossa. Ja attack groundilla puoleen väliin niin saadaan 2 yhden hinnalla. Nice. Ei maailman nopein chama, mutta it is what it is. Tää on todella helppo ja nopea kenttä.
tässä pitää vaan tuhota toi maailman ihme. Ja se onnistuu tällä aloitusarmeilla. Mitä nämä transportit tekee? Tätä on justiinsa pelin huonoimpia ominaisuuksia on se, että nämä ei ollenkaan osaa nämä transportit käyttäytyä. Ja siinä on aika paljon RNGtä justiin se, että miten hyvin noi transportit käyttäytyy. Tuska. Näillä on isot noi bounding boxit näillä laivoilla, niin ne välillä tukkii toisiaan tolla tavalla, mitä tuossa äsken nähtiin. Ja siellä on targetti ja se menee alas hyvin nopeasti. Aha, mitäs nää? Noniin. Ja siinä on eka Rooman kampanja. Ja sitten mennään Ave Caesar. Jokaisessa Ave Caesarin kentässä meillä on keisari, joka ei saa kuolla. Jos se kuolee, niin se kenttä hävitää. Joten nämä on silleen ekstra kuumottavia speedrunin kannalta, koska se on ihan mahdollista, että se sinkoilee, varsinkin kun tämä keisari sinkoilee aina kaikkialla, niin se sinkoilee jonnekin ja kuolee siihen sitten. Pitää kiinnittää paljon huomiota siihen ja varmaan tallentaa sille suht usein, että mitään katastrofeja ei pääse käymään. Tosiaan se vetää kyllä turpaan koko punaisen armeijaa täällä näin, että siinä ei mitään hätää. Ja rakennetaan vähän puolustuksia tähän. Mä tarviin niitä useimmissa skenaarioissa. Tosiaan tää peli, niin kun, tässä pelissä on aika paljon RNGtä niin kun kaikin puoli. On justiinsa Converso ja Transport RNG. Sitten on se, että niin millä tavalla vastustajat pelaa, miten ne skouttaa ja minkälaisia strategioita ne valitsee. Niin, on olemassa jotain asioita, jotka tapahtuu aina, on olemassa jotain asioita, jotka tapahtuu melkein aina. Sitten on olemassa jotain tapahtumia, mitä ei ole ikinä tapahtunut. Never happened before. Ja niitä tulee aika usein kanssa. Sitten niihin pitää vaan sitten reagoida oikein. Tää on ihan suotuisa skenaario, että keltainen ei ole vielä löytänyt mua. Niin. Tai se voisi kyllä löytää mut jo nyt, kun mulla rupeaa olemaan laivasta kohta. Koska se on ärsyttävä, se löytää mut aikaisin ja sitten kaikki nämä yksittäiset laivat, mitä ennen kuin mä oon saanut kunnon laivapallon, niin ne sitten kuolee. Mutta nyt mulla rupeaa olemaan kohta rupeaa olemaan riittävästi massaa, että mulla ei mitään hätää. Kohta mä oon haus, että mun pitää rakentaa taloja. Tossa tosiaan näkyy toi populaatio. Ja noin on taas noita Schrödingerin muureja. Täällä ne estää vastustajia transporttaamasta näihin paikkoihin. Hyvin hyödyllistä, koska se olisi ikävää, että sieltä tulisi armeija tänne ja tappas kaikki nämä mun puuhakkaajat tuolta. Okei, otetaan vielä yksi kyläläinen sieltä.
Seuraavaksi mä säästän nää... tietenkään noi ei kerää ruokaa. Mä säästän ruuat niin tohon laivojen upgradeaamiseen. Se maksaa 240 ruokaan. Näillä kalastusaluksilla menee pieni hetki siinä. Sillä välin mä kasvatan massaa tässä. Voisin saleen lähteä jo näillä hyökkäämään. Tässä kentässä tosiaan mä en ole vielä maininnut, niin on tarkoituksena on tuhota piraattien kaikki satamat. Ja noi kaikki viholliset on piraatteja, niin kaikki satamat pitää tuhota. Paitsi pelintekijöiltä on joku källi käynyt, kun yksi niistä satamista ei oikeasti ole vaadittu. Siirretään toi vähän taaemmaksi, niin sitten se luree. Tosiaan vihollisen noi AIt niin pyrkii aina ampumaan sitä yksikköä, jolla on vähiten hitpointteja. Niin jos se on tuolla takana, niin silloin se vihollinen todennäköisesti niin kuin tulee edemmäs kuin mitä hän haluaisi tulla. Ja sitten mä saan muutama ilmaisen hitin siinä. Niin nyt vois varmaan tehdä tää upgrade. Ja taas on ruuat loppu. Nämä kalastusalukset, ne ei näe hirveän pitkälle. Täällä on kyllä kalaa, mutta se on niin kaukana, että ne ei osaa automaattisesti siirtyä sinne. Mä teen marketin, niin mä saan ton puu-upgradein, jolla mä saan lisää rangeja näille sotalaivoille. Ja sitten mä saan kanssa niin kuin nopeammin kerättyä puuta. Otetaan noin puolustajat mäkeen ja nyt tuhotaan sieltä seuraava satama. Ja laitetaan nää Control Group 2. Se on se satama siinä ja sitten viimeinen punaisen satama löytyy täältä. Ja toi vartiotorni ei ole silleen olennainen tuhota, mä vaan tuhoan tän sataman tästä näin ja lähden mäkeen. Ja mä voisin lähteä hyökkää keltaisen kimppuun näillä sillä välin. Mun rupeaa olemaan riittävästi massaa, että se on kannattavaa. Okei, ja mä oisin voinut lähteä mäkeen vähän aikaisemmin, mutta... Ja nyt tehdään tää puu upgrade. Craftsmanship. Ja tuolta löytyy vartiotorni, niin... Ja tosta löytyy kans. Mä varmaan otan tän vartiotorni eka. Se on loogisempi alkuun. Noi laivat, niin mä voin ignoraa, ne varmaan ei tee mitään mulle. Ja täältä löytyy... Niin, punaisella oli siis vielä yksi satama jäljellä. Ei ollut viimeinen se äskeinen. Täällä on vielä se vika. Oikeastaan. Sanoin väärin. Otetaan tästä nämä roskat pois. Ja sitten tuhotaan toi nyt oikeesti tällä kertaa vikasatama. Ja tuhotaan sieltä vaikka nämä vartiotornit vielä pois edestä. Koska tonne keltaisen baseen niin on aika kapea tollanen väylä, niin sillä välin kun odottelee, että on riittävästi laivoja, että voi mennä sisään, niin noi puolustukset on ihan järkevää tuhota. Ja tää satama on tuhottu.
Ja noi tulilaivat on hyvin ikäviä. Ne tekee todella nopeasti todella paljon damagea, niin ne on prioriteettitargetti. Sieltä ne tulee. No, jos voinut melkein upottaa mun koko laivasta, jos mä en ois kiinnittää huomioon. Ja se nyt... Se vaan lähtee haneen. Ei väkisin sitten. Se tuli tänne näin. Joo. Joo, se niistä mun vahvistuksista. Okei, ja nyt mun rupeaa olemaan riittävästi, että mä voin mennä sisään. Mut mä haluan tallentaa tässä välissä ihan varmuuden vuoksi. Jos tää menee ihan farssiksi. Okei, sieltä tulee transportteja, niin tuhotaan ne tästä matkan varrelta. Koska ne tosiaan yrittäis ländää mun basea, ja jos ne onnistuisi ländäyksessä, niin sitten on olemassa pieni riski, että ne tappaa keisari. Ja se ei ole hirveän tavoiteltavaa, että sellaista kävis. Mikrotetaan tästä nämä laivat pois. Ja sitten on satama, keltaisen satama numero 1, keltaisella on 2 satamaa tosiaan. Ja sitten satama numero 2. Okei, otetaan noin katapultit pois, niin tekee vähän turhan paljon damagea. Ja 3 laivaa ampuu yhden kerran, se riittää tappaan tuon korjaaja, mikä on kannattavaa. Vaikka siihen aina tuleekin uusi, niin se silti nopeuttaa tätä prosessia, kun ne repairmanit tappaa siitä. Ja nyt lähdetään haneen, täällä on objektiiveja saavutettu keltaisen basessa. Enää on ruskeilla. Ruskeilla on 3 satamaa, mutta niistä oikeasti vain 2 pitää tuhota. Mulla rupeaa olemaan riittävästi laivoja, että mä voin hyökätä. Ruskeilla on kaikkein parhaat puolustukset meinaa. Niin sinne ei voi mennä ihan niinku pienellä määrällä. Vähän mikrotellaan tässä nää. Väistellään vähän kuteja lisää. Noin, helppo ja kiva. Ja sitten mennään sisään ruskeen baseen. Otetaan nää vielä mukaan. Tallennetaan vielä varmuuden vuoksi tässä kohtaa. Jos tää menisi ihan farssiksi, niin sit mä voin yrittää uudestaan. Mutta tänne ei kyllä pitäisi kusta. Mulla on riittävä massa. Ja toi pitää ottaa alas. Ja sitten siitä satama numero 1. Ja tapetaan taas korjausvilut. Näillä 3. Ja viimeinen satama alapuolellamme.
Se oli se kenttä. Ja seuraava aika nopea. Papadakis. Tässä pitää kontrolloida 3 pyhää saittia niin samaan aikaan tässä kentässä. Tähän on olemassa erilaisia stratteja, mitä tätä tehdään, mutta mä oon löytänyt, että tää on erittäin konsistentti, miten mä teen se. Aha, hieno transport RNG, pannas ne tyypit ihan väärälle puolelle. Siellä on meidän keisarimme taas jälleen. Ja, no, ja tässä kohtaa me tallennetaan, koska tää voi kusta, niin sit me ei menetellä niin paljon aikaa. Joku mun tyypeistä konvertattiin toi Aio, tarkoittaa sitä. Okei, nää menee ihan hyvin. Ne vois pähtätä meinaa todella tyhmästi ja silloin tää menisi ihan niinku pieleen. Pitäis aloittaa alusta. Ei mennä sinne vielä. Mä haluan eka ton ruinin, sit mä vasta otan... Noniin. Nyt mä otan tän ruinin. No. Noi 3 ruinia piti hallita samaan aikaan. Tässä pitää vetää galleja turpaan, eli niiden johtaja pitää tappaa. Kohta näette miten tämän saavutaan. Tässä on tosi tarkka, tosi tärkeä niin vetää just tällä tavalla tää reitti ja tallentaa tässä kohtaa. Niin silloin nuo katapultit ampuu samaan aikaan, joten mä pystyn... Nice. Ja se muuri on tuhottu. Pystyn synkronoimaan hyvin silleen, että mä en ota niistä katapulteista damagea, mutta se AOE tuhoaa ton muurin tosta. Ja tää mun reitti varmisti se, että ne katapultit ampuu samaan aikaan. Ja se oli rippistä niille kaikille viluille. Mutta toi pitää tappaa toi heppamies tuolla. Se nyt käyttäytyy jotenkin todella oudolla tavalla. Se yleensä jahtaisi tätä keisaria tässä kohtaa. Ja se oli kenttä. Keisari vastaan Pompei. Näitä mä en tarvi. Enkä näitä. Tonne tarvitaan satama. Tässä pitää tappaa keltainen. Tai defeattaa. Tätäkään mä en tarvinnut. Se ei jostain syystä kuollut. Laitetaan nää stand groundille, jos sieltä tulee joku punaisen ukko, niin sitten nämä katapultit ei ammu. Tosiaan stand ground toimii silleen tässä pelissä, että nämä tyypit seisoo paikalla ja taistelee, mutta katapultit on poikkeus siinä mielessä, että ne ei ammu ollenkaan, mikä on todella hyvä feature. Mutta sitten siihen liittyy paljon bugeja, että jos sen jälkeen käskee ampua jotain, niin ne ei ollenkaan tottele sua, ne tekee ihan kaikkea muuta, niin sitten siinä pitää liikuttaa eka stand groundin jälkeen. Ja sitten vasta tehdä mitä ikinä haluskaan tehdä. Mulla ei ole vielä puuta. Tosiaan tää keisari on niin vahva, että se vetää turpaan koko keltaisen kaikkea, mitä keltaiset löytyy. Niin tää on varsin helppoa ja kivaa. Tää kenttä, kuhan tässä ei tunaroi. Tai käy todella huono RNG. Ja nyt keltainen toteaa, että nämä vilut on hyvä uhrata tätä keisaria vastaan. Ja tää on erittäin tärkeää, että tekee nämä Schrödingerin muurit tänne, koska muuten punainen saattaa tulla auttamaan keltaista ja sitten mä oonkin kusessa. Ja sitten tehdään tähän tällainen kaksoisnikkä. Niin se varmistaa sen, että ne ei taju, että ne voi ampua nämä muurit ja sitten sen jälkeen päästä lävitte. Koska ne välillä ampuu nuo muurit, jos ei tee tuota toista.
Ja nyt käytännössä tää keltainen on kuollut periaatteessa. Mun pitää vaan tuhota niiden kaikki rakennukset. Tää on todella helppo kenttä, jos sen tekee tällä tavalla. Katsotaan miten... Okei, keltainen ei ehti... Välillä se ei ehdi rakentaa tuota vartiotornia ollenkaan. Mulla on... Joo, nyt mä oon laittanut yhden tyypin liian vähäisen tuohon kultaan. Kompensoidaan ja laitetaan 3 sinne. Tässä kentässä nämä katapultit on jotenkin todella alttiita näille vartiotorneille. Paljon enemmän kuin muissa kentissä. Tällä tavalla, että ne on... Jotenkin, täällä pitäisi olla 2 enemmän rangeja, mutta se silti ylettyy tähän melkein samalta rangelta kuin mikä tän 10 range. 8 rangella. Niin se on vähän erikoinen juttu. Laitetaan keisari hakkaamaan. Mä siirsin se tosiaan, että mä saan vision näistä kaikista asioista ja mun on helpompi klikkailla nämä katapultit oikeisiin paikkoihin. Laitetaan nämä control groupeihin, mun on nopeampi navigoida näiden välillä. Okei, keltainen on mennyt nyt, siis punainen on siirtänyt armeijansa tohon noin, mikä voi olla ärsyttävää, mutta mun pitäisi olla oikea antidote siihen, eli ei pitäisi olla mitään katastrofin aineksia. Mä voisin tallentaa tässä kohtaa kuitenkin varmuuden vuoksi, että jos käy jotain todella pahaa, niin sit mä oon ainakin tässä kohtaa ihan vielä OK-tilanteessa. Nää itlaa. Mun pitäisi manageroida vähän paremmin näitä katapultteja. Ja mulla on populaatiokäppi täynnä, mutta mä en oikeastaan tarvii enempää katapultteja. Ylimääräiset ei enää nopeuta tässä kohtaa, kun niiden pitää kulkea toi kaikki matkakin vielä. Okei. Jätetään tää tohon noin. Ja nyt tulee se haastava osuus, jos siellä on vielä punaisen armeija. Mun pitää mikrottaa paljon pidempi rangeisiin. Joo, siellä ne on. Pidempi rangeisiin ja ballistiikkakatapultteja vastaan. Katsotaan, jos mä onnistun. Tätä varten mä tallensin äsken. Ja nyt ne punaiset pääs vapaaksi. Nice. Toi on vähän kuumottava tilanne. Ja se oli keisari. Sitten mennään Pax Romana ja pelin teknisesti haastavin kenttä nyt. Actiumi. Tässä mä todennäköisesti aion hidastaa aikaa, koska tää on ihan hito vaikea ilman ajan hidastuksia. Ja tää menee tonne.
Nää on tärkeä saada heti liikkeelle. Ja tuot saadaan noi katapultit. Tässä tosiaan on pelin tarkoitus, tai kentässä goali. Toi oli muuten tosi lähellä, että ne olisi osunut tähän heppaan. Pitää tuhota vastustajien town centerit, eli nämä rakennukset, minkä ympärillä mä pyörin tässä näin. Ja sitten pitää upottaa yksi superlaiva. Okei, mutta mun ei edes tarvinnut hidastaa aikaa, koska noi käyttäytyi todella mukavasti. Joten tässä on nyt potentiaalista time savea tulossa mun laskelmoituihin aikoihin. Jos tää vielä menee hyvin. Täällä on seuraava town centeri, mikä pitää tuhota. Tässä kohtaa me tallennetaan, koska tää voi kustaa. Ruskea yrittää parhaansa, että tää mun suunnitelma epäonnistuisi. Tehdään Schrödingerin muurit, niin ne vilut ei pääse tonne korjaamaan tota town centeriin. Ja tapetaan se korjaaja siitä. Okei, tää menee todella mukavasti. Mä olisin odottanut, että mun pitää restarttaa tässä muutama kerta. Mulla on riittävästi puuta. Nyt mä teen papin, jolla on se Martyrdom upgrade. Eli jos mä deletoin sen papin, niin silloin se konverttaa instana sen asian, mitä se oli konverttaamassa. Heti kun mulla on 600 kultaa, se on kallis upgrade. Niin tosiaan sillä papilla mä rupean konverttaamaan sitä superlaivaa, joka on Kleopatran oma alus. Ja sitten mä deletoin sen mun papin, niin silloin se pappi uhraantuu ja se Kleopatran alus tulee mun puolelle. Tässä ei ole niin kuin Age of Empires 2, että sankareita ei voisi konverttaa. Niin mä konverttaan sen sankarin ja sitten mä painan delete-nappia, niin sitten se laiva uppoaa. Tässä on 30 sekuntia rauhallista aikaa. Onko tullut kysymyksiä tai mitä? Meillä ei ole enää... Oot sä siellä? Joo, ei ole tullut mitään. Okei. Seuraavassa kentässä on se 1,5 minuutin tauko, jonka aikana mä aion juosta sitten vessaan, että toivottavasti sitten siinä kohtaa niin kuin on tie. Noniin. Vois keskittyä. Mun piti tehdä toi Martyrdomi, mutta... No, tässä nyt venataan sitten se puolen minuutin timelossi tosta. Katsotaan muistiinpanoja. Mulla on tosiaan 2 A4, mihin mä oon kirjoittanut asioita, mutta mä en oo tarvinnut niitä vielä tähän mennessä. Seuraavassa kentässä 8 kalastusalusta ja 36 totaalla populaatio on mun suunnitelma. Niin tollaiset luvut on vähän haastavia muistaa, niin niitä mä oon kirjannut ylös. Okei, nyt ollaan, joo, nyt se tuli. Tässä kohtaa tallennetaan. Ja toi on se laiva, mikä mun pitää tuhota. Sinne meni. Sinne hukku. Year of the Four Emperors. Ja tässä käytetään Stone Age glitchiä, se vähän nopeuttaa. Ei hirveästi, mutta kuitenkin. Mä voin käytännössä tuhota punaisen Wonderia jo ennen aikoja tästä Stone Age glitchin avulla, koska punainen normaalisti aloittaisi vikasta aikakaudesta ja se vaan rektaisi.
rektaissut, jos se Wunderi kimppuun hyökkää, mutta Stone Age Glitchin kanssa se ei oikein sitä ei skriptattu ymmärtämään sitä tilannetta. Tuossa on Dogin paikka. Tää on tällainen makrosimulaattori. Tässä ei oikein mitään sotaa tapahdu. Tässä vaan rakennetaan ekonomiaa ja rakennetaan maailman ihme ja tuhotaan maailman ihme. Eli vähän sama kuin siinä 3. kentässä tässä runissa. Samanlainen objektiivi. Tää on tosi chilli ja kiva kenttä. Tässä haastavassa kampanjassa. Joo, mulla on riittävästi kyläläisiä ruuassa, niin mä haluan priorisoida puun tässä näin, koska mä saan täydellä teholla silloin näitä kalastusaluksia. Aha, ja mä oon host. Noobivirhe oli tämä. Tässä käytännössä, mä en oo klikannut sitä siihen kalaan asti. Tässä kentässä vaan niinku tehdään kyläläisiä ja laivoja ja kalastuslaivoja ja kerätään resursseja. Tää ei oo sen mielenkiintoisempi kenttä. Nyt tässä kohtaa vois Sale rakentaa ton marjapaikan näille toisille marjoille. Tossa on hyvä placementti. Ja sitten toi onkin viimeinen kalastusalus, mitä mä teen. – 36 on sit se populaatio, mihin mä tässä pyrin. Tässä kohtaa mä voisin lähettää yhden vilun hakkaamaan tota maailman ihmettä alas. Tossa pitäisi olla yksi kyläläinen enemmän. Laitetaan. Ja tässä on hyvä storage bit placementti. Mä träppään tän vilun tonne sisään, niin siitä tulee vähän miten se sanois? Ai, mä oon taas hauska. Se on vähän tehokkaampi. Varmaan 1 pilu vähemmän, kun mä oon ollut haust niin paljon, että tässä mulla on ihan riittävästi resursseja yhdellä vähemmälläkin. No. Olin tähän kattoa viereen. Joo. Tervetuloa. Kiitos. Mä ajattelin tulla vaan sitten, kun tulee taukoa, niin juttelemaan tähän. Joo. Nyt on aika chilli hetki oikeastaan. Että mä vaan rakentelen tässä, mutta tässä ei mitään haastavaa. Että tässä voi vaikka jutellakin. Niin, lähinnä tuli vaan muistuttaa, että kerätään myös tapahtumalla hyvän tekeväisyyteen rahaa. Että kyllä, se pitää paikkansa. sieltä alhaalta löytyy
Titlestä linkit, saa myös chattiin. Käyn tuolta pasteemassa, mutta rahat menevät siis suoraan kummitähylle nuorten mielenterveyttä parantamaan. Niin hyvä kohde, Se on tärkeä kohde. kyllä. Voi tässä kysyä sitten vaikka muita kysymyksiä. Onko sä sitä uutta Definitive Editionia seuraillut? Tai onko sä sitä testaillut? Jotenkin mä tykkään tästä paljon enemmän. Et kyllä mä oon siis vähän se testannut, mutta tää on vaan se juttu mulle enemmän, tää OG Editioni. No varmaan erojakin on. Kyllä näissä niin kun, tässä on enemmän se nostalgia mulle, että tää on AOE 1 on se peli, Mutta sehän niin OG Edition. se on varmaan hitaampi se Definitive Edition kanssa. Hitaampi niin kuin miten... Speedrunina mietin. Vai? Mä en oo sitä speedrunannut kyllä ikinä, Joo, että siihen mä en osaa oikeastaan ottaa kantaa. joo. Veikkais vaan, että Niin, siellä että ne olisi jotain glitsejä ja muita vastaavia korjailuja jo. Ja mä en oikeastaan edes tiedä, että onko tämä esimerkiksi Stone Age glitchi niin tuossa Definitive Editionissa. Mutta tämä Stone Age glitchihän on tässä Genie Enginessä, jonka päällä AOE 1 ja myös AOE 2 pyörii, joten sama glitchi on myös AOE 2 käytettävissä. Hyvä tietää tällainen. Mutta mä en ole varma, että minkä päällä ei se DE varmaan sitten pyöri Genie Enginen päällä kuitenkaan. Se on varmaan päivitetty kyllä. Joo. Ajattelin, että... Aika vähän sen tiedän siitä, No niin. rehellisesti sanottuna. Vanha aina parempi peleissä. Jep. Done it. Ei se huono ole kuitenkaan, se DE, että... Mut tästä mä pidän enemmän. Otetaan vähän ekonomia upgradeja tähän. Ja tässä on tärkeää tehdä yksi tällainen sotaukko, koska tässä vielä yksi asia, mitä mä unohdin sanoa kokonaan, niin tämä olemassa oleva ihme, niin se ei saa tuhoutua. Se on ekstra juttuna tässä kentässä. Niin sen ei anneta tuhoutua, me laitetaan sinne yksi hopliitti puolustaa. Niin koska ne vastustaja-armeijat lähtee vaan menee hakkaa tätä rakennusta, niitä ei kiinnosta se, että siinä on joku hopliitti vetämässä niitä turpaa. Hyvä. Tää AI on tässä vähän tönkömäoloinen kyllä, kun... Joo, siis mun mielestä se on jopa hauskaa, että se AI tekee tollasia tyhmiä juttuja. Se tekee tästä speedrunista varsin niinku mielekkää, kun voi exploittaa kaikkia virheitä siinä suunnittelussa. Se on kyllä totta. Mietin vaan, että AOE 2 ei taida olla niin paljon niitä. No mä en AOE 2 kanssa speedrunia ole silleen niin kuin Joo. tehnyt, että nyt mä... Saisko nää puut täältä? Okei, 2 vajaaksi jäi. Olisiko nyt? Noniin. Ja tohon tulee maailman ihme. Aha. Toi ukko on kuollut. Keltaisella on joku jousipyssymies, joka trollaa mua. Pystyköhän mä nyt ollenkaan... Koska tässä kohtaa se 1,5 minuutin tauko, kun tää rakentuu tää juttu. Jos mä teen tällä tavalla, mä tallennan tässä kohtaa ja mä juoksen pois. Hyvä tää tauko. Toivotaan, että Archeri ei trolla. Hyvä vaan katsoa vieristä, kun ei voi tehdä mitään asialle. Jos joku tulee pilaamaan kaiken. Tulee muuten co-op-runi. Joo, hyvää timesavea ensi kerralle.
No, näköjään ei siellä tuu kukaan onneksi pilaamaan vessataukoa. Se oli hyvä, että mun piti tää hyvätekeväisyysjuttu ja muuta puhua tässä aikana, mutta tuli jo puhuttua etukäteen. Nyt mä oon tässä tyhjän panttina. Ehtiikö takaisin? Hyvin ehti. Archeri ei trollannut. Joo, ei trollannut. Mä tässä naureskelin sitä, että pitää vaan katsoa vierestä tuskaille, että jos joku tulee trollaamaan ja mitä ei voi tehdä. Huhhuh. Joutui juoksemaan, kun on Joutui vähän juoksemaan, kaukana. jep. Vessa on vähän kaukana tästä Jep. fyysistä hommaa tää speedrunnaus. Restart. Noniin, tää on parempi. Papadakis. Mun on tärkeää saada tää artifakti tänne näin, koska muuten se on RNG, minne se päätyy. Mut kun se on tossa reunassa, niin viholliset ei ikinä löydä sitä. Ja tosiaan tässä kentässä pitää saada 3 artifaktia ja tuhota ton punaisen kaikki noi tallit, hevostallit. Niin se on tässä goali. Ja kohta nähdään, miten se käy käytännössä. Tää on seminopea ja hauska kenttä. Tai siisti. Nyt kun mä ammun niin nyt se punainen tajuu, että täällä on vihollisia. Ja se tuo armeijan tohon noin, jolloin ne kaikki kuolee. Noin. 200 IQ. Sieltä tulee vielä toinen batchi niitä. Tai pitäisi tulla. No joo, sieltä tulee. Tätä mä en enää tarvi. Ja sitten edetään kentässä. Nyt tää on todella tarkka tää katapultin placementti tässä tilanteessa. Mä tallennan tässä kohtaa, koska tää voi kustaa, tää on niin vaikea. Kohta. Näin. Nyt se jousipyssyhevonen menee pois. Mä ammun tähän näin, se AOE-tää ton helepolikseen. Ja nyt mä näen tän artifaktin, niin mä saan sen haltuun. Niin jos mä en ois tuhannut tota helepolista ekana, niin silloin se olisi jäänyt ruskea haltuun ja sit se olisi hidastanut tätä runia huomattavasti. Ja nyt mennään tuhoamaan punainen. Ja nyt mä voin vaan lähteä tämän artifaktin kanssa haneen tuolta noin ilman, että mun pitää tehdä mitään enempää. Ja mä kusin sen. Oi voi. Aha, no niin, nyt menee kaikki pieleen. Tää on haastava kohta. Et sen saa menee oikein. Se kyllä jotenkin... Aha, no niin. Keskitytään. Noniin, nyt ei nähdä sitä artifaktia. Yes. Mut se jotenkin, sen ei pitäisi varastaa sitä takaisin noin niin kuin helposti. Pitää ehkä tallentaa siinä kohtaa, kun mä lähden liikuttelemaan tätä artifaktia. Niin ei tuu uudestaan tuollaista time lossia. Ja punaisella on mukavasti ekonomia siinä. Tallennetaan nyt niin kuin mä sanoin.
Punaisella on mukavasti ekonomia tuossa noin niin kuin ilmatteeksi tuhottavissa. Ja sinne meni kaikki punaisen kyläläiset. Tai ei ihan kaikki, mutta suuri osa. Tähän tulee rakennus, marketti, se tankkaa noita vartiotorneja, niin sitten mä voin edetä sinne baseen ilman, että ne vartiotornit on ongelma. Ja tollanen tekki, että vilut tuhoaa vartiotorneja ja muureja helpommin. Ja nyt villagerit vihaa vartiotorneja, niin tehdään sellainen vastustajan base. Ja nyt mä voin tappaa ne loputkin tästä ilmoitteeksi. Ja toikin on hyvin kiinnostunut tuosta vartiotornista, niin tapetaan se tästä ilmoitteeksi. Ja sitten tehdään seuraava rakennus tankkaamaan noita kuteja. Okei, tää tulee täältä. Ja tehdään vielä viikaa rakennus tankkaan kuteja. Okei. No niin, nyt se rupesi ampua sitä taloa. Koska täällä on hevostalli, mun pitää tuhota se, kuten sanottu. Nyt koska mulla on se tekki, niin nämä villagerit tuhoo ton muurin tosi nopeasti. Ja sieltä tulee viimeinen. Tosiaan tässä on nämä 3 artefaktia, niin nyt on kaikki 3 mun hallussa. Sitten pitää enää, täällä on vielä 2 hevostallia, mun pitää ne tuhota, niin siksi mä teen tähän dokkiin, että mä saan transportin. Toivottavasti täällä ei mitään keltaisen villageria, joka skouttaa just tässä kohtaa. Niin. Nää on käytännössä se rajoittava tekijä, että sille ei niin väliä, että mä voin aloittaa noiden hevostallien tuhoamisen myöhemmin. Nää on tärkeää saada liikkeelle nyt, että mä en joudu odottelemaan tässä kentässä. Ja nää menee tuhoon tosiaan ne vikat hevostallit. Nää pitää viedä tonne oranssin baseen, niin oranssi on mun puolulainen, niin sitä ei haittaa, vaikka mä tuhoan siltä muutaman muurin tosta, että mä saan nämä artefaktit sinne baseen vähän nopeampaa. Ja nyt on taas chillimpi hetki. Seuraavaksi on Queen Zenobia, jossa pitää tuhota punainen ja käytännössä mä teen vaan hirveän kasan kirvesmiehiä sinne sen baseen ja se on sillä selvä. Se on aika helppo kenttä. Mut sitten tulee Coming of the Huns, jossa on hyvin mielenkiintoinen strategia, mitä mä aion käyttää. Noin. Ei ole harjoiteltu sitä. No. Nää piti viedä tosiaan ton ihmeen juurelle, niin mä käytin tota reittiä. Tässä on 3 Town Centerin startti. Niin. Tää on vähän tällaista. Mä tosiaan transporttaan vaan nämä mun kyläläiset tonne
punaisen saarelle ja sitten mä vaan rektaan kaikki sieltä. Mä rakennan sinne nämä mun barakit. Sitten tehdään näin, että nämä rakennukset tankkaa näitä vartiotorneja, koska rakennuksilla on paljon hipaa. Ja nyt kun mä hyökkään tätä kyläläisen kimppuun, niin silloin kaikki punaisen kyläläiset sekoja ja ne hyökkää mun kimppuun. Ja mä pystyn tappaamaan ne silleen suht triviaalisti. Ja nyt mä rupean tekemään näitä slingereitä, koska niillä on hyvä damage bonus rakennuksia vastaan. Ja ne maksaa vähemmän ruokaa. Ja tää slingeri, toi parakki on vähän tyhmässä paikkaa, koska slingeri spawnaa niin, että se ampuu vartiotornia ja sit se agro siirtyy siihen ukkoon ja se ei ole mitä mä haluan. Mä en halua, että mun yksittäiset slingerit taistelee noita vartiotorneja vastaan, vaan mä haluan mennä isommilla numeroilla sinne. Tuolta löytyy satama. Taas tää niinku... Okei, se ei ampunut. Hyvä. Ja nyt mulla on taas haussaantumistilanne, on vähän tällainen akvardi. Okei, toi vartiotorni on suuttunut näille ukoille. Pitää siirtää nämä ukot pois rangelta. Okei, nyt näitä on ehkä riittävästi, että mä voin hyökkää noiden vartiotornien kimppuun. Tuolta löytyy kans satama. Okei, nää on vähän väärässä paikkaa. Siitä seuraava vartiotorni. Tässä tosiaan punaisella ei enää mitään muuta kuin nämä rakennukset, mutta tässä on taas tehtävänä pitää tuhota kaikki rakennukset. Tuolla on se satama, mikä mun pitää tuhota. Ja tuolta löytyy vielä yksi satama, mikä mun pitää kans tuhota. Haussaantumistilanne. Mutta tässä kohtaa ei ole enää kyllä paljon väliä, koska mun rupeaa olemaan se maksimiarmeija, mitä mulla voi olla. Okei, mun kimppuun hyökätään. Tosiaan mä en saa menettää yhtään town centeriä tässä kentässä, tai mä häviin tän kentän, mutta ei ole olemassa kyllä riski, että mä tämän häviäisin. Punaisella on niin vähän sen tavaraa jäljellä.
Mutta yllättävän aikaisin toi keltainen hyökkää. Mä en muista, että se olisi ikinä näin aikaisin hyökännyt. Tässä pitäisi olla nämä viimeiset rakennukset. Toi yksi rakennus on keskeneräinen, eli sitä ei lasketa onneksi. Mulla on shifti pois. Ilman, kun se teki outoja asioita. No niin. Coming of the Huns. Ja tässä käytetään Stone Age glitchiä. Eli niille, jotka ei ollut alusta asti, ja mä selitin sen silloin jo, mutta mä voisin selittää uudestaan. Eli silloin kun on valinnut kyläläisen ja on asettamassa rakennusta, mutta ei aseta sitä ja menee päävalikkoon ja restarttaa pelin, niin silloin tapahtuu Stone Age glitchi, joka sitten tekee sen, että joka ikinen pelaaja aloittaa kivikaudelta. Ja se on joissain kentissä niin paljon nopeampaa kuin normaalisti pelaaminen sen glitchin kanssa siis. Tässä kentässä on tehtävänä on defeattaa hunnit. Ja niillä on ihan sellainen superarmeija taas tässä näin, mutta mulla on hieno kikka, millä mä aion päästä siitä superarmeijasta eroon. Sen näette kohta, mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja 5 minuutin kohdalla mun pitää lähettää 4 vilua tonne etelään, missä on hunnien paikka. Jos mä sitä en muista, niin sitten tää koko homma kusee. Eli about tiaralla näihin maihin mun pitää lähettää ne. Otetaan tästä näin. Control Group 1. Tälleen kasataan ne yhteen kasaan tolleen. TC oli idlenä. Hetken tossa noin. Kuinkahan paljon tässä oli? Tässä oli 30 populaatio suurin piirtein, mihin mä tähtään. Eli ollaan aika lailla siellä targetissa. Enempää mä en tee kyläläisiä ennen seuraavaa aikakautta. Nää lähetetään tonne etelään. Nyt mä vaan odotan, että mulla on 500 ruokaa, niin mä klikkaan itteni seuraavaan aikakauteen. Ja mä teen näistä control groupin. No, nyt on ruokaa. Tehdään vähän tehokkaampi puunhakkuutuotanto, niin tehdään tänne uusi storage pitti tällä tavalla. Mä oon ekalla aikakaudella, mä voin tehdä farmia sitä varten, että mulla on marketti, millä mä aloitin marketin kanssa. Niin se marketti on se precondition sille. Normaalisti ei voisi kivikaudella tehdä noita farmeja. Nyt tässä kohtaa mä tallennan, koska tää voi kustaa hyvin pienellä chanssilla. Noin. Punainen menee sekaisin, tai hunnit meni sekaisin ja ne luuleekin, että ne on mun puolulaisia, vaikka ne on oikeasti mun vihollisia. Tää on hauska diplomacy bug. Ja nyt näillä odotellaan täällä oven suulla, että mä pääsen seuraavalle aikakaudelle.
niin sitten mä muuraan näille niin sanotusti ruumisarkun hunneille. Tehdään tosta muurit. Tehdään hevostalli, että päästään seuraavalla aikakaudelle. Me tarvitaan aina... nyt se meni siihen tielle. Tarvitaan aina 2 aikakauden rakennusta, että seuraavalle aikakaudelle on luvallista siirtyä. Otetaan lisää kiveä hakkaajia, niin ei kivet lopu kesken. Okei, nämä kalat loppunut tästä vierestä, niin ne pitää manuaalisesti ohjata noille uusille kalastusalueille. Nyt voi klikata seuraavaan aikakauteen. Siihen menee seuraava muuri. Ja tässä kentässä noi Schrödingerin muurit ei toimi hirveän hyvin. Viholliset näkee mun bluffin lävitse, jos mä käytän niitä. Et se vähän vaihtelee kentän mukaan, että toimiiko ne vai ei. Eli tässä pitää oikeasti ihan rakentaa nää. Otetaan tää puuhakku upgrade, niin saadaan vähän nopeampaa puuta kotiin. Sitten tehdään kans näin, että nyt hunnit on mun puolulaisia. Siitä on hyötyä kohta. Ja nyt kuten huomaa, niin keltainen ei ole tyytyväinen siihen, että mulla on muureja, niin se hyökkää niiden muurien kimppuun. Rakennetaan muutama talo tänne punaisen baseen, kun muut puuttuu niitä. Aha, tää on idlannut taloista puheen ollen. Ja nyt olemme pronssiaikakaudella, niin me rakennetaan Government Centeri, mistä me tutkitaan sellainen teknologia nimeltä writing, eli kirjoitus. Silloin me nähdään meidän puolulaisten kaikki visio, eli mä pystyn näkemään täsmälleen kaiken, mitä hunneilla on olemassa. Ja mä pystyn sitten reagoimaan siihen. Tässä on todella hauska strategia. Ne kyllä reagoi sitten, jos mä hyökkään niiden kimppuun, että mun pitää valmistella ekana tässä. Tehdään tonne vaikka. Tehdään muutama heppa puolustaan, koska välillä ne hyökkää mun juttujen kimppuun täällä. No ja nyt mä näen kaiken, mitä punaisella on. Niin, tää näin. Ekana eristetään noi kenttuuriot tuolta. Nää peurat on vähän tyhmästi, mutta noin siinä on muurit. Sitten täällä on helpot muurit. Mä rakennan Schrödingerin muureja tänne vastustajan basen täyteen. Ja ne on mun puolulaisia, niin ne vaan ihmettelee, että mitä tää tyyppi tekee. Vaikka ne on oikeasti mun vihollisia, mutta nyt ne luulee, että ne on mun puolulaisia. Sitten nämä norsut lähtee pakoon, mun pitää olla näiden kanssa tarkka. No, se jäi jumiin. Ja. No, joo, norsu on träpätty. Onks niillä vielä jotain? Ei. Sitten mun pitää tehdä lisää näitä asioita. Tehdään lisää rakennuksia. Mä en ole manageroinut ihan täydellisesti tätä mun systeemiä. Tätä varten mä tarvittiin monta layeria noita muureja, koska noi keltaiset oikeasti vihaa niitä. Nää pistetään tonne. Nää 2 pappia pistetään tonne. Mä tarvin niille lisää hitpointteja. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Tää pappi menee tohon. Tänne tarvii lisää hoplitteja. Tapetaan noi peurat, ne ei bodyblokkaa mua tyhmästi. Mä tarviin papin tähän näin. Otetaan toi tosta. Noin. Vaikka se nyt ei ole enää trapissa, niin se ei... Välillä nää lähtee juoksemaan pois täältä.
trapista jossain kohtaa satunnaiseen hetkeen. Näistä mä deletoin nyt osa. Niin saadaan lisää populaatiotilaa näille mun jutuille. Sillä välin me voidaan rakentaa tänne archery range, että me saadaan katapulttipaikka. Älä just tätä mä tarkoitin. Ne voi yrittää paeta sieltä niiden trapista. Ja nyt toi ihan sekaisin toi heavy cavalry archery. Älä. Se melkein pääs pakoon. Nää varmaan vielä tonne. Mä tarviin yhden tähän näin. Sitten ei tätä vaan toi katapulttipaikka tietenkin. Nyt tää norsukin on ihan sekaisin. Se yrittää päästä pois, mutta se ei ymmärrä, että se ei pääse pois. Mulla on populaatiot taas täynnä. Mä en tarvi ruokaa oikein enää. Tapetaan noikin villagerit tosta. Tässä on vähän se, että tässä on parempi valmistella liian huolellisesti kuin liian vähäisen huolellisesti. Mutta mä rupeen olemaan valmis. Okei, tonne mä tarvitsen hopliitteen. 2 kappaletta. Tuleeko se hopliitti? Sitten mä rupean olemaan valmis tässä mun setupissa. Aha, mä valittinkin ihan toisen ukon. Okei. Varmaan noin. Sitten vielä tästä nämä muurit. Sitten mun pitää vielä deletoida tästä vähän muuria, että mä saan nämä mun ukot huudeille. Ne muurit oli kuitenkin tärkeä olla, koska muuten nämä saattaa paeta täältä näiden trapeista. Noniin. Mä uskon, että mä oon valmis. Tallennetaan. Game speed normal. Diplomatia enemy. Tää ei. Okei. Mä kusin tän, mutta se ei onneksi konvertannut tota. Ja nyt voidaan laittaa game speed takas fastiksi ja tallennetaan 2. Okei, tonne jäi vielä vähän tavaraa, mutta enköhän mä pääsen niistä eroon. Ja attack roundilla, et ne ei agronnu. Mulla on heal bonus tässä, niin on sillä muutenkin vähän se hipaava. Mun pitäisi tappaa noin aika triviaalisti. Okei, ne lähti just silloin juokseen. Nice. Tää on ihan hirveä sotkunen kenttä. Okei, noi on päässyt. Shit. Noi sotanorsut mä haluaisin konverttaa myöhemmin. Okei. Ne jostain syystä pääs vapaaksi. Ja ne on jotenkin fiksatoitunut siihen, että ne yrittää hyökätä tämän kyläläisen kimppuun. Siitä otetaan vielä toi toinenkin sotanorsu. Niillä on 2 sotanorsua tässä. Nää on erittäin hyviä siegeemään sitten vastustajan asioita. No niin, punaisella ei enää mitään ukkoa jäljellä. Ehkä joku kyläläinen saattaa olla, mutta ei mitään muuta. Nyt mä vaan tuhoan niiden tavarat. Esim. Tossa on kyläläinen vielä. Tuolla on vartiotorni, se pitää tuhota. Tehdään lisää katapultteja, voitetaan nopeampaa tää kenttä. Ja sitten vaan tuhotaan nämä rakennukset, mitä siellä on jäljellä. Aha, siinä on vielä kyläläisiä jäljellä. Tässä kun näitä
Leakaillaan pois, niin mä voisin lukea yhden lahjoituksen, joka on tullut tänne meille. Joo, ilman muuta. Heti kun saa asettaa sitä auki. Meillä on tullut 20 € Solidilta, ja täällä on viestinä päivää. Laakni on 2022. Kiitos Solidille lahjoituksesta. Kiitos lahjoituksesta. Oranssikin haluaa kovasti tänne näin, mutta se ei oikein käsitä näitä kolmoismuureja. Niin sen ukot on tuolla jumissa. Siellä on keltaisen armeija. Oho, siinä on vielä yksi rakennus. Se taitaa olla viimeinen. Joo. Ja seuraava kampanja, Enemies of Rome. Tässä on Hannibalin marssi, joka on aika tällainen helppo kenttä. Näitä mä en tarvi. Papadakis. Rodkin. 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 Papadakis. Ja tässä on se hauskaa, että tehtävä antoi sanoa, että Hannibalia kahden tuollaisen Armored Elephantin pitää päästä maaliviivan ylitte, mikä on täällä. Mutta oikeasti Hannibalille ei mitään merkitystä. Hannibal voi vaikka kuolla. Ja se taitaa kuollakin tässä runissa, että me ei Hannibalia oikeasti tarvita hengissä. Papadakis. Se on siitä kiva, että se on vähän nopeampi kuin nuo muut norsut, niin sitä on hyvä käyttää lureemiseen. Papadakis. Rodkin. Item. Kädet vähän, näpit jäätyy tässä näin. Ja tää skootti tuli tänne, että se voi tappaa tää jousipyssymiehen tästä. Paitsi nyt se taitaa kusta. Joo, se ei saanut sitä tapettua. Se on vähän ärsyttävää. Okei, se eksy tonne. Koska se saattaa kiteä mun armeijaa todella kovaa. Täältä mennään lävitte. Otetaan se jousipyssymies nyt pois, kun se on keskittynyt tohon legioonaan tossa noin. Somas. Ite. Hunes. Erectus. Erectus. Hunes. Papadakis. Hunes. Papadakis. Hunes. Tää on aika chilli kenttä. Onko tullut mitään kysymyksiä? Erectus. Ite. Papadakis. Ja nyt siirretään nämä ukkelit tonne oikealle, niin silloin koko keltaisen armeijan jahtaa ne sinne. Ja tää mun payloadi, eli nämä oikeasti mielenkiintoiset elefantit menee sitten tästä vapaasti. Ainakin melkein vapaasti. Ja nämä vähän erinäköistä elefanttia on ne, mitkä pitää päästä maaliviivaa ylittämään. Ne ei luonnollisesti saa kuolla, koska se on game over, jos sellaista pääsisi käymään.
Käytetään tää. Näin. Mulla on paljon näitä norsuja. Tää jää tänne vaikka pitää takavartioon. Ja nyt tää vaan niinku marssitaan vaan tonne. Tässä kohtaa vois vaikka ottaa evästä. Tässä on lähinnä se, että pitää ton ei-tärkeän elefantin edessä, niin silloin se tankkaa. Että nämä armored-elefantit ei ota sitä damagea sitten niin paljon. Kun nämä vartijatornit luonnollisesti targettaa sitä kohdetta, mikä on ensimmäisenä saatavilla. Ja sitten ne ampuu sitä, kunnes se menee rangen ulottumattomille. Seuraava on hauska kenttä. Siinä pitää tuhota vastustajan government center, ja mä käytän siihen taas sitä strategiaa, missä vastustajan katapultit tekee area of effective ja tuhoaa sillä tavalla oman rakennuksensa. Third Greek War. Kolmas kreikkalainen sota. Papadakis. Tätä mä en tarvi, näitä mä en tarvi. Ja täällä on sweet spotti, mihin mä haluan lyödä tuolla scoutilla, niin se houkuttelee noi vastustajan ballistat ja muut ikävät olennot niin sellaiseen paikkaan, että ne ei ole uhkaamassa tätä mun suunnitelmaa. Ja nyt kun mä rakensin tämän tallin tähän muurin viereen ja mä blokkaan täältä puolelta, niin se spawnaa tänne muurien sisäpuolelle se ukko. Tässä kohtaa mä vaihdan diplomatiaa, että mä en misklikkaa. Mä en halua agroon niiden koko armeijaa tämän kimppuun, ja tässä kohtaa mä tallennan. Koska ballistiikka katapultteja on hankala väistellä. No niin, tulkaa. Ja nyt mun pitää pysyä niiden line of sightissa, tai muuten ne ei osaa jahdata tätä. Ne ei kyllä välttämättä osaa muutenkaan jahtaa. Ja mä liikun edestakaisin, että ne ampuu ballistiikalla niin tolleen ohitte selkeästi. Tuliskohan ne nyt? Ei ole line of sightia tuossa välissä kyllä. Mä toivoisin, että tähän tulisi joku villageri, joka antaisi line of sightia, että tää scoutti tulisi näkyviin. Mutta okei, toi on jo riittävän lähellä. Tässä voisi saada hyvällä tuurilla 3 katapulttia tekemään tätä työtä. Mutta 1 riittää, se on vähän hitaampi vaan. Tuli vähän ikävää paikkaa, toi pilas mun pätkäyksen, niin meni yksi kuti nyt hukkaan. Ja se oli helppo kenttä. Ja seuraava onkin sitten niin kuin pirullisin kenttä kaikista. Spartacus. Jos mulla käy huono tuuri, niin mä vaan kuolen. Tää on sellainen kenttä. Toivotaan, että ei käy huono tuuri. Toisin kuin AOE 2, niin tässä nämä AOE 1 nämä peurat kannattaa tappaa tuolla tavalla, koska ne ei ikinä mene takaisin siihen positioon, missä ne oli, eli ne karkaisi todella kauas tästä TC:stä. Okei, toki niin kuin, aina kun
aina kun se on kuollut, niin se pikkuhiljaa menettää ruokaa itsestään, mutta tää on silti enemmän vörtti kuin se, että antaisi näiden kyläläisten metsästää niitä autonomisesti. Plus jos ne kuolee hirveän kaukana toisistaan, niin sitten ne kyläläiset ei osaa siirtyä peuralta toiselle, niin sekin on vielä ekstra juttuna. Okei, nää ei nyt oikein osaa. Tässä mä menen 32 populaatioon näillä villagereilla ja sitten mä keskityn ihan muihin asioihin. Eli tässä tehtävänä on tosiaan toi Slave Armyn kukistaminen. Ja niillä on ihan valtavan ylivoimainen armeija. Jos ne löytää mut tässä kohtaa, niin mä vaan häviin tää peli. Mutta kohta mä oon jo riittävää turvassa, että niin ei pääse käymään. Vielä pitää selvitä hetki. Se on ihan RNG, jos ne skouttaa mut, niin sit se on menoa. Okei, nyt ollaan 32. Ja mä en tee enempää näitä kyläläisiä. Otetaan toi, niin me rakennetaan nopeampaa. Ruvetaan keräämään noita kaikkia hauskoja resursseja. Muutakin kuin ruokaa ja puuta. Ja nyt me ruvetaan rakentamaan puolustuksia. Jos tässä käy hyvä tuuri, tässä voi seivaa tohon edelliseen VR:ään jopa 10 minuuttia. Mutta todennäköisesti mä seivaan vaan 5 minuuttia tällä strategialla, mikä on tällainen uudempi. Se riippuu ihan täysin siitä, että kuinka hyvin noi vastustajan armeijat agroontuu, koska on olemassa skenaario, missä ne lähettää kaiken näitä vartioturneja vastaan ja sitten se on sillä selvä. Okei, mulla loppu kivet kesken. Okei, mä en halunnut tota muurin palasta, vaan mä halusin tietenkin pikan talon tohon noin. Ja tässä kohtaa varmaan ruvetaan tekemään näitä, joo. Mä tarvitsen paljon pappeja ja chariotteja. Ja mä rakennan nää tietyllä tavalla nää vartiotornit. Mä yritän minimoida vastustajan katapulttien AOEn tällä placementillä. Tarvitaan upgradeja näille charioteille. Oh, ja sieltä ne tulee. Tää ei ole liian aikaisin, mä pystyn... Tää on ehkä ihan ihanteellinen skenaario oikeastaan. Ihan pikkasen enemmän aikaa ehkä mä olisin halunnut kuitenkin. Se kun mulla ei ole näitä pappeja oikein vielä. Mä haluaisin, että mulla olisi tässä kohtaa joku 5 pappia. Tää on vielä kesken. Okei, nää itlaa. Näin loppu työ kesken. Okei, sieltä tulee eka sotanorsu ja sen mä vaan konvertaan. Ja nämä chariotit on hyviä, kun nää tosiaan, näillä on conversion resistance. Otetaan tää toinen upgrade. Tehdään lisää näitä. Okei. Toi katapultti on kuollut. Noin. Ja mä halusin tosiaan tehdä ihan vaan Schrödingerin muureina nää, että ne ei sniikkaa tuolta tuhoamaan mun ekonomiaa. Koska ne välillä tekee sellaista. Mä kuulin jostain jotain sotimisääntä. Aha, tuolta. Ja näältä on loppunut kivet kesken. Tuolta löytyy lisää kiveä. Ja mä oon populaatiokäpissä. Tehdään muutama farmi, että meillä on riittävästi varmasti ruokaa. Okei, mutta nyt on se kysymys, että lähettääkö punainen kaikki armeijat tätä mun juttua vastaan vai toteeksi se, että sillä on parempaakin tekemistä
Se on ihan RNGstä kiinni. Jos se lähettää lisää armeijaa tähän, niin se on paljon parempi, koska muuten ne piileksi. Jos sä hiton nurkissa ja tää kartta on kaikkein suurin mahdollinen, niin tässä menee ikuisuus löytää ne kaikki ja metsästää ne pois. Nyt mä tosiaan haluan tutkia kirjoituksen. Ja mä just tuhlasin mun ruuat näihin. Kirjoitus, niin sitten mä näen keltaisen, eli Italian asiat. Ja tosiaan tehtävänantona on kanssa se, että Italia ei saa tuhoutua. Ja Italialla on ympäri karttaa kaikkea tavaraa. Se on hyödyllistä, että mulla on visio niihin asioihin. Ja tässä kohtaa mä varmaan lähetän chariotteja liikkeelle. Niillä on ainakin 2 pappia jäljellä, ellei mä oon missannut jotain. Ne aloitti 3 papilla. Okei, sieltä tulee lisää armeijaa. Okei, tää on ihan hyvä skenaario. Sieltä tulee paljon norsuja. Ja kaikkea muuta roskaa. Joka mä pystyn konverttaamaan tässä näin. Jos vastustajalla on OP-armeija, niin tee sillä tavalla, että se onkin sun armeija. Se on helppoa ja kivaa. Okei. Missä? Okei, tuolla on vastustajan base on tuolla. Mä haluun rakentaa vartiotornin siihen viereen, niin silloin kaikki sen seikkailevat kyläläiset, niin päästään niistä hankkiuduttua eroon sillä tavalla. Okei, tuot tulee lisää noita helepoliksia. Nää on mun norsuja. Okei. No se oli entinen pappi. Ei oo Faithia. Mutta se menee noin helposti alas. Ja tässä ei oikeastaan mitään väliä, että niin kun, jos vaikka mä menettäisin kaikki mun armeijat tässä näin, niin mä voin aina tehdä ne uusiksi. Okei, nää kaikki kuoli, lol. Lähetetään uudet ukot sinne. Ja nyt ollaan valmiita konverttaamaan sen norsu takas, kun se sen saa, noin. Ululu. Oho, siellä on paljon norsuja. Ja lisää pappeja. Missä on mun chariotit? Mä tarvin ne nyt noiden pappien teurastamiseen. Joo, nyt on vähän... Mut se on ainakin... Nyt on tiedossa se, että missä ne on ne loput papit. Se on hyvä asia. Täällä on ne papit. Tän jälkeen niillä ei enää pappeja, jolloin tää muuttuu huomattavasti helpommaksi tää kenttä. Okei. Oli turha toi mun muuri, minkä mä yritin bodyblokkaa, jos se tulisi mun papin kimppuun. Okei, noi hyökkää varmaan mun vartiotornien kimppuun, joten ne on sama kuin ne ois kuollut. Okei, mä feilasin ton. Jos mä käytän näitä tappelemiseen, niin se ei oikein tiedä mitä se lyö ja sit se ei lyö mitään. Se on hienosti taistelee.
Okei, mutta noita vastaan mä en pärjää tällä armeijalla. Darwin. Holmes. Jos on riittävän monta tyyppiä, joka lyö, niin silloin se ei enää oikein tiedä, mitä se haluaa lyödä takas. Mitä vastaan. Ja sit se on käytännössä tolleen. Mihin ne mun... tonne. Ja nyt tää luree kaikki punaisen jäljellä olevat kyläläiset paikalle, jos niitä on vielä jossain. Tää vartiotorni. Tuolla on vielä joku vihollisen ukkeli. Okei, täältäkin on loppunut kivet. Ja tässä on nyt tulee se kissa ja hiirileikki, että jos punaisella on joku piilotettu ukko jonnekin nurkkaan, niin se on erittäin perseestä. Mut kyläläisiä ei ainakaan vaikuta olevan, kun ne ei ton vartiotornikimppuun hyökännyt. Hyvällä tuurilla nää on 2. Okei, siellä on vielä joku toinenkin juttu. Joo, siellä on. Siellä on joku chariotti. Minneköhän se meni? Se karkas. Ja nyt se on ihan niinku hakuammuntaa, että mistä löytyy vihollisen loputukot. Okei, siellä on joku. Aha. Se niinku löi kerran ja sitten se totesi, että ei kiinnosta. No. Se on vielä varmaan se chariotti jossain. No niin, siellä on armeijaa. Ne onkin ikävän paljon niitä. Mä tarvitte vähän enemmän tavaraa niitä vastaan. Tai mitenköhän mä lähestyn tätä? Varmaan tälleen sivusta ja sit samalla nämä papit konverttaa, niin mä voin saavuttaa sillä taisteluvoiton. Ja 2 pappia per ukko. Ei konvertata mitään sitten. Onpas huono RNG. En millään konvertaa. Ja just noin hito ballistiikat. Jep. Jaa, uusi pätsi vaan. Ja tossa oli vielä ukkoja. Tallennetaan nyt tässä kohtaa. Toi oli todella huono fightti. Mun olisi pitänyt tallentaa ennen sitä. Mä olisin voinut paljon paremmin pelaa se. Kertanen nyysii mun kullat. Törkeetä. Mä toivon, että niillä ei ole enää muualla tavaraa.
Holmes. Ite. Red kid. Abadakas. Abadakas. Okei. On se vahva kompo. Ja sit kun ne menee vielä taaksepäin tolleen, niitä on hirveän monta. Saisinko me tuon yhden? Jes. Ja mä sain tonkin. Noniin, täällä mä pystyn mikrottaa meinaan noi katapultit. Darwin. Abadakas. Attack round. Okei, se saatiin hengiltä. Nice. Se oli ihan suht nopea. Odenatus versus Persians. Ja tässä on... Aha. Paino Enterin liian monta kertaa. Tää on suhteellisen helppo. Red kid. Holmes. Almas. Almas. Tässä pitää vaan defeattaa toi punainen, eli Persia. Ei mitään sen ihmeempää. Niin, mä haluan keksiä pyörän. Holmes. Red kid. Abadakas. Unes. Holmes. Almas. Holmes. Yuri. Holmes. Almas. Abadakas. Red kid. Unes. Red kid. Tää on tärkeä skouttaa näin, niin mä voin tehdä Holmes. sillä tavalla, että tää ei spawnaa mitään ukkoja näillä Schrödingerin muureilla. Holmes. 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 Noin, nyt sieltä ei enää spawnaa mitään. Abadakas. Unes. Zokon. Almas. Me tehdään katapulttipaikka. Holmes. Oho, väärä nappi. Red kid. Mä haluan näitä chariotteja, koska niillä on conversion resistanssia. Ne on muutenkin noi chariot archerit on aika hyviä tässä pelissä. Noin, mä deletoin sen. Yuri. Niin nyt mä voin träpätä nää vastustajan papit tänne. Holmes. Holmes. Almas. Abadakas. Almas. Almas. Zokon. Abadakas. Ja tää tuodaan tänne pääarmeijan mukaan. Ja nyt kun mulle tulee katapultti, niin mä rupeen sotimaan. Almas. Immortale. Holmes. Seuraavassa kentässä niin on minuutin paussi ja mä juoksen vessaan. Mä menetän puoli minuuttia, koska se on 1,5 minuuttia, mikä mulla menee tuohon matkaan, mutta se on pakko. Mieluummin mä menetän puoli minuuttia, kuin että mä pelaan tässä näin niin kuin tuskissani. Jos mä pelaan tuskissani, niin mä teen virheitä vähintään se puolen minuutin edestä. Noin. Niillä on vielä katapultteja 2 kappaletta. Attack round sinne noin. En ihan osunut. Sehän meni varsin harmillisesti. Ja sitten nääkin vielä kuoli. Tallennetaan tässä kohtaa, että jos tästä tulee ihan farssi, niin mä voin ladata. Toi on attack roundilla, joo, tietenkin. Mä kyseen laitoin attack roundille. No se oli hyvä attack round. Rip Archer. Ei nämä attack roundit ei oikein osu nyt punaiseen. Se väistelee niitä vähän turhaa hyvin.
Noniin. Oisko nyt? Jes. Sitten tehdään tänne yksi Siege Workshoppi lisää. Ja nyt tää on vaan käytännössä mahdollisimman nopeasti ja tehokkaasti pitää noi tappaa. Niillä on vielä ne papit täällä, mutta mä hoidan ne kohta. Mä mielelläni otan eka niin kuin pari näitä chariot archereita lisää. Täältä tehdään katapultti. Alamas, you were taught it. Tossa on vartiotorni. Se menee tietenkin siihen rangelle. Mutta en menettänyt sitä, joten ei mitään hätää. Ja nyt mulla on 3 näitä chariot archereita ja nyt mun on ihan hyvä mennä sisään. Kuten sanottu, näillä on resistance-konversio vastaan. Heti kun se 3 tulee. Sehän meni kliinisti. En menettänyt yhtään näistä. Sitten vaan tuhotaan loput tavarat. Toho. Ei osunut. Se osu. Ne on tehnyt tonne to. Voisi olla syöttämättä näitä chariot archerit noita vartiotorneja vastaan. Sinne ei jäänyt mitään. Toivottavasti. Se attack groundi kusi. Ei osunut siihen väliin. Okei, siinä on vielä joku random 2 kappaletta kyläläisiä. 1 kappale korjaa. Menisikö siihen? Vaikea arvioida mihin noi liikkuu, kun ne liikkuu niin randomisti. Mennään tänne kukkulalle, niin me saadaan heal bonus. Nää tekee enemmän damagea. Ja tän kentän pitäisi olla siinä. Ja tässä oli Rise of Romein lisäosa käytännössä. Ja nyt mä menen AOE 1 demoon, Reign of the Hittites, Homelands. Ja tää on ihan tällainen tutoriaalikenttä, jossa pitää vaan mennä seuraavalle aikakaudelle. Eli ei mitään ihmeellistä. Ja tässä on tosiaan minuutin tauko. Eli kohta juostaan taas. Ja tässä voi muutenkin chillailla. Tässä ei ole mitään ihmeellistä. Noin 4 kyläläistä kerää mulle kalaa ja marjoja, kunnes mulla on 500 ruokaa. Ja sit mä klikkaan itteni ylös ja lähden juoksemaan. Tässä kohtaa voi ottaa kysymyksiä ja kaikkea muuta. Ja lahjoituksia, jos niitä on.
Paljon on mennyt runi. Okei, ollaan ihan ok aikataulussa kaiketi. Darwin. Aha, Zokon. jäi yhden vajaa. Nyt mä juoksen. Yes. Se on noin puolen minuutin timelossi tosta hyvästä, mutta ei voi mitään. Growing Pains pitää saada toi ruini haltuun. Ja mulla on tässä Papadakis. Hunes. Papadakis. 2 strategian hybridimalli. Eli mä yritän rushaa se tällä scoutilla, mutta jos se epäonnistuu, niin tää varsinainen armeija seuraa perästä ja sillä mä saan se aina. Eli tässä niinku Papadakis. maksimoidaan odotusarvo siitä, mitä tästä voi saada. Tai minimoidaan odotusaika. Papadakis. Redkit. Redkit. Katsotaan onnistuuko. Hunes. Redkit. Ei. Redkit. Hunes. Se on RNG, miten ne punaisen ukot on siellä. Jos ne ei ole se ruinin vieressä, niin silloin mä saan sen vaan haltuun ja mä voitan saman tien tuossa. No, nyt menee minuutti pidempään. Erectus. Hunes. Hunes. Omus. Ebertonic. Erectus. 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 Ebertonic. Hunes. Ite. Leribus. Hunes. Erectus. Tuska nää bodyblokkaa. No. Ja nyt mä menen takas Homelandsiin, että mä voin laittaa bufferiin tän Stone Age glitchin. Näin. Quit game. Ja nyt mä menen opening movesiin. Niin nyt tässä aktivoitu Stone Age glitchi. Eli se voi kantaa kentästä toiseen tosiaan. Tällä tavalla. Donna E. Malamaris. Ja se nopeuttaa tätä kenttää ainakin minuutilla. Ehkä 2. Tietenkin se olisi edellisessä kentässä kannattanut tehdä, niin ei tarvitse mennä erikseen Homelandsiin tai muualle, mutta edellisessä kentässä ei ollut kyläläisiä, niin ei voinut aktivoida sitä. Nice, hyvä conversion RNG. Ready mod. Holmes. Ready mod. Ready mod. Rogan. Darwin. Alright. Zokonta. Ite. Darwin. Ite. Zokonta. Oklama. Mä menen tälleen pikkasen lähelle ja sit mä rupeen konverttaan, koska muuten se helposti käy niin, että se karkkaa ja me menetään kaikkea progressiin. Ebertonic. Vaikka ei siinä sinänsä progressio ole. Joka toinen vololo voi konverttaa, joka toinen ei. Ja se on sillä sipuli. Kaikilla vololoilla on yhtä iso todennäköisyys toimia. Malamaris.
Ja tässä kohtaa mä haluan näitä taloja mahdollisimman paljon. No menipäs tyhmään paikkaan toi dokki, mutta ei voi mitään. Menee 50 puuta hukkaan, jos mä deletoin sen. Näillä ei oo faithia. Tuolla on toi prosenttimäärä. Sitten kun se 100%, niin sillä voi konverttaa. Pistetään tonne 2 kyläläistä. Ja tässä voi tehdä ihan huolella noita laivoja. Kohtaan prosentit. Nää vähän seisoskelee, mutta ei voi mitään. Se on konvertattu. Tuolla on seisoskelee. Se ei oikein tiedä, mitä se tekee elämällään. Onkohan keltaisella enemmän tavaraa? Mä en ole varma. Mä voin katsoa se Achievements-menusta. Sieltä näkee, että kuinka paljon on populaatio kenelläkin. Katsotaas. Okei, niillä on vielä varmaan 1 ukko. Tai sit se ei ehtinyt rekisteröityä, että mä konverttasin äsken. Pitää katsoa vielä vähän ajan päästä. Koska joku on mennyt saleen piileksiin jonnekin. Katsotaas. Achievements. Okei, niillä on 1 ukko jossain piileksiin. Se saattaa olla tuolla. Ja tämän vilun jälkeen voisi Sale mennä seuraavaan aikakauteen. Okei, ei ollut tuolla. Pitää varoa, ettei toi leijona tapaa tätä priestiä. Okei, se on... Oiskohan se jossain täällä? Täällä on hirveä traffic jami. Sitten mä tarvitsen barakin, koska muuten mä en voi rakentaa 2 seuraavaa aikakauden rakennusta. Se meni muuten väärään paikkaan, mutta ei voi mitään. Mä olisin halunnut sen tähän town centerin viereen, kun mä teen sieltä näitä nuija-miehiä, niin sitten ne syntyisi siihen viereen ja rupesi automaattisesti hakkaa, nyt ne pitää täskää. Olisiko se keltaisen puuttuva villageri jossain täällä? Siellähän se on. Se aktivoitu, kun se haluaa korjata talon, koska talon korjaaminen on... Town centerin korjaaminen on ykkösprioriteetti. Okei, nyt keltaisella ei enää yhtään ukkelia. Mä unohdin klikata ylös, ei voi mitään. Okei. Se ei edes ehtinyt muuten rakentaa storage pittiä, mikä on oikein kiva. Ei mene niin pitkään keltaisen tappamiseen tai defeattaamiseen. Otetaan 3 kyläläistä ja 2 pappia sinne. Sitten jos tää pääsee näiden kalastusalusten lävitte. Tuska. Ne menee vähän nopeampaa tuon transportin sisään, jos sitä rämpyttää. Tän mä halusin muuten. Ja täältä mä haluan nää upgradeit. Koska mä käytin Stone Age glitchiä, niin mä pystyn tekemään paljon damagea näillä kirvesmiehillä. Normaalisti kirvesmiehillä ei saisi yhtään niin paljon
aikaan tässä kentässä. Ja keksitään pyörä. Tässä on lisäksi, kun tekee paljon näitä kalastusaluksia, tässä on hyvä ruokaeko, jolloin se on järkevä laittaa näihin kirvesmiehiin. Ne on parempi kuin ei mitään. Vaikka kirvesmiehet ei olekaan parhaita sotilaita. Ja sit mä odotan pyörää, niin mä saan noista archerirangeista, mä saan nää chariot archerit. Mä tarvin niitä 4 kappaletta ja sit kun mulla on 4 niitä, niin sit mä hyökkään. Ja nää on tällainen lihakilpi käytännössä, nää mun kirvesmiehet sitten tässä. Tehdään 1 talo tähän näin, kun mut näköjään puuttuu vielä. Ja keltaisen base tuhoutuu tässä näin samalla. Ja nyt ne triggeröityy ne punaiset. Nää antaa hyvin tulitukea nää chariot archerit täällä taustalla. Nyt mä en tarvi näitä pappeja enää, ne vaan vie mun populaatiotilaan. Sitten mä menen pöllimään vastustajan kullat. Koska paras kulta on vastustajan kulta. Ja mä teen vähän tilaa mun populaatioon, että mä pystyn tekemään lisää tavaraa tänne. Ensin mä menen rakentaa tonne noin seuraavan katapulttipaikan. Ja keltainen kuoli tässä samalla. Okei, just passing. Tähän tulee katapulttipaikka. Käytännössä tää on vaan sitä, että optimoidaan, että miten että saadaan mahdollisimman nopeasti tapettua kaikki. Mä haluan tuhota nää production buildingit, niin vastustaja ei enää tee armeijaa. Ja sit nuo vartiotornit, ne ei tuho mun asioita. Rip Chariot Archer. Ja nuo kirvesmiehet mukavasti niinku antaa mulle vähän siegeä tähän lisäksi. Niissä on oikeastaan, mä tutkin asiaa ja yllättävän hyvä niin DPS per resource kosti. Eli puhtaa se vastustajan basen siegeemiseen kirvesmiehet on yllättävän hyvin, vaikka ne on muuten vähän huonoja joukkoja. Sijoitetaan 2 yhden hinnalla. Sieltä kanssa.
Tää on tällaista katapulttien mikrottamissimulaattoria monesti tää peli. Tuska. Mä unohdin, että nämä kirvesmiehet ei osaa automaattisesti siirtyä noihin. Olisi ollut ehkä hyvin lähellä tuota VR-nopeutta tää kenttä ilman tätä källiä. Ei voi aina kaikki onnistua. Fall of the Mitan, niin tässä pitää saada artefaktia. Mun pitää katsoa pisteitä tosi tarkkaan. Jos punainen saa 50 pintaa, mun pitää resettaa. Koska se tarkoittaa, että ne löysi sen artefaktiin itselle ja sitten tää on paljon hitaampi. Se on vaan nopeampaa restarttaa. Ei toi vaan tää. Mut ne ei oo vielä saanut 50 pinnaa. Niillä olisi joku 340 pistettä, jos ne löytäis se. Puhallellaan vähän lämpöä käsiin. Jos käy oikein huono tuuri, niin ne nappaa mun nenää edestä se. Mä deletoin se scoutin, että muuten se saattaa houkutella punaisen joukot hyökkäämään se scoutin kimppuun. Ja sinne samalla ottaa tuo artefakti siitä matkan varrelta haltuun. Käytetään taas delete-kikkaa, mutta tällä kertaa se ei kysäistä paljon yhtään aikaa. Käytetään silti. Nää vilut siinä rannan vieressä, koska muuten se on vaan neutraali artefakti, kun se deletoituu tuolla tavalla. Oho, mä painoin pauseen. Mun F3 pausettaa peli ja F4 antaa nää scoret näkyviin. Niin siinä voi vahingossa misklikkaa toista ja silloin pausettaa peli. Tässä kentässä. Tää on tän AOE 1 demokampanjan viimeinen taso. Ja tässä on tarkoituksena vaan defeattaa sekä punainen että keltainen. Eli vanha kunnon tuhoa joka ikinen hiton mökki ja nurkkaan eksynyt ukko. Tähän kenttään mä itse asiassa tein VR:n tuossa toissa päivänä, mutta mä en ole vielä postannut sitä minnekään. Tällä strategialla, mikä on... Siis mä oon osa näistä strategioista, mitä mä käytän, mä oon itse kehittänyt. Mutta tässä on paljon kyllä pohjatyötä, erityisesti Big Bassi on tehnyt. Ja sitten Tei on ollut tällainen vietnamilainen gosu, joka on optimoinut sitten asioita. Mutta tähän mä oon löytänyt tämän strategiaa ihan itse. Ja toki moniin muihinkin kenttiin, mutta mä en niitä nyt tässä niinku silleen erikseen mainosta. Paitsi tälleen sattumanvaraisesti. No, nyt ollaan haused, kohta pitää tehdä talo. Ja näitä laivoja kai piti olla 8. Mä katon muistiinpanoja. Joo, 8 kalastusalusta. Ja tässä kohtaa mä rupean tekemään jousipyssymiehiä. Nää edellinen VR niin meni ihan suoraan tuonne pronssiaikakaudelle ja teki paljon noita sotalaivoja, mutta tää on ehkä vähän nopeampi stratti, ainakin näin mä luulen. Että tehdään heti tässä kakkosaikakaudella niin armeija ja rektotaan niillä vastustajat. Mä tarviin taloja lisää.
Ja puuta lisää. Ja kaikkea lisää. Okei, nyt on yksi kalastusalus näköjään enemmän kuin mitä mä suunnittelin, mutta ei se. Se on niin justiinsa oikeesti. Nää päthää todella akvardisti. Voisi tehdä vielä muutama kyläläisen. Tässä ei ole niin justiinsa, että tekee ns. Oikean määrän tai suunnitellun määrän asioita. About samalla tavalla tää pelaa silti. Vielä yksi pätsi näitä jousipyssymiehiä ja sit mä hyökkään. Tosiaan me ollaan Hittites ja Hittitesillä on sellainen bonus, että niiden jousipyssymiehet tekee +1 damagea, niin mä hyödynnän sitä nyt tässä näin. Punainen on tosiaan seuraavalla aikakaudella jo, mutta silloin on vaan tällaisia kirvesmiehiä, jotka mä pystyn mikrottaan pois. Mä puhun siitä, kuinka ärsyttävästi toi AI mikrottaa jousipyssymiehiä ja sit mä teen täsmälleen samalla tavalla. Sieltä on vielä vähän kirvesmiehiä. Ja tässä kohtaa mä tutkin vartiotornia ja sit mä teen vanhaa kunnon vartiotornin, koska kyläläiset vihaa vartiotornia. Aha, nyt ne vihaakin näitä jousipyssymiehiä. Mikrotellaas vähän se. Okei, se on nyt misklikki. Nyt ne ei enää tiedä mitä ne tekee. Tässä kohtaa tehdään transport shippi, että me päästään tonne Keltaisen saarelle. Ja mä teen vartiotornin ja ne vikatkin kyläläiset, jos ne kaikki ei ollut tossa, niin tulee tohon noin. Ja nyt mä odottelen, että mulla on 800 ruokaa, ja ruokaa ei todellakaan kerry, jos nämä kalastuslaivat ei tee mitään. Niitä pitää vähän pitää kädestä, että ne osaa tehdä asioita oikein. Sitten täältä tulee seuraava porukka. Keltainen about näihin maihin, niin yleensä lähtee transporttaa asioita. Joo, sieltä tulee. Katsotaan, jos mä pystyisin estämään to. Mä pystyn bodyblokkaa. Ei, se ei mennyt ihan niinku. No, mä tapan niiden armeijat tässä joka tapauksessa. Pitää vaan mikrottaa. Se olisi ollut kivempi upottaa ne. Noin. Ja sit mä menen Keltaisen kimppuun. Ja toi vartiotorni pitää huolen, että vaikka punaisella on kalastusaluksia, se saa ruokaa, niin se käyttää sen ruoan villagereihin, mitkä se saman tien suikkaa tuolle vartiotornille. Mun olisi pitänyt klikkaa muuten itteni ylös vähän aika sitten jo. Ehkä minuutti on ollut niinku hukkaa nyt. Ainoastaan mä haluan pronssikaudelle sitä varten, että mä saan nyt katapultteja. Muuten sille ei oikeastaan niin väliin. 2 vaan. Tässä on vähän huolestuttavan vähän näitä tehdään lisää noita. Op. Joo. Mulla pitäisi olla vähän enemmän näitä jouskareita täällä, että olisi helpompaa. Että vähän menee haastavaksi.
Erectus. Itomus. Hone. Erectus. Hone. Erectus. Hone. Homus. Hone. Oho, se hyökkäskin se kyläläisen kimppuun. Ja mä tarvin nää kyllä niinku asap. Sillä välin voisi tehdä tonne katapulttipaikan. Ehkä siihen 2 vilu riittää. Hone. Somus. Erectus. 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 Somus. Somus. Erectus. No niin, nyt kun on 7 jousipyssymiestä, niin nyt tää toimii ihan hyvin. Ja nyt mä teen taas ärsyttävän vartiotornin vastustajan baseen. Niin sitten kaikki kyläläiset tulee vihaisena. Ja ne kuolee. Ja se on keltaisen ekonomia oli siinä. Ja nyt käytännössä pitää vaan mahdollisimman nopeasti pitää tappaa nämä sekä keltaisen että punaisen kaikki jutut. Oho. Käytetään näitä kyläläisiä tutkimaan, että miten, koska keltainen rakentaa, esimerkiksi tämä vartiotorni on ihan satunnainen, minne se rakentaa se. Nyt mä näen kaikki keltaisen rakennukset, ellei mä oon ihan väärässä. Ja täällä saa 4 yhden hinnalla, kun ampuu oikeaan kohtaan. Mä ajoitin sen väärin, niin nyt se jäi lagaamaan. Ja tässä on kans paljousalennus, kun ampuu tohon puoleen väliin. Ottaa molemmat damagea. Aha, punainen on tehnyt kirvesmiehen. Käytetään attack roundiin, niin se ei taju väistää. Käytännössä täällä on toi kalastusalus, joka tuottaa sitä ruokaa. Kun kalastusalus ei voi suuttua vartiotorneille, koska se ei pysty menemään maan pinnalle, niin se jatkaa resurssien tuottamista punaiselle. Toisin kuin ne villagerit, jotka vihas vartiotornia. Oho, tolle jäi vielä joku 1 hipa. 7 hipaa. Se oli keltainen. Ja se oli punainen. Ja se oli AOE 1 demokampanja. Ja nyt mennään Babyloniaan. Tässä on paljon tätä Vololo RNGtä tässä kentässä. Luonnollisesti me aloitetaan vaan yhdellä papilla. Niin peli haluaisi, että me mennään tonne oikealle, missä on keltaisen paikka. Ja siellä ei mitään sotilaita, siellä on vaan kyläläisiä, joita voi konverttaa. Mutta jos sinne oikealle menee, niin sitten punaisesta tulee hirveän vahva. Ja punaisella on jo sotilaita, niin mä voinkin konverttaa ne.
ja sitten sitä kautta voittaa tää kenttä vähän nopeampaa. Thomas. Mut mun pitää tallennella aika paljon, koska siinä on se RNG-faktori. Eyesight. Näitä mä en oikeasti halua konverttaa, mä haluan vaan lure se armeijan tällä tavalla. Ja sit mä tän yhden yksittäisen kirvesmiehen lureen tohon erilleen muista, ja nyt mä tallensin. Ja nyt mä, koska mulla oli huono RNG, niin mä lataan tätä savea niin pitkään, kunnes se onnistuu. Näin. Ja nyt mun pitää varoa, että ne ei näe tätä mun pappia. Niillä on sellainen käänteinen dinosaurvievi. Eli jos mun ukko pysyy paikalla, niin ne osaa paljon paremmin nähdä, missä se ukko on. Mutta jos se ukko liikkuu, niin silloin ne ei niin hyvin osaa sitä jahdata. Otetaan tästä seuraava. Okei, tää kusi ihan... Miksi mä tallensin sen ykkösen päälle? Okei, tässä oli hyvä vololo RNG. Okei, tää on ihan... Mä jo pelkäsin, että mä epäonnistuin tässä ihan täydellisesti. Ja sit mä epäonnistun tässä täydellisesti. Okei, tallennetaan tässä kohtaa. Tää on vähän pelottava, kun ne... Mun pitäisi saada siis 3. kirvesmies tässä kohtaa, että tää menisi silleen, miten mä haluun. Okei. Nyt ne päätti vaihtaa mieltä ja haluukin tappaa ton papi. Okei, mennään täällä. Okei, tää on hyvä. Koska mun pitää päästä jo tonne punaisen baseen kohde, tai muuten se ehtii menemään seuraavalla aikakaudelle. Ja se tietää paljon vaikeuksia. Misklik. Tallennetaan 5. Täydellistä. Ja laitetaan keltainenkin enemyksi. Okei. Ja nyt mä vaan haluan tappaa noi loput ukot. Yksi hipa. Ei mitään hätää. Ja sieltä saatiin eka kyläläinen. Laitetaan tonne Town Centeriin. Ja nyt tuhotaan noita taloja, koska maailman tärkein asia on talojen korjaaminen. Niin mä saan sillä tavalla houkuteltua ne tähän näin. Otetaan tästä tällainen gambiitti. Mä voin ladata ton mun tallennuksen, jos se epäonnistuu, mutta se ei epäonnistunut. Ne on mukavasti tuolla jumissa, noi punaisen kyläläiset, ne on helppo tappaa, kun ne ei pääse juokseen kunnolla pois. Otetaan tää oikeastaan mun puolelle, näin. Ja näillä mä menen jo keltaisen kimppuun. Näin, siitä saa vielä yhden kyläläisen. Ja nyt katsotaan achievements. Okei, näyttää, että niillä olisi vielä, mutta se saattaa olla, että se ei päivittynyt vielä. Mä haluan, että punaiselle ei yhtään kyläläistä jäljellä. Tai yhtään populaatioa. Katsotaan suuresta achievementia. Okei, se on kuollut. Punaiselle ei mitään jäljellä. Muuta kuin nämä rakennukset.
Isa. Sitten mennään keltaisen kimppuun. Thomas. Polare. Isa. Redkin. Erectus. Redkin. Ewan. Erectus. Ite. Thomas. Papadakis. Ite. Erectus. Erectus. Tehdään tällainen kunnon surroundi, ja sit se ei pääse pakoon ja se vaan kuolee instana. Erectus. Yuri. Malama. Ite. Toi rakentaa rakennusta, niin se ei suostu pakenemaan. Sen elämän tarkoitus on rakentaa sitä rakennusta. Pistetään nää oikeastaan tonne jo. Tässä on mielenkiintoinen optimointiongelma, kuinka paljon nyt keltaisen kyläläisiä kannattaa tappaa versus kuinka paljon niitä kannattaa konverttaa. Koska jos niitä ei tapa riittävän nopeasti, niin silloin keltainen saattaa tehdä ärsyttäviä asioita, kuten mennä seuraavaan aikakauteen ja tehdä sotilaita ja muut sellaista. Mutta toisaalta jos niitä konverttaa, niin sitten ne taistelee sun puolella. Tällä tavalla niillä voi nopeuttaa tätä omaa ekonomiaa. Ja jos niitä ei tapa nopea, niin sitten ne korjailee näitä rakennuksia. Joka hidastaa tietenkin mun prosessia, missä mä tuhoan niiden rakennukset. Katsotaan populaatio. Okei, mä haluan vielä yhden talon. Okei, tää jää jo tänne taistelee. Mulla on niin paljon enemmän täällä tavaraa. Ja nyt mä saan 20 populaatioon, mikä on mun targetti. Ja sen jälkeen mä vaan käytän näitä kyläläisiä sotimiseen. Noin vois tehdä muutakin kuin seistä. Ne on kakkosaikakaudella, ne on saattaa rakentaa vartiotornin tonne, jos mulla on huono tuuri. Ja toinen, mitä ne on saattanut tehdä, ne on saattanut rakentaa tonne satamaan. Mun pitää tarkistaa kaikki tällä papilla, joka ei muuten tee mitään. Ja tässä kohtaa mä rupean käyttää näitä sotimiseen. Deletoidaan tää, niin saadaan tilaa yhdelle sotivalle villagerille. Joo, tää on aika selkeä miten tää etenee tästä. Onks tullut mitään kommentteja, kysymyksiä, Jene? Mä en muuten kuule sun ääntä enää silleen samalla tavalla kuin aikaisemmin. Mä kuulin sen, tähän tuli kuulokkeisiin. Huutelin vaan tuolta takaa kauheasti. Niin Joo. ei kuulunut sen takia. Joo. Niin täällä on sen verran vaan tullut, että legenda pelaamassa ja että aina on nautinto katsoa kyllä sun huneja. Kiitos mukavasta kommentista. Täällä on hyvät fanijoukot selvästi. Nämä kyläläiset on vähän tällaisia, että jos ne ei onnistu lyömään sitä rakennusta, niin sitten ne jää vaan
kattoo siihen vierestä. Niin sit niitä pitää vähän rämpyttää, pitää käskeä monta kertaa, että ne tekee sen oikeesti sen sotimisen, mitä ne on käsketty tekemään. Punaisella on muuten vielä jotain. Ei kai vaan. Joo, mä säikäilin. Jos ne olisi tehnyt sataman, niin silloin ne tekis sieltä kaikkea roskaa. Mutta niin ne on, tietenkin ne ei edes ole kakkosaikakaudella, ettei silleen mitään hätä. Mutta missä ihmeessä punaisella on jotain? Sillä ei ole populaatio ja sen kaikkien rakennusten pitäisi olla vaan tossa. Tää on... siellä. Joo, tää on... Mä en oo ikinä nähnyt, että se on rakentanut Granarin tonne. Tää on ihan uutta mulle. Jos mä deletoin yhden näistä, niin silloin mä en oo population capped ja mä saan täältä nopeasti yhden kyläläisen tappaan Granaria. Vähän nopeuttaa prosessia. Mutta tää oli yllättävää. Mä en oo ikinä nähnyt tätä Granaria tässä. Se pitäisi olla vikarakennus. Ja keltainen onkin jo defeated. Ja tässä käytetään taas Stone Age glitchiä. Niin vastustajien puolustukset on vähän huonompia. Mä rakennan vaan tää Granaria ja mä menen heti seuraavalle aikakaudelle, koska mä tarvitsen kakkosaikakauden, että mä saan transportin. Tässä kentässä tosiaan tehtävänantoon pitää saada 2 artefaktia tuoda ne tälle mun saarelle. Niin mä käyn käytännössä vaan snaippaamassa ne tästä näin mahdollisimman nopeasti. Ei oo silleen mitään ihmeellistä. Ja mä käytän vartiotornistrattia tässä kanssa, niin silloin kyläläiset harhaantuu sen kimppuun ja sitten mä pystyn varastamaan sen artefaktin rauhassa. Tää on mukava, nopea kenttä. Siellä on hyvin 0 puuta jäljellä tuossa puussa. Hetkonen, mä halusin nimenomaan tänne eka ja sitten vasta tuo. Ehtiikö? Ehtii hyvin. Siellä on ensimmäinen artefakti. Ja nyt on ruokaa tohonkin. Täältä tulee toinen transportti. Se vähän nopeuttaa tätä prosessia. Mutta ei mä välttämättä tarvitsisi toista, mutta resurssit löytyy. Tässä kohtaa mä tallennan, koska tää voi kustaa. Siihen rakennetaan vartiotorni. Ja nyt ne kaikki villagerit triggeröityy se kimppuun. Sillä välin mä laitan Pathfindingin defaulttiin, niin silloin tää artefakti pystyy menemään ton kallion lävitte. Muuten se ei olisi mahdollista. Mutta mä haluan Pathfindingin korkeaksi, että nämä tyypit ei liikkuisi niin tyhmästi. Näin. Ja nyt mulla on nämä 2 artefaktia. Mä laitan nämä kalastusalukset tänne rannalle, niin mä voin deletoida sen transportin. Ja mä saan siitä ne artefaktit haltuun, niin mä säästän vähän aikaa, kun ei tarvi viedä ihan tonne rantaan asti, vaan mä voin vaan upottaa ne ja sitten ne huhtoutuu tonne rantaan.
Niin jo, mä olin jo painamassa F10, enter, ennen kuin mä voitan tämän kentän oikeesti. Tää on varsin helppo kenttä. Tässä pitää tuhota ruskea. Ei mitään se ihmeempää. Ja ruskea on niin kuin teknologiassa paljon mua jäljessä, että tää on ihan triviaali kenttä. Nyt mä vaan odotan, että punainen lähtee ja silloin mä rupean konverttaamaan tuota pappia. Tosiaan papit pystyy konverttaamaan pappeja, jos on se tietty teknologia, joka mahdollistaa se. Mutta normaalisti ne ei pystyisi konverttaamaan pappeja. Tässä kohtaa mä klikkaan, mä tallennan, koska jos on huono RNG, niin mä en saa tätä. Niin mä voin restarttaa siitä tallennuksesta. Nyt menee. Nyt on vähän huono RNG. Noniin. Meni aika monta yritystä siihen. Ja nyt mä rupean konverttaamaan ja nyt mä taas tallennan. Koska tässä on toinen RNG. Okei. Nyt tästä alkaen tässä ei tarvitse mitään tallennella tai restarttaa, tää on ihan triviaali. Laitetaan ruskea viholliseksi neutraalin sijaan. Mä en tiedä, miten nämä pelintekijät on ajatellut. Tää on näinkin helppo. Tähän kenttään ei tarvitse yhtään niinku skilliä, että tätä voittaa. Vartiotornistratit taas käytössä. Ja nyt mä voin, koska mä oon post Iron Age, mulla on myös nämä tekit, millä pystyy konverttaamaan rakennuksiakin, niin mä voin myös konverttaa kaikki nämä rakennukset kanssa mun puolelle. Paitsi Town Centeria ei voi konverttaa. Mä tietenkin nämä kaikki rakennukset, joissa on enemmän hitpointteja, mä konverttaan ne ja mä tuhoan näitä taloja ja toi Town Centeri pitää tuhota. Nyt tää marketti tankkaa tota vartiotornia kanssa. Oikeastaan tää menee tonne. Niin, otetaan nää pois tieltä. Ei. Mun piti se talo tietenkin konverttaa. Noniin, hyvä. Joo, mä en sitä pappia oikeesti tarvinnut. Mä halusin vaan se talon konverttaa. Ja näillä villagerilla on Siegecraft, niin nää tuhoo ton talon todella, tai siis ton vartiotornin todella nopeasti, ja se olikin se kenttä siinä. I shall return. Tässä käytetään Stone Age glitchiä. Tässä on tehtävänä taas tuhoa vihollinen, tuhoa punainen, ei ole mitään sen ihmeempää. Ja tässä tosiaan on mahdoton voittaa tota alkufightia, niin sen sijaan tässä pitää vaan transportata tavara tänne toiselle saarelle ja rakentaa ekonomiaa sitten käytännössä.
Own it. I take. Mä käytän tätä jousipyssymiestä tälleen. Own it. Mä Almost. lureen noi peurat tonne lähemmäksi mun town centeriin. Tabadagas. Mun pitää varoa, että mä en tapa niitä tällä tavalla, koska silloin niistä katoo kaikki ruoka. Almost. Tää spawnasi vähän ikävää paikkaa. Okei. Ollaan vielä vähän hipaa. Tabadagas. Almost. Ja nyt tää on turha. Rogan. Noin. Almost. Mä en klikannut villagereen tulemaan. Almost. Ja tänne on tarkoitus tehdä satama. Heti kun mulla on puut siihen. Ja nyt mä lähden pakoon täältä ennen kuin tää mun kalastusalus tuhoutuu. Almost. Ja mä oon hauset. Joo, se satama on entinen. Niin tässä kun mä rakensin ton kalastusaluksen tolleen heti alkuun, niin nyt mulla on kickstartattu tää ruokaekonomia. No ja sieltä saadaan peurat sitten mukavasti, kun mä puskin ne sillä jousipyssymiehellä. Katsotaan muistiinpanot. 6 kalaa ja 30 populaatio on mun tavoite. Mutta tämän Stone Age Glitchin ansiosta normaalisti punainen aloittaisi tuolta rautakaudelta ja mä aloittaisin tuosta, eli 4. aikakaudelta ja mä aloittaisin 2. aikakaudelta. Nyt me molemmat aloitetaan 1. aikakaudelta, niin ei tarvi olla Nero päätelläkseen, että punainen on niin paljon heikompi, että tällä tavalla pystyy säästämään aikaan oikeastaan, vaikka siinä meneekin minuutti pidempään, kun menee tuosta kivikaudelta tuohon työkaluaikakauteen. Tässä on 5 vielä 1. Otetaan toi Yellownekin tuolta vielä. Se kuoli vähän liian aikaisin. Sitten kun tää kala loppuu, mun pitää muistaa siirtää nää tonne noihin kaloihin. Se helposti unohtuu. Ja sitten mä en saa niin paljon ruokaa. Nyt mä vaan itlaan TC:tä, kunnes mulla on 500 ruokaa. Distribuoidaan vähän noita villagereja, niin saadaan vähän tehokkaammin tätä resurssin keräystä. Tää ei suostu ottaa tuosta noin marjoja. Mulla on resurssit jo. Ja nyt mutta nää ei ehtinyt itlaan kyllä juurikaan. Mä reagoin oikeaan aikaan. Pitää toivoa, että se katapultti ei tuossa noin kärkkymässä, koska sit mä vaan menetän nää. Okei, ei oo. Se voisi olla meinaa. Tässä kohtaa mä haluan rakentaa tänne
Holmes. sataman vähän lähemmäksi näitä kaloja, niin mä saan vähän nopeampaa niitä resursseja sitten. Almas. Holmes. Kuklama. Almas. Holmes. Rogan. Almas. Edward. Ruvetaan kaivaa jo pikkasen kultaakin. Sitä tullaan tarvitsemaan myöhemmässä vaiheessa, kun mä hyökkään tonne Punaisen saarelle. Rogan. Donna. Zukan. Almas. Zukan. Tää nyt ei Almas. Almas. oikein pääse käsiksi noihin marjoihin. Almas. Holmes. Vielä 3. satama, niin pystyn tekemään noita sota-aluksia vähän nopeampaa sitten myöhemmin. Holmes. Holmes. Almas. Almas. Holmes. Ja archerirange on tärkeä sitä varten, eikä hevostalli. Kuklama. Koska tässä on tosiaan building prerequisitei. Eli se, että mä voin tehdä katapulttipaikan, mulla pitää olla tehtynä toi Holmes. jousipyssypaikka. Almas. Holmes. Hevostalli taas vastaavasti niin akatemia mahdollistaa. Almas. Holmes. Nää on ihan idlenä. Holmes. Mä teen tässä 4 farmia. Holmes. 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 Kohta mulla on varmaan ruuat. Noin. Kuklama. Holmes. Sitten mä haluan seuraavaksi tän wood upgrade. Mä rupean tekemään jo laivastoa tässä kohtaa. Ja tässä on hyvä paikka storage pitille, niin saa vähän tehokkaammin. Sitten mä träppäsin tarkoitukselta yhden vilun tonne, niin on enemmän Almas. Holmes. niin sanotusti pinta-alaa, mistä mä Holmes. pystyn keräämään resursseja ja nämä on tehokkaampia. Nyt mulla on resursseja tähän puu-upgradeen, todella tärkeä. Antaa vissiin 1/3 lisää tehokkuutta näihin puun hakkaajiin. Noin. Almas. Holmes. Holmes. Sitten mä valkkaan nää ja laitan ne Control Group 9. Jos mä painan stoppia, kun mulla on ne pellot valkattu, niin mä saan ne ruuat täyteen. Toi on farm glitchi. Ei tarvi ikinä residaa noita farmeja käytännössä, jos vaan seuraa noita ja tekee ton tempun ennen kuin menee nollille. Ja tää bugi tai glitchi niin on ainoastaan tässä 1.0, että se ei ole 1.0a. Se on yksi syy, miksi mä pelaan tällä versiolla. Toinen syy on se, että 1.0a, jos projektiileja lentää, niin silloin se tallennus on korruptoitunut, jos tallentaa. Nää on enemyny. Okei, nää vähän akvardisti päthäs tossa. Eivät oikein ampuneet, se yhden ballistan olisi pitänyt kyllä kuolla tossa. Aisa. Aite. Zukan. Väärä nappi. Pyörän halusin keksiä. Tallennetaan tässä kohtaa, jos tää menee ihan farsiksi. Mä menetin vähän ärsyttävän paljon laivastoa, mutta tässä ei ole sinänsä mitään kriittistä, että tässä voi vaan tehdä lisää laivoja. Ne maksaa vaan puuta ja puut ei lopu maailmasta kesken. Se vaan lähinnä hidastaa. Mä yritän väistellä noita katapultipanoksia, mutta niillä on aika isot noi AOEt, niin on hankalaa se. No ihan hyvinhän toi näytti menevä. En menettänyt paljon laivastoa se huono alun jälkeen. Hieno bathhouse. Sotilaat voi taistella laivoja vastaan, jos ne ylettyy. Ja tossa äsken nähtiin, kun toi Aleksanteri Suuri, niin, joka on jostain syystä tänne päätynyt. Aleksanteri Suuri niin upotti yhden mun laivan tossa äsken.
Näillä on aika isot nämä bounding boxit, niin mä en huomioinut sitä riittävän hyvin tossa. Okei, mutta punaisen armeija pitäisi olla pitkälti mennyttä, joten tarkoittaa sitä, että otetaan tästä 3 kyläläistä ja ruvetaan rakentelemaan noita katapulttipaikkoja, niin vastustaja base täyteen. Nämä laivat jää suojaamaan mun kyläläisiä, vaikka 5. Ja nämä laivat menee tappeleen näitä taloja vastaan täällä. Ja sotalaivoja. Nyt mä en tarvii enempää ruokaa, joten laitetaan nää hakkaan puuta. Ja otetaan 1 tyyppi kultaa lisää. 3 katapulttipaikkaa, niin saadaan nopeasti noita ulos. Onhan siellä vielä joku ukko. Käveleekö se tuo? Siitä attack groundilla helpottaa pot pois. Ja sitten äkkiä mä haluun eroon kyllä tosta baraksista, et ne ei tee enempää tollasia kirvesukkoja. Sieltä tulee lisää. Oho! Mä en oo nähnyt ikinä, että ne ois näin aikaisin 3. aikakaudessa. Nyt seuraavaksi varmaankin toi jousipyssypaikka, et ne ei tee niitä enempää. Ja sitten Town Centerin, ne ei tee enempää ärsyttäviä kyläläisiä. Sitten mun pitää vaan eliminoida nuo kaikki hengissä olevat ukkelit. Vois tehdä vartiotorni jutu. Se ei oo mitenkään... nyt se on myöhäistä. Niillä pitää olla Town Centeri, että ne ymmärtää, että se vartiotorni on suurin vihollinen, mitä on maan päällä. Jos ei oo Town Centeri, niin sit ne ei triggeröidy samalla tavalla. Ja tässä on viimeiset rakennukset. Minimirangella oltiin. No. The Great Hunt. Oi pojat. Tää on sellainen todella tekninen ja tässä on paljon RNGstä kas kiinni. Tehtävän antona on saada artefakti haltuun ja tuolla yläkulmassa, kartan yläkulmassa on artefakti ja sinne pitää päästä. Ja tässä on paljon tällaisia, löytyy vahvistusjoukkoja löytyy matkan varrelta niin sanotusti. Niin tässä pitää sitten niiden avulla juosta, speedrunnata itsensä niin tonne yläkulmaan.
Tässä kohtaa me tallennetaan eka tallennus. Tässä pitää tosiaan tallennella aika paljon tässä kentässä. Ihan sitä varten, että tässä voi mennä monet asiat pieleen. Okei. Mä haluan tosiaan, että toi kavaleri niin tankkaa tolle scoutille. Koska tuon scoutin pitää päästä tänne muurille hengissä. Koska sillä on iso visio, se näkee nämä papit, jotka mä tarvitsen seuraavaan vaiheeseen. Seuraavaksi mun pitää konverttaa yksi katapultti. Ja niitä löytyy 2 kappaletta tuolta. Nyt on tää sekä transport että conversion RNG on vahva tässä, joten mä tallennan ennen kuin mä unloadaan sen transportin edes. Okei, mä haluan noin molemmat papit säilyy hengissä. Vaikee on tää kohta. Yes. Sain mitä halusin. Ja tässä on seuraava RNG, on taas Transport RNG. Joten me tallennetaan ennen sitä. Okei, tää on varmaan ihan hyvä. Jos se menee todella tyhmästi, niin nämä norsut, Elephant Archerit vaan tappaa mun asiat ja se ei ole hyvä asia. Okei, vähän liian edes. Oisko? Okei, se ei osu kaikkeen. Et siinä se ottaa taas damagea. Tässä on hyvin tarkka tää placementti. Okei, sillä väliin ruvetaan konverttaa näitä Elephant Archereita. Mä tarviin niitä myöhemmin. Okei, nyt se osuu kaikkeen. Yes. Ja seuraava vaiheeseen mä tarvitsen näitä heppoja täällä. Laitetaan niille nyt täydet hipat. Ja tässä kohtaa me tallennetaan. Koska tää tulee kusemaan todennäköisesti ainakin kerran. Joo. Okei, tää onnistui. Sille jäi vielä ruhtinaalliset 6 hipaa ja oli tuolla toisellakin vielä ihan hyvin. Ja sitten seuraava vaihe, missä mä tarvitsen nämä Elephant Archerit tankkaamaan näitä jäljellä olevia vartiotorneja. Oho! Mitäs se vallistaa tonne tullut? Never happened before. Okei, mut se ei muuta mitään. Aha, toi jää tonne jumiin. Se elefantti on niin suuriluinen, että nämä papit ei mahtunut siitä samasta aukosta. Noin, ne menee tästä mukavasti kallioiden lävitte. Ja nyt oho. Mun ei pitänyt ottaa damagea tosta. Mutta tää saattaa olla silti fine. Mä lähestyn uhkaavasti sitä yläkulmaa, minne mun pitää päästä. Ja tästä löytyy mukavasti ylimääräinen alus. Okei. 4.
Vitoseen. Ei 4, 5. 6. Mä taisin tallentaa liian myöhään. Joo, mä tallensin liian myöhään. 5. 6. Takas 5. Mä laitan pelinopeuden hitaammalle, niin mä onnistun tässä todennäköisemmin. Okei, nyt sen pitäisi olla. Siinä on 2 vololoota meinaa. Nyt mä voin vaan restarttaa 6 tallennusta. Koska joka toinen vololo pystyy konverttaamaan. Vai onkohan se sittenkään riittävästi? Tää on just tällainen. Tää loppukohta. Hitto kun se katapultti niinku triggeröityy saman tien. Tekeeköhän se AOE näihin pappeihin? Tuska. Vaikee tää loppukohta. Se ampuu näitä, joo se ampuu pappeja, ne ei konverttaa. No niin nyt tän on pakko olla. Tää on pakko olla riittävän nopea. Joo, nyt mä voin oikeesti vaan restarttaa 6. Onpas mulla huono RNG. Todella huono RNG. Noni! Mene. Noin. Ja toi on siis nopein tapa kyllä pelata tota. Siinä vaan voi käydä huono RNG. Ja muutenkin se on aika teknisesti haastava kohta. Tää sitten on taas tällainen kunnon läpsyttely. Tässä on 30 sekunnin tauko. Siinä ajassa ei valitettavasti ehdi. Kyllä tekee paljon mitään. Mä jätin yhden noista jousipyssymiehistä, koska jos kaikki jousipyssymiehet kuolee, niin tää kenttä hävitää. Ja nyt mä ammun tota ukkelia tuolla, niin silloin se aiheuttaa sen, että täällä olevat puolustajat siirtyy pois paikaltaan ja nyt mä voin vaan mennä tällä artefaktilla niin tänne määränpäähän. Eli tehtävä on tuo saada artefakti tänne ja nyt mä vaan odottelen puoli minuuttia, kun se käppäilee sinne. Jes. Nyt te voi taas ottaa jotain, jos on jotain kysymyksiä tai muuta. Anteeksi. Joo. No yksi oli kysymys täällä. Pelaatko muita AOE-pelaajia? Muutenkin kuin pikajuoksuna? Siis AOE 1 mä oon pikajuoksuna, mutta AOE 2 mä kyllä pelaan muutenkin. Se on oikein hyvä. Ja siitä D:tä kanssa. Erinomainen peli. Joo, se on aika hyvä remake. Jep. Siellä nimimerkillä Habbis. Joskin nyt lähiaikoina vähän vähemmän tullut AOE 2 pelattua. Niin, olet varmaan siis pelannut kompetitiivinen sitä. Joo, no, kompetiivi äsin ei hirveä kompetiivi, mutta... Ei 1600 eloa on mulla. Joo. Niin ei ole kuitenkaan toi 4 on kolahtanut. En oo edes hankkinut, että ei oo kolahtanut. Se on vähän niinku 2, paitsi erilainen. Kyllä se vissi on ihan hyvä peli, mutta mä en oo vaan riittävän kiinnostunut, että mä olisin kokeillut sitä.
Ehkä mä jonain päivänäkin kokeilen sitä. Tää on taas tällainen klassinen kenttä, eli tapa kaikki vastustajat. Näitä on paljon. Mut tässä näin mä russaan aika aikaiseen tän hyökkäykseen. Nää vastustajat löytyy kirvesmiehiä ja kirvesmiehet aivan täysin rektautuu hopliitteja vastaan. Tässä vaan rakentaa akatemian niin heti alkajaiseksi, niin sillä tavalla tää kenttä voitetaan nopeasti. Ja nyt punainen on käytännössä kuollut jo, niin nyt mä keskityn keltaisen tappamiseen ennen kuin se saa mitään momentumia. Jännä, että punainen ei lähettänyt sen kyläläisiä hakkaa näitä mun ukkoja. Yleensä se tekee sillä tavalla. Täältä löytyy nämä kullat. Mä laitan 2 kyläläistä hakkaamaan niitä. Niin mulla on kultaekonomia katapulttiin. Ja nyt mä tallennan, koska tästä voi tulla farssi. Kyläläiset vihaa vartiotorniin jälleen kerran. Oho, se meni vähän ohitti se muurinpalanen, mutta ehkä tääkin toimii. Joo, sieltä ne kyläläiset saapuu. Ja mä oon Babylonia tässä kampanjassa. Tää on farssi. Mä en saa menettää niitä kyläläisiä siis tolleen. Mä oon Babylonia tässä kampanjassa, se tarkoittaa käytännössä sitä, että mun vartiotorneilla on tuplamäärä hitpointteja. Mikä on todella hyvä tähän vartiotornistrattiin. Okei. Jos mä en menetä toista kyläläistä, niin mun pitäisi olla fine. Joo, nyt tää meni ihan hyvin. Yes. Ja keltainen on kuollut. Ja sitten mun pitää tehdä sotalaivaa vastaan sotalaivaa. Ja katapultteja, koska niillä mä tuhoan ton basen kaikkein nopeiten. Mun pitäis voittaa toi fightti. Ja nää ei saisi itlata. Otetaan, koska ne on itlannut, mä tarvii enemmän. Mä normaalisti lähettäisin vain 1 takas, mutta nyt mä lähetän 2 takas. Että mä tuhoan punaisen about samaan aikaan kuin keltaisen. Muuten mä oon pelannut tietenkin epäoptimaalisesti. Jos ne kuolee eri aikaa. Koska sit mulla olisi voinut olla voimaa jossain toisessa paikkaa samaan aikaan. Tuolla on hevostalli ja tuolla on marketti ja pellot. Ja tässä on se barakki tietenkin. Nyt tuhotaan toi jousipyssypaikka, koska keltainen tekee jousipyssymiehiä vielä, kun sillä on resursseja ja se saa ruokaa vielä, kun sillä on nuo kalastusalukset.
Ja nyt lähetetään kyläläiset tappeleen. Mulla on resurssit vielä 3. katapulttiin enempää, mä en tarvi. Tässä voisi ottaa tuon AOE-spotin. Tuossa on mukava tollanen, mistä tekee damagea molempiin. Noita kannattaa aina yrittää bongata tässä speedrunissa. Siellä olikin random mökki, joka pitää vielä tuhota. Niin keltaisella on vielä toi katapulttipaikka. Ja se oli punainen. Ja se oli keltainen. Nineve. Tää on haastava. Mitä tehdään? Kyllä. Tässä tehtävän antona on tuhota toi Wonderi. Tähän on olemassa, mitä mä viimeksi kun mä runasin tää pelin, niin olemassa stratti, missä sä konverttaat villageriin ja sitten lähdet rakentelemaan taloja tuon Wonderin viereen, mutta se on niin epäkonsistentti, että tää on vaan paljon parempi stratti. Siinä tosiaan on olemassa riski, että menettää 15 minuuttia, jos lähtee tekemään sillä tavalla. Se on ihan täysin RNG. Nice, hyvä conversion RNG. Keltainen tulee bileisiin mukaan vähän ärsyttävän aikaisin. 5 kamelia on se mitä mä tarviin ja nyt mä voin lähteä liikkeelle. Tässä kohtaa me tallennetaan tää voikusta. Tää homma. Punainen käyttäytyy todella kivasti tässä, näin se ei... Monesti se lähtee targetoimaan näitä mun laivastoja kaikella, ja sit se on vähän hankala. Ykköstallennus. Ja näillä kammeleilla mennään sinne ihmeen luokse, jos ne päthää sinne. Tässä kohtaa tallennus 2. Ja noi katapultit tekee AOEta. Tää on hyvin konsistentti tapa päästä eroon tuosta ihmeestä. Ja se oli Babylonia oli siinä. Ja nyt mennään Yamatoon. Ja tässä kentässä tehtävänä on vihollisen johtajan eliminoiminen. Ja me teemme sen pasifistisilla keinoilla. Eli toisin sanoen me
sanotaan vololo sille ja sitten me vakuutetaan se tekemään itsemurha. Se on pasifistinen tapa. Sieltä tulee johtaja. Se on Xerxes. Jos se päthää. Vähän ylimääräisiä hittejä. Tallennus. Rogan? Yuri? Ja tää on taas tää Vololo RNG. No. Toinen helppo ja nopea ja kiva kenttä. Tässä Yamatossa nämä 3 ekaa kenttää on hyvin nopeita. Tällaisia helppoja ja kivoja kenttiä. Tässä on tosiaan tavoitteena saada kaikki artefaktit, mitä kartasta löytyy, hallintaan samanaikaisesti. Noin, nyt mulla on kaikki noin. Okei, huono RNG. Mä sain mennä ne hetkeksi jo haltuun, niin nyt tallennetaan katapultin hipat matalat. Joo, onneksi mä tallensin. Näillä on lyhyempi range, kun nää ampuu ylämäkeen. Niin tossa se oli vähän hankala tilanne. Mä sain tosiaan kaikki haltuuni hetkeksi. Mutta se ei ehtinyt rekisteröimään sitä ja siksi mä en voittanut sitä kenttää. Tässäkin pitää saada kaikki artefaktit ja niitä, tai pitää saada se yksi artefakti, mikä tuot löytyy keskeltä karttaa. Tässä kentässä. Ja näillä mä harhautan keltaisen armeijan, että ne ei trollaa mua. Aha. Sale se lures, niin tuo super jumala norsun. Tääkin on uutta. Tosiaan Elephant King on sellainen olento, joka toisin kuin normaalit elefantit, niin se hyökkää. Normaalit elefantit vaan puolustaa itteensä. Niin tää keltaisen villageri, joka oli täällä skouttaamassa, niin liikkui just oikealla tavalla, että se melkein niin kuin rushas mut tuolla norsulla. Mitä? Mä Sale klikkasin tää Stone Throweri. Tosiaan mä juoksentelen tällä skoutilla tonne keskelle. Ahaa. Siksi kun mä laitoin sen samaan control groupiin näköjään vahingossa. Tallennetaan varmuuden vuoksi, tää skoutti on vähän vahingoittunut. Näin. Ja sitten kaikkien rakastama tai vihaama Mountain Temple.
Almas. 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 Mä käytin Stone Age Glitchiä tähän näin, niin silloin toi ruske on vähemmän ärsyttävä. Almas. Hyvin harvoin keltainen ja ruskea hyökkää täältä, mutta jos ne hyökkää, niin mä haluan, että mulla on tää blokattu näillä rakennuksilla tää suuaukko. Almas. Almas. Glory. Itse asiassa silloin kun mä käyttää Stone Age Glitchiä, niin se on tapahtunut mulle ainoastaan kerran. Isa. Mutta se on kuitenkin, Donna E. Almas. en halua ottaa sitä riskiä. Almas. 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 Rogan. Almas. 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 Isa. Almas. Isa. Mulla olisi täällä pari lahjoitusta luettavana. Olkaa hyvä. Almas. Almas. Sekka vielä. Olisin voinut avata etukäteen. Mutta täällä on VV lahjoittanut 10 euroa viestillä Vololo. Ja Chipa on lahjoittanut 30 euroa viestillä Vololo. Ja Fersen on lahjoittanut myös 10 euroa. Ei ole viestiä, mutta kiitos lahjoituksista. Me voidaan olettaa, että sekin oli Vololo. Joo, voidaan olettaa. Kiitos lahjoituksista. Menee tärkeäseen tarkoitukseen. Tässä kentässä mä menen aika matalalla ekonomialla seuraavaan aikakauteen, koska tää mun aloitussaareke on aika säälittävä. Täällä ei ole hirveästi resursseja, joka tarkoittaa sitä, että mun pitää päästä kakkosaikakauteen, että mä saan tuon transport chipin, että mä pääsen tänne vihreämmille nurmikoille tuolla vasemmalla. Ja tästä nyt odotellaan 500 ruokaa taas, niin päästään seuraavalle aikakaudelle. Rogan? Vaikuttaa siltä, että nyt on hyvä RNG, keltainen ja ruskea ei ole hyökkäämässä mun kimppuun täältä basen oikeasta laidasta, joten ei tule time losseja siitä. Oklama? Almas. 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 Ja nyt on 500. Glory. Almas. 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 Donna E. Zokonta. Almas. Almas. Yuri. Oklama? Zokonta. Zokonta. Almas. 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 Donna E. Oklama? Almas. Oklama? Almas. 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 Tässä kohtaa voi jopa popsia vähän eväitä. Almas. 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 Kuten huomaa, niin se on hyvä, että pääsee täältä saarekkeelta pois hyvinkin pian, koska nämä ei enää oikein mahdu työskentelemään tonne noille jäljellä oleville resursseille. Almas. Donna E. Almas. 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 Mä siirsin niitä kalastusaluksia, että tää transportti pääsee päättämään sen ympäri. Täältä saadaan Oklama? nahkakengät noista alligaattoreista. Oklama? Almas. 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 Donna E. Almas. Oklama? Donna E. Almas.
Tässä kentässä mä abussaan paljon tuota farm glitchiä. Tässä kentässä pitää ruoantuotanto on vähän vajavaista ja pitää farmata valitettavasti. Mutta onneksi on se farm glitchi, niin sitten ei tarvitse residaa niitä farmeja. Mä träppään nämä vilut tonne noin ja ne työskentelee siellä mukavan tehokkaasti. Nää. Vaikea osua noihin peuroihin. Kuusi farmia on tavoitteena. Ja sitten odotellaan 800 ruokaa, että päästään 3. aikakaudelle. Tosiaan mä en ole vielä kertonut tämän kentän tarkoitusta tai tavoitetta tai tehtävää, niin tehtävä on tässä tasossa, tuolla on sellainen temppeli, joka pitää, mitäs nää tekee? Temppeli, joka pitää tuhota ja sitten sen viereen pitää rakentaa oma temppeli. Näitä on, jos mä en väärin lasketa, näitä on 6 nyt. Ja tässä kentässä Stone Age Glitchin kanssa on hauska, tässä on oikeastaan kannattavaa treidata. Koska ruskeella on edelleen satama, mutta se ei tee mitään laivastoa, niin sinne voi treidata. Ja treidaaminen AOE 1 tosiaan tapahtuu sillä tavalla, että sä menetät resursseja 20 ja sit sä saat resursseja, sä saat kultaa, niin riippuen siitä, että kuinka kaukana sun satama on siitä kohdesatamasta, jota varten mä teen tänne sataman ja mä poistan tän sataman. Niin nyt mä saan maksimaalisen määrän resursseja siitä vaihtokaupasta. Jos se olisi ollut tää satama, niin 23 kultaa tulee 20 puusta tai kivestä. Mut nyt mä saan, tossa näkyy vaan 20, mutta nyt mä saan oikeesti 31. Se on hyvin kannattavaa. Ja kohta onkin, mä tarvitsen vielä rakennuksen kanssa. Koska mulla on resurssit kasassa. No. Ja takaisin puuta keräämään. Mut joo, 31 lukee tuossa vastustajan satamassa. Vihollisille voi treidata. Se diplomatia ei haittaa siinä. No ja nyt on 50 asti nämä talot. Eiköhän nämä kaikki vartiotornit on nähty, niin mä tosiaan käytin tätä fishing shippia, niin siihen, että mä saan vision näistä. Mä liikuttelin sitä tässä rantojen suuntaisesti. Ehkä mä tarvii ihan näin montaa rakentajaa kuitenkaan. Ja katapulteilla lähdetään pommittaa noita vartiotorneja, mitä tuolla on rannalla.
Tää on jumissa. Niin nyt mä teen tän. Näissä rupeaa olemaan resurssit vähissä. Mä laitan nää Control Group 9. Mä stoppaan. Siinä pitää olla villageri mukana. Niin nyt näissä kaikissa on taas maksimiruuat. Tai alkuperäiset ruuat. Tää on Farm Glitchi. Noniin. Toi transporttia pitää spämmätä. Välillä se ei suostu muuten tiputtaa sitä tällaiseen se aattaa sen rakoon. Se oli eka vartiotorni siinä. Nyt on ekonomia-upgradeit olemassa, mitä mä halusinkin. Oh. Rip. Onneksi tässä on ihan hyvin näitä resursseja, varsinkin jos tästä treidaan, niin toi kulta ei lopu kesken. Muutenhan se kulta olisi kyllä oikeasti rajallinen resurssi tässä kentässä, kun niitä on vain 2 tällaista pailia tossa. Mutta kullat ei ole ongelma, jos treidaa näillä trading boateilla. Kohta mä rupeen sotimaan näillä. Tossa on paikka, mihin mä attack groundaan. Ja nyt mun tarkoitus on, että mä en tapa punaista nopeasti, vaan mä haluan tappaa se hitaasti. Jos mä tapaan sen nopeasti, niin silloin se ei lähetä sen kaikki armeijat tähän näin. Mutta jos mä tapaan sen hitaasti, niin se lähettää koko ajan pikkuhiljaa kaiken se tavara tänne. Ja mä pystyn tuhoamaan kaikki se armeijat tässä näin niinku mukavasti. Vähän... Ne tulee vähän turhankin niin kuin... Turhankin aggressiivisesti tulivat nämä punaisen jutut nyt tänne. Ei mennyt tää fightti ihan putkeen. No, kyllä tää meni ihan ok. Tärkeintä tässä on se, että mä eliminoin tuon punaisen kaiken armeijan. Se ei ole niin ongelmallista, jos mä menetään siinä matkan varrella vähän turhan paljon näitä jousipyssymiehiä, kun mä voin tehdä uusia tilalle. Otetaan lisää noita kullankaivajia.
Sitten resetataan farmit taas, ettei ne ehdi kuihtumaan. Tää ammutaan näitä muurinpalasia, koska sekin niin kuin riittää triggeröimään vastustajaa. Triple kill. Tuliskohan ne papit kohta? Toki huonolla tuurilla vastustaja... Oh, no niin, sieltä tulee papit. Huonolla tuurilla ne ei kaikki armeijat triggeröidykään. Kaikki piileskeli siellä Siege Workshopin takana. Kivet on loppu, joten niitä ei enää voi treidaa. Ruvetaan treidaamaan toisellakin tuota puuta. Tulisiko ne loputkin papit vielä? Ei väkisi, mennään vaan eteenpäin. Tohon noin rakennus tankkaa tota vartiotornia. Ja siellä on hienot päthäykset taas meneillään. Jos tää menee farsiksi, tallennetaan tässä kohtaa ihan varmuuden vuoksi. Kun siellä on vielä niitä pappeja jäljellä, ja jos ne konverttaa just ikävällä tavalla, niin se voi kusta se homma. Tää meni varsin mainiosti. No. Kuoleman kanjoni. Ja nyt
hienosti tää AI on lähtenyt jahtaamaan näitä mun armeijoita ja sitten täällä on tällaisia leijonakuninkaita, jotka on tappanut kaikki se ukot. Tää on ehkä jopa helpompi vaikeimmalla vaikeusasteella kuin helpoimmalla vaikeusasteella just siitä syystä, että toi AI suesaidaa tolleen ukkoja. Tää on vähän pelottava tää tilanne tällä hetkellä. Mulla on hirveän vähän se armeijaa jäljellä. Katsotaan riittääks nää. Nää ei kyllä riitä. Onneksi me tallensi. Ja nyt tää näyttää paljon paremmalta. Ne kaikki yrittää targetoida tätä Horse Archeria, niin mä pystyn exploittaa sitä sillä, että mä käytän sitä Horse Archeria vaan väistelee sillä kaikki luodit ja sillä välin nää muut armeijat tappaa ne. Tässä kentässä tosiaan on tarkoituksena, niin tuolta löytyy sellainen artefakti, niin mun pitää sellainen saada ja viedä tälle saarelle. Ja täältä löytyy hienot vahvistusjoukot, mutta mä en oikeasti edes tarvitse niitä, paitsi vähän sen vastustajan hämäämiseksi. Tää riittää ihan hyvin. No hyökätään tämän vartiotornin kimppuun, niin sitten se suututtaa kaikki punaisen armeijat ja ne menee toivottavasti pois puolustamasta tuota artefaktia, katsotaan. Okei. Hyvä, että mä tallensin. Oho. Jos mä saisin ne jahtaa tänne näin. Tää nyt ei mennytkään niin helposti kuin mitä mä toivoin. Oisko nyt? Noniin. Tää on kiva ja nopea. Tässä on tehtävänä antona tuhota vastustajan Government Center, mikä löytyy täältä.
Tallennetaan tässä kohtaa varmuuden vuoksi. Ja taas vanha kunnon katapultit ampuu oman rakennuksensa AOEn turvin kikka käytössä. No, se meni vähän sivuun. No ei voi mitään. Katsotaan miten Keltonin pärjää. Yleensä olisi hyvä, että nämä katapultit olisi kuollut, mutta nyt näin ei ole. Tässä kentässä tosiaan tehtävänanto on sellainen, että toi punainen pitää tappaa ja keltainen ei saa kuolla. Ja täällä on nyt 2 tuollaista ikävää katapulttia keltaisen basessa. Yleensä se pääsee niistä eroon itse, mutta mun pitää ehkä auttaa tässä. Vähän huono RG. Joo, mennään näillä. Ja tässä mä teen näitä kavari-artsereita, koska ne on oikeasti todella hyviä unitteja. Mut niitä saa vasta Iron Agella, niin niitä en nähnyt monessa muussa kentässä. No nyt ei oo punaisella enää katapultteja. Mä tarvii 5 kullankaivajaa. Aha, ja punainen on nähnyt mun base. Se tarkoittaa sitä, että ne tulee tuolta sivusta varmaankin. Lisää vähän huonoa RNGtä. Mä toivoisin, että ne ei skouttaisi tätä basea, koska AI käyttäytyy ärsyttävällä tavalla nyt. Ne tulee todennäköisesti tuolta. Ja sieltä tulee. Tässä on ihan kiva tällainen ranget ja melee kompositio. Ja sitten noi vihollisen melee-ukot yrittää hyökätä näiden low HP ranget unittien kimppuun, niin sitten ne vaan jää päthäämään tyhmällä tavalla niin kuin tässä näin. Niin sit mä saan ne käytännössä ilmoitteeksi tapettua tossa koko aika. Vastustajalla on enemmän armeijaa, mutta se käyttää sen niin typerällä tavalla, että sille ei mitään merkitystä. Voisikohan nyt hyökätä vartiotornin kimppuun? Täältä löytyy vartiotorni. Okei. Ne tulee vielä.
Laitetaan noin melee-ukot tonne taakse, niin silloin nämä vastustajan ranged-ukot ei kitee niitä. Okei, siinä on pretty much kaikki punaisen armeijat oikeastaan. Ja nytten käytetään operaatio Villager. Mä tein tosiaan Siegecraft-nimisen teknologian tuossa hiljattain, joka tarkoittaa sitä, että mun villagerit tuhoaa vartiotornit ja muurit todella nopeasti. Ja vastustajan base nyt on sattumoisin täynnä vartiotorneja, niin mä pääsen niistä tehokkaasti eroon tuon teknologian avulla. Siellä on ensimmäinen kohde. Noin. Ja tässä pitää rämpyttää taas, koska nämä villagerit muuten jää seisoo siihen viereen katsomaan. Niin mä halusin ekana rakentaa kyllä tän katapulttipaikan. Että mä voitan tän nopeampaa tän kentän. Ja sit nää päthää vähän tälleen tyhmästi. Ja nyt ei oo enää vartiotorneja tuolla. Niin nyt mä voin mennä mun näillä horse-archereilla tänne näin kämpimään niiden spawnit. Tosta meinaa tulee vielä jotain melee-ukkeleita. Sitten mä menen seuraaviin vartiotornien kippuun. Ja näitä pitää täskää koko aika tälleen intensiivisesti, koska nämä muuten ei osaa ollenkaan hoitaa tätä hommaa. Sillä välin nämä oikeat armeijat kyllä hoitaa homman ihan hyvin. No, tästä tarkoitin, että sieltä tulee noita ukkeleita. Ja punainen on näköjään rakentaa vartiotorni jonnekin tonne. No yleensä rakentaa se tähän näin. On 2 skenaarioa periaatteessa. Joko se rakentaa se tohon tai sitten tänne. Toi ei ole se vartiotorni, mitä mä tarkoitan kuitenkaan. No mut mä en löydä nyt. Ehkä se on myös mahdollista, että se ei ole rakentanut sitä ollenkaan, mutta en kyllä muista milloin olisi käynyt viimeksi, niin jos ikinä. Sitten vielä 1 vartiotorni tässä näin. Mutta on hämärää, että onko se punainen rakentanut vartiotorni vai ei. Yleensä se rakentaa 1 vartiotornin meinaa. Joo, niillä on, punaisella on jossain jotain. Hoho.
mutta missä? Tää on tää RNG tässä pelissä, että niin kun asioita, joita ei ole ikinä tapahtunut, voi tapahtua. Ja aika useinkin. Onkohan sillä ukkeleita vai onko se rakennus? Sillä on joku ukko jossain. Sillä on joku tyyppi, joka piileskelee jossain maailman nurkassa. Ja sitä on tosi kiva nyt lähteä etsimään tässä näin. Onneksi nämä Horse Archerit, näillä on paljon visioja ja nämä liikkuu nopeasti. Niin. Mä oon kerran törmännyt tilanteeseen, missä se piileskeli jossain täällä mun basen kulmilla. Erictus. Tää on sitä parasta bestia, kun pitää metsästää jotain yhtä ukkoa, joka on jäänyt jumiin johonkin nurkkaan. Tekis niin mieli käyttää vaan no fog cheat codea, että näkis missä se piileksi. No siellä on. Random kyläläinen seisoo siinä paikalla. Noin, kiitos. Holmes. Zokontar. Erictus. Hunes. Holmes. Zokontar. Hunes. Tääkin on taas sellainen kenttä, missä tehtävän antona on tappaa kaikki, mitä punaiselta löytyy. Eli vähän yksitoikkoista on välillä tämä. Mä lähetän nämä mun aloitusarmeijat, jotka ei ole mitään maailman laadukkaimpia, niin tuollaiselle pienelle sotaretkelle, jossa ne valitettavasti kuolee, mutta niiden uhraus on kuitenkin erittäin tärkeä. Koska sitten mä onnistun sijoittamaan tämän punaisen armeijan vähän huonoa paikkaa, mistä mä pystyn myöhemmin tappaamaan ne helposti. Ja samalla mä otan nuo kaikki uloimmat vartiotornit pois, niin mun ei tarvi niitä myöhemmin huolehtia niistä. Tässä kohtaa vois keksiä pyörä. Mulla ei puuta. Noin, se mun halpa aloitusarmeija kuolee tässä näin, mutta mä teen tilalle paremman armeijan.
Ja kohta mä rupeankin tekemään sitä armeijaa. Oklama? Jaetaan nää tälleen suhteellisen tasaisesti, niin ne todennäköisesti kerää noita peuroja silleen melkein tehokkaasti. Yuri, Kalare, Yuri, Zokonta. Sitten kun mulla on lähelle 50 populaatio, niin mä lähden hyökkäämään näillä kavareilla ja se onkin riittävästi, että mä tuhoan punaisen kokonaan. Sitten mä lähetän taas villagerit sinne perään ja rakentelen katapulttipaikkoja sinne vastustajan baseen. Aika suoraviivainen kenttä. Okei, tää ei osannut siirtyä seuraavalle. Ton upgradein mä haluan viedä, nää lyö vähän kovempaa. Ja mennään. Käytän tosiaan tätä minimappia, mä klikkaan sinne, niin se on sama kuin klikkais tästä maailmasta oikeesti. Onpas paha choke pointti, mihin vastustaja jäi nyt. Okei, ei ollut mitenkään hirveän paha, mutta... No joo, hyvinhän tää taistelu meni. Ja nyt tulee lisää ja ne tulee vähän tälleen epäorganisoidusti tänne ja mä voin vaan ottaa ne yksitellen pois. Näin. Tää on vähän kiveä, niin voidaan tehdä vartiotornikikkaa. Siinä on riittävästi kiveä. Toi marakassi tarkoittaa, että se pelto on loppu, mutta mä en oikeasti tarvinnut näin paljon ruokaa, niin mä en uusinut niitä sillä kikalla.
Punaisella ei enää paljon mitään jäljellä. Vielä muutama yksittäinen sotilas jäljellä. Otetaan ne pois ja sitten tunkeudutaan vastustajan baseen. Vartiotorni, no. Ja nyt tapetaan kaikki kyläläiset. Ja tehdään siege. Holmes. Täältä löytyy vielä nämä 2 partiotornia, sitä varten mä tein tänne nämä siege-workshopit. Tuot löytyy vielä 2 rakennusta. 1 vartiotorni ja 1 storage pitti. Ja tämän pitäisi olla vikarakennus. No. Se oli todella nopea. Sitten mennään Egyptiin. Nyt tulee taas tällaisia helpompia kenttiä. Tää on toisiksi viimeinen kampanja. Mä tosiaan pelaan nää vähän tällaisessa oudossa järjestyksessä, mutta mä oon suunnitellut tää silleen, että mä saan tauot silleen järkevästi. Eli nyt on taas chillimpää. Mulla on muutaman kentän päästä on minuutin tauko, kun on taas sellainen mene seuraavaan aikakauteen kenttä. Niin sitten ehtii käymään vessassa ilman, että tulee hirveän isoja timelosseja. Onko nyt tullut jotain kysymyksiä tai muut vastaavaa? Glory.
Se peura lähti juoksemaan pakoon. Se ei nyt ollenkaan halua mennä tuonne Town Centeriin kohde. Noniin, kiitos. Tässä kentässä on tavoitteena saada 7 villageria. Tässä kentässä on sellaiset rakennusrajoitukset, voi tehdä vaan taloja. Mutta tässä Stone Age glitchi, jos sitä käyttäisi, niin se myös poistaisi kaikki rakennus- ja muut rajoitteet. Eli tässä voisi tehdä niin kuin vaikka baraksiin ja tehdä nuijamiehiä. Ja oikeastaan tämä win condition triggeröityy ihan mistä tahansa populaatiosta, joten tässä ei periaatteessa ole pakko tehdä villagereja. Mä tarkistin tämä asia, kun mä pelasin tämän koko pelin lävitte silleen, että mä en tehnyt yhtä ainutta villageria koko pelin aikana. Se on mahdollista voittaa koko peli sillä tavalla. Mukaan lukien tämä kenttä, jos pitää tehdä villagereja, tämän pystyy voittamaan ilman, että tekee villagereja. Ja nyt odotellaan 10 sekuntia, että tulee seuraava villageri. Mutta tämä Egypti on tällainen pelin varsinainen tutoriaalikampanja, että mä vedän sen nyt toiseksi viimeisenä kampanjana siitä syystä, että mä arvioin, että mun voimavarat rupeaa ehtymään tässä runin loppupuoliskolla tai tälleen viimeisiä kampanjoita kun vedetään, niin silloin on turvallisempaa ottaa nämä niin sanotusti helpommat kentät tähän näin. Tässä kentässä on tavoitteena tai tehtävänantona on rakentaa Granarin, Storage Pit ja Dock. Ja ne vaatii puuta. Mä eka kerään 120 puuta, niin mulla on Storage Pittiin puut ja sitten mä rakennan se muiden puiden viereen ja sitten mä voin kerätä lisää puuta niihin muihin rakennuksiin. Tossa on spotti. Paljon se on aikaa mennyt? 5.20. Mä yritän miettiä, mitä se tarkoittaa. Tähän kampanjaan noin tunti. Vähän vajaa, jos mulla menee hyvin. Ja viikaan kampanjaan menee noin puoli tuntia. Eli mä oon vielä VR-peississä. Mutta niukasti. Pitää keskittyä loppu.
Tässä kentässä pitää löytää tällaiset discoveriesit. Ne on tällaisia valkoisia juttuja, joihin jätetään lippu. Ja pitää varoa punaisen vihasta skauttia, joka yrittää tehdä saman ja kanssa tappaa nämä kyläläiset, mitä mulla on. Rogan? Tässä kohtaa tallennetaan. Meniköhän se scoutti riittävästi? Joo, se ei näe tätä. Se piti lurea tonne ylös, että mä pääsen tällä ohitte. Ja nyt tulee minuutin paussi tässä kentässä. Tehtävä antoi tosiaan tässä kentässä on vaan mennä seuraavaan aikakauteen. Tulisiko toi norsu? Nice. Se putos mukavasti. Kahdeksan populaatioon menen ja sitten säästelen ruokaa sen jälkeen. Norsu trollaa ja menee takas. Ja mä haluan minimoida tässä kentässä tää food wastein, eli mä haluan ottaa nää sille yksi kerrallaan, koska muuten mulla ei riitä, mä en saa 500 ruokaa, koska näistä katoo koko ajan tuota ruokaa. Nyt kun tekee 8 populaatio, 7 olisi turvallisempi, kun tekee 8 populaatio, pitää olla oikeasti tarkkana siitä. Storage Pit mukavasti optimoi näiden vilujen resource gathering reitit tässä näin. Ja nyt mä tarvin vielä toisen rakennuksen, että mä pääsen seuraavaan aikakauteen. Nyt tarvii enää puut. Tän pitäisi olla riittävästi. Joo, ihan niinku meni yli 20 ylitse. Ja tauko. Se on 6 tuntia 57 minuuttia. Se oli hyvä, kun toi estimaatio oli just se alku.
Joo. Jalkamiehen VR. Katselin vaan sitten niitä leaderboxia saa, siis menee 3 minuuttia vähän alle. Se oli ihan tikosti kunnan jätettiin. Siellä oli joku kuulkiliki ja oli ihan liian sekan kunniakin kannassa. Nyt ei päässyt tuo kaveri. Selostaa olisi ollut kaveri tässä. Huhhuh. Tää on sitä todellista speedrunausta, kun pitää juosta sekä pelissä että ihan oikeassa elämässä. Nämä vessat on pirun kaukana. Se oli sellainen. Tässä kentässä tavoitteena on kerätä 800 ruokaa, joka kuulostaa aika helpolta, mutta tässä toi punainen, jos se on pahalla päällä, niin se kyllä yrittää pilata mun suunnitelmat. Toi on jotain hyvää RNGtä. Tää mun ukkeli täällä näin on sitä varten, että mä pystyn vähän sen pelaamaan itselleni aikaa. Mä tarviin 7 vilua tänne. Mulla on. Joo. Ja nyt mä laitan kaiken puuhun tässä kohtaa, niin mä saan noi farmit aikaisemmin ylös. Ja nyt mä en tarvii enempää taloja. Mä en aio tehdä enää ukkoja. Mä tarvitsen vaan ne pellot nyt. Aha. Miksi ne meni sen kimppuun? Okei, jos ne lähtis jahtaan tätä, niin se olisi varsin positiivista. Tää voi olla hyvin vaarallinen kenttä. Sitten liikutetaan tätä, niin silloin niiden tää visio taaskin niinku rektaantuu siitä. Eli ne ei näe liikkuvia yksiköitä. Ne näkee kaikki paikallaan olevat yksiköt, mutta ne ei näe liikkuvia yksiköitä. Ainakin tää on mun teoria. Mä tarviin vielä yhteen farmiin puut.
Ja tää on optimi, tää 7 kyläläistä ja 4 peltoa on optimi tähän kenttään. Pitää toivoa, että ne ei lähde hyökkää tänne mun baseen. Vois harhauttaa tällä ukolla noi loput armeijat. Joo, ne seuraa tätä mukavasti. Siis mä voin pyöriä tässä ympyrää käytännössä. Joskin nyt ne saa aika paljon hittejä tähän. Ja toi villageri bodyblokkasi ton raun, mistä mä ajattelin mennä. Sitten vaan katsotaan ja kädet ristissä. 800 ruokaa tarvitaan. Mä en olisi halunnut käyttää tätä ukkoa, minkä mä laitoin tänne kulmaan, koska jos mulla käy huono tuuli, niin punaisen kyläläinen, joka skouttailee ympäri mappia, löytää tämän ruinin ja sitten se ei enää mun. Tosiaan tässä, sen lisäksi pitää olla se 800 ruokaa, niin pitää hallita tätä ruinia täällä. Sen mä unohdin mainita. Vaikuttaa siltä, että punainen käyttäytyy mukavasti ja punaiset ei ole hyökkäämässä mun baseen. Tai jos hyökkäisi tässä kohtaa, niin se ei enää haittaa hirveästi. Mä oon tosi lähellä objektiiveja. Rogan? Donna E? Donna E? Trade. Tää on ihan RNG heavy mappi. Jos mulla käy hyvä tuuri, niin ruskealla on tosi ärsyttäviä sotalaivoja. Jos käy hyvä tuuri, niin se suesaidaan kaikki punaisen jousipyssymiehiä vastaan. Mä katon tässä näin näitä kanaaniittien pisteitä. Jos ne kipuaa tuosta ylöspäin, niin se tarkoittaa sitä, että ne saa niitä tappoja. Nyt näyttää siltä, että ne sai taas pisteen. Saattaa olla hyvä RNG. Joo, ne on saanut 3 laivaa nyt. Tää on todella hyvä RNG. Meinaa se on alle puolet ajasta, kun se tapahtuu. Nyt on 110 pinnaa jo punaisilla. 112 kun ne on saanut kaikki ne laivat, jos en väärin muista. Okei, ne ei saanut yhtä laivaa ainakin. Koska nämä laivat on ärsyttäviä sitä varten, että ne on tuollaisia 5+4 rangesia. Se on minoalaisten toi sivilisaatiobonus. Niin. Sitten ne on AI, niin silloin se kitee ihan hittoon niillä laivoilla. Tälle jäi ruhtinaalle sitten 10 hipoa. Keltainen saattaa hyökätä hetkellä millä hyvänsä tuolta. Sieltä tulee. Mä olisin halunnut seivaa tuon laivan. Sieltä tulee ballista kanssa, mä haluan snaippaa sen näillä viluilla. Se seuraa jäljestä, koska se on hitaampi kuin tuo jousipyssymies. Okei, se kiinnostaa jostain muusta. Niin. Mitähän se haluaa?
No niin, se on nyt keltaiselle ei enää armeijaa. Nyt mä voin vaan mennä keltaisen baseen ja tuhota sen rakennukset. Mä teen slingereitä, niillä on tosi hyvä DPS, niin noita rakennuksia vastaan. Mä tarvin taloja. Ja tässä pitää mikrota tarkkaan, että mä en syötä tätä laivaa noille katapulteille. Nice. Ai niin, mun pitää laittaa diplomatia. Muuten nää ei suostu hyökkää noiden rakennusten kimppuun. Ruskeilla on yksi laiva näköjään vielä. Ja tässä näkyy se range. Se on todella rasittava. Okei, jos me korjataan tää laiva, niin sitten pitäisi onnistua. Se laiva katosi jonnekin. Tonne. Nyt tulee taas vaikea mikro. Okei, yksi pilu menetettiin. Ei oo paha. Nice. Sitten kuljetetaan nämä loput. Tästä tulee nopea kenttä. Täällä on hauska easter egg, tässä lukee RIP. Näissä aika monessa kentässä lukee RIP, jos ne löytää. Sale tänne nää, nopeampi. Ja sitten toi seuraava satsi menee tonne toiseen mestaan. Keltainen kuolikin jo. Nää vois tulla kanssa seuraava transporttiin.
Siirretään tää pois tieltä. Okei, mä en kyllä tarvi näitä. Okei, tää oli kuitenkin se rajoittava tekijä näköjään, tää punaisen base. Se oli hyvä aika. Ja Vololo RNGtä jälleen kerran. Tosiaan edellisen kentän tarkoitus muuten oli treidata ja kerätä 1000 kultaa ja 1000 kiveä, mutta se pystyi voittamaan myös tolleen vaan defeattaamalla kaikki vastustajat ja se on ainakin mun analyysin mukaan, niin se on vähän nopeampi noin. Ja nyt tallennetaan, että saadaan Vololo RNG oikein. Sehän meni nopea. Tää pitää konverttaa tässä kentässä ja tuoda tänne Town Centerin luokse. Ja se ei luonnollisesti saa kuolla, niin toi yksi jousipyssymies meinas pilata kaiken. Mutta 5 HP:tä on 5 HP:tä riittävästi. Almas, Somas, Darwin, Almas, Darwin, Almas, Zokonta, Almas, Darwin, Almas, Zokonta. Tässä kentässä pitää rakentaa Town Center ja 2 Guard Toweria tolle saarelle, mikä on tossa keskellä karttaa. Ja siellä on punaisen noita vartiotorneja, mutta ei mitään muuta. Punaiselle mitään muuta kuin vartiotorneja siellä. Se on... Mä rakennan se Town Centeri ja sit se Town Centeri vaan tankkaa kaikki nää vartiotornikurit ja sit mä louhin sieltä mukavasti kiveä, koska tosiaan kaikki kivet tässä kartassa on kanssa tuolla keskellä. Ja kiviä tarvitaan tietenkin niihin vartiotorneihin, mitä mä aion rakentaa sinne keskelle. Ja niiden pitää olla viimeisen aikakauden vartiotorneja, eli Iron Agein vartiotorneja, joten mun pitää mennä sille aikakaudelle tässä kanssa. 1000 ruokaa, 800 kultaa vaaditaan siihen. Ja 2 aikakauden rakennusta. Sitten tää Government Center vaaditaan myös siihen, että voi rakentaa ylipäätään enemmän Town Centereitä. Tässä on se toinen rakennus sitten. Se on ihan sama mikä. Siinä olisi voinut tehdä pappipaikan tai akatemian, kunhan on 3. aikakauden rakennus. Ja eri kuin tää, minkä mä rakensin jo. Kohta mulla on resurssit kasassa. Mä tein jo transportin tässä kohtaa, kun mulla löytyy puuta. Mä tarvin vielä 170 lisää puuta, että mulla on 200. Mulla on riittävästi puuta siihen Town Centeriin. Tässä pitäisi olla riittävästi kultaa, joo.
Almas. Zukon taas. Almas. Thomas. Almas. Ja nyt rakennetaan tohon town centeri. Rakennetaan sitä hetkeä, että se ei kuole heti. Ja tää vilu. Aha, se leijona ei hyökännytkään. Mitä tää vilu tekee? Ja tää transportti on jumissa. Ja se ei oo jumissa. Se oli äsken jumissa. Okei. Chaos averted. Nyt nämä kaikki vartiotornit tosiaan ampuu town centeriin. Tää saari on täynnä ärsyttäviä villieläimiä. Sieltä tulee taas yksi alligaattori. Sieltä tää viimeinen vartiotorni upgrade ja nyt me tarvii vielä vähän kiveä. Noniin. Rakennetaan 2 vartiotornia. Ja se on sillä selvä. Pitää vaan odottaa, että se tulee se upgrade. Tässä näkyy prosentit. Naval Battle. Yet another kerää artifakti. Ryöstä artifakti ja tuo se kotiin tyyppinen tehtävä. Ja mä teen kalastusaluksen kanssa täältä, niin sit mä voin deletoida sen transportin. Ja tässä kohtaa tallennetaan, homma voi mennä pahasti tuulettimeen. Okei, vaikuttaa siltä, että mä en tarvii restarttia tähän. Nice. Ja nyt Delete Trickin avulla taas muutama sekunti. A Wonder of the World. Ja tää on aika pelottava kenttä. Jos käy huono RNG, mä joudun straight up resettää tää. Punaisella on 1 transportti. Jos se ländää mun baseen, niin mä vaan kuolen. Mut mä yritän kontrolloida, minne se ländää. Sillä, että mä deletoin nää talot tästä. Ja mä aion rakentaa tämän muurin loppuun tänne. Niin silloin on aika todennäköistä, että se yrittää ländätä nimenomaan tänne. Ja sitten, koska siinä on ne mun Schrödingerin muurit, niin se ei oikeasti pysty ländäämään mitään sinne. Otetaan visio. Rakennetaan. Ilman, että rakennetaan. Näin.
Ja nyt te odotetaan, että tää... siellä on vielä yksi aukko. Siellä on... No, ehkä toi aukko ei kaada mun peliä. Toivottavasti ne ei transporttaa just tohon kohtaan. Monesti ne kananiitit, ne saattaa jo transporttaa 3 minuutin peliajassa. Et nyt on tällainen generaatio, missä ne ei edes ole hyökännyt vielä. Ne saattaa hyökätä todella aikaisin. Okei, mut nyt mä oon aika turvassa. Ei, mä en halunnut skenario instructionia, mä halusin seivaa. Joten nyt lähdetään tutkimaan maailmaa näillä veneillä. Mä kuitenkin haluan aktivoida sen transport shipin, koska silloin mä saan 5 vastustajan armeijaa ilmatteeksi pois. Joo, nyt mä voin rakentaa vaikka talot noihin samoihin paikkoihin, koska nyt ei enää ole silleen niin kriittistä se transporttaus. Se on mukavasti heikennetty se transportti, niin mä pystyn sen helpommin tuhoamaan tarvittaessa. Ja siellä on taas ärsyttäviä laivoja, joilla nyt tällä kertaa 5+5 range. Mä yritän houkutella ne näkemään tän mun basen täällä, että ne käyttää sitä transporttia. Otetaan samalla toi sotalaiva upgrade. Täältä löytyy hyvät metsät. Ja mä oon muuten housed. Noniin, nyt ne näki mun baseen. Ja kohta tulee transporttiin naamaan. Snaippas yhden mun kalastusaluksen. Törkeetä. Onnistuin väistelemään tällä aluksella. Mä tallennan vielä varmuuden vuoksi tässä kohtaa. Nyt se transportin pitäisi kohta tulla tänne. Paitsi jos se jää tyhmästi jumiin, sekin on mahdollista. Tässä kohtaa voisi Sale tehdä tuon wood upgrade. En mä tarvii enempää viluja oikeastaan. 2 kalastusalusta voisi kyllä olla hyvä. Missäköhän se vastustajan transportti nyt luuraa? I wonder. Vai tuhosinkohan mä sen ilman, että mä huomasin? Ei, siinä se on. Tuska. Joo, nää katapultit mä saisin ilmatteeksi, jos se transporttaisi ne ja mä upottaisin sen laivan, mutta... Kyllä tänäänkin onnistuu.
Oli aika lähellä, että se olisi osunut. Sitten laitetaan diplomatiat, että ollaan kaikkien vihollisia. Somas. Me halutaan transportin nyt. Pyörä. Tapetaan korjaa ja villageri. Ja mä rakennan katapulttipaikan tuonne vastustajan baseen. Mutta ei se nyt jostain syystä suostunut tuota transporttia käyttämään sitten. Ellei se nyt mennyt käyttää sitä. Ei. Poistetaan se kartalta ennen kuin siitä koituu jotain harmia. Jos se randomisti päättääkin transportata. Katapulttiin sieltä, niin. Onks tää transporttiumissa? Okei, se piti unloadaa, niin sit se oli epäjunissa. Ja mulla on katapultti. Tuolla on attack roundi. Siinä on toinen attack. Okei, se ei osu mihinkään. Okei, no mut siinä oli punaisen armeija käytännössä. Ja nyt mä teen noita kirvesmiehiä sen basen täyteen. Ja tää mukavasti tankkaa tää baraksi niin rakennusta. Vartiotornia. Ja mä oon rakentanut 3 parakkia tänne vastustajan baseen, näiden pitäisi riittää kyllä vallan mainiosti. Ja mennään tuhoamaan noin muutkin viholliset. Tässä kentän tarkoitus olisi oikeasti rakentaa maailman ihme, mutta se on hitaampaa kuin tää, että tuhoaa vaan kaikki viholliset. Tapetaan kaikki kyläläiset, mä en niitä oikeasti tarvinnut. Nää ei ollut ihan oikeassa paikkaa. Tehdään vähän tilaa.
Se oli melko nopea aika. Alma. Zokanta. Aite. Hunes. Erectus. Somas. Somas. Hunes. Alma. Hunes. Erectus. Siege of Canaan, Egyptin viimeinen kenttä. Somas. Papadakis. Hunes. Erectus. Almas. Almas. Homus. Almas. Somas. Papadakis. Hunes. Aite. Hunes. Alma. Zokanta. Kentän tarkoitus on tuhota vanha kunnon Government Center vastustajalta, joka löytyy yläkulmasta kartasta. Zokanta. Somas. Ja Alma. tähän on olemassa todella juustoisia strategioita, mutta ne on niin riskaabeleja, että mä pelaan tällaista aika safea. Jossa mä menen vaan 3. aikakaudelle, eli pronssikaudelle, ja mä teen muutaman sellaisen vahva Zokanta. hevosmiehen, tai mä teen pari kamelia ja mä teen chariotteja, ja sitten ne riittää siihen, että mä vaan russaan sinne yläkulmaan ja tuhoon kaiken. Almas. Zokanta. Tai tuhoon lähinnä sen Government Centerin vaan. Almas. Somas. Almas. Somas. Ja tää dokki täällä on tärkeä, koska tässä on niin vähäsen tätä ruokaa tarjolla. Ei voi myöskään farmata, koska Stone Age alku, Zokanta. Almas. Zokanta. niin jotta mä voin mennä 20 populaatioon, mä tarvitten vähän ruokaa tästä kalasta, mikä löytyy täältä. Zokanta. Almas. Zokanta. Kuklama. Almas. Zokanta. Mä säikähdin, että tää olisi ollut jousipyssymies, koska jos se olisi ollut jousipyssymies, niin se olisi vaan ampunut tää paskaksi ja mä olisinkin ollut ongelmissa. Zokanta. Mut se on vaan nuijamies, Rogan. ei oo mitään hätää. Lore. Zokanta. Nyt mä vaan odottelen 500 ruokaa. Almas. Zokanta. Almas. Almas. Homus. Tässä välissä voi taas lukea, jos on kysymyksiä tai muita vastaavaa. Ainakin tosta niin joku katsoja kysyi, että mikä on VR, niin tähän kategoriaan, eli All Campaigns Hardest, niin se on 6 tuntia 57 minsaa ja 20 jotain sekuntia. Yuri. Almas. Zokanta. Almas. Almas. Eli Zokanta. Zokanta. tässä menee vielä vähän päälle puoli tuntia. Hyvin jäi yksi ruoka puuttumaan. Somas. Tai tässä menee tällä hetkellä menee vielä vajaa 40 minsaa. Mikäs on tämänhetkinen aikatilanne? Homus. 6 tuntia 5 minuuttia. Okei. Rogan. Somas. 6 tuntia 6 minuuttia. Yuri. Eli ollaan edelleen VR-peississä. Almas. Ja Somas. tämän kentän jälkeen enää 1 kampanja jäljellä. Eli nyt rupeaa jo vähän kuumottaa, että voisiko tässä käydä niin, Somas. että se VR tulee. Almas. Somas. Almas. Somas. Yuri. Rogan. Rogan. Kuklama. Silloin kun Big Bassi sen edellisen VR teki, niin ei ollut tuo Stone Age glitchi oikein tiedossa. Sen avulla tässä pystyy kyllä sen puoli tuntia melkeinpä säästämään. Ja muita optimointeja joihinkin strategioihin. Almas. Somas. Homus. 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 Yuri. Almas. Almas. Homus. Almas. Homus. Homus. Rogan. Almas. Homus. Homus. Almas. Aite. Homus. Homus. Kuklama. Almas. Homus. Homus. Almas. Almas. Homus. Yuri. Homus. Homus. Homus.
6, 7. Mä tarvitsen 9 peltoa tässä tosiaan. Ja kyllä ne mahtuu tähän ympärille, jos mä vähän se spacaan näitä järkevästi. Vähän akvardisti. Normaalisti mä oon tehnyt tallit tänne näin, mutta nyt on vähän, mä oon blokannut ja mä en halua laittaa tallia tohon noin, koska siellä on monesti jousipyssymies, joka ampuu se alas. Ehkä mä teen tallit tänne. Sale tohon noin. Saatu lähettää tämän vähän liian aikaisin, koska mä haluan tehdä 2 tallia ja mä en halua juoksennella edestakaisin tällä kyläläisellä. Ja 800 ruokaa kun on, niin mä klikkaan itteni ylös. Noin. Ja nyt tässä kohtaa mä otan 2 pois pelloista, niin mä saan riittävästi puuta, koska nuo chariotit maksaa aika paljon puuta. Kun niillä on ne puiset kärryt, niin tietenkin. Tässä kohtaa mä haluan suicidea mun armeija. Mä teen sen sillä tavalla, että mä houkuttelen noi viholliset niin pois tieltä. Pyörä, 2 kamelia, 1 kameli. Ammutaan tornia, niin viholliset sekoaa ja lähtee jahtaa näitä. Mennään tonne reunaan, niin ne on pois tieltä. Niin sitten me halutaan kanssa näitä jotain upgradeja näille ukkeleille. Toi pyörä on tärkeä myös sitä varten, että sitä varten mä saan ne chariotit auki. Ja sitten toisaalta se, että mun kyläläiset juoksee nopeasti ja ne voi auttaa siinä taistelussa sitten. Mä teen 6 chariottia. 6 chariottia, 3 kamelia on sellainen turvallinen määrä, millä pitäisi aina saada se government centeri alas. Tätä mä en enää tarvi. Vois tehdä Sale tän upgradein vielä, kun riittää ruoat. Noin. Ja mä kaikki pois tieltä. Ryhmitellään näitä vähän se. Ja sit mennään. Tallennetaan tässä kohtaa, tää voi epäonnistua. Varsinkin kun tässä siinä on sellainen kapea kohta, joka pilaa kaiken pätkäyksen. Tässä näin. Jos se on tukossa, niin nämä saattaa päättää juoksennella vaikka ties mihin suuntaan. Tällä tavalla esim. Nämä kyläläiset lähti nyt tonne Haneen.
Jos käy tollaisia asioita riittävän monta kertaa, niin sitten tää mun hyökkäys voi epäonnistuukin. Nyt vaikuttaa ihan okolta. Toi yksi jouskari tossa noin blokkaa tuo oviauko. Se oli Egypti. Sitten viimeinen kampanja, Kreikka. Erectus, Omus, Papadakis, Yuri, Redkit, Pluribus, Aite, Ensimmäisen kentän tehtävä on se, että pitää tuhota kaikki punaisen farmit ja pitää tehdä itse 5 farmia. Papadakis, Ja mä menen suoraan sinne punaisen luokse. Erectus, Omus, Kalari, Omus, Redkit, Omus, Pluribus, Tää nyt päthää todella akvardisti. No, se tulee taistelee noita ukkoja vastaan. Mitäs tää tyyppi vaan lähtee haneen? Papadakis, Redkit, Erectus, Redkit, Aite, Omus, Redkit, Aite, Dane, Zokon, Redkit, Keltainen hyökkää. Redkit, Unes, Rip. Okei, mä menetin aika paljon armeijaa, mutta sitä varten tää ei oo siis optimi, että tekee tän basen tänne näin. Mutta kun se tekee tänne, niin silloin tää on paljon turvallisempi, koska mä voin käyttää kyläläisiä sotimiseen. Mä vaan käytän kyläläisiä sotimiseen sitten. Punainen tekee nyt hirveän paljon noita nuijamiehiä. Ja niillä on noin +2 upgradeit. Mä tarvitsen nyt paljon enemmän miehiä tänne taisteluun. Vaikeeks menee. Tuolta löytyy vielä pelto. Tähän tulee nyt aika hidas aika. Tähän kenttään, koska mä oon menettänyt niin paljon tavaraa. Pitää luottaa, että punainen ei ole tehnyt enempää peltoa. Ja jos se onkin tehnyt enemmän peltoa, koska se saattaa tehdä, niin sitten mä käyn sniputtamassa ne lopuksi. Nyt mä taidan säästää vaan. Mulla on 12 pillageria, niin sillä saa aika nopeasti seuraava aikakauden. Ja 525 puuta on mun targetti, niin silloin mulla on riittävästi markettia ja 5 farmia.
Mutta ekana 500 ruokaa, että mä pääsen ylipäätään sinne seuraavalle aikakaudelle. Nää nyt ei oikein. Okei. Eiköhän siinä ole, jes. Todella huonosti meni se fightti kyllä punaista vastaan. Tulee ainakin minuutti. Varmaan 2 tai 3 minuuttia saattoi tulla ylimääräisesti tästä. Ehkä 2. Nämä talot on turhia. Mulla on riittävästi puuta. Tälleen ei kannata hallita ekonomiaa oikeesti Age of Empiresissa. Siellä on ylimääräinen farmi, ne on rakentanut. Siinä on maha missä painitaan. Niitä on lisää. Ja tuolla on ainakin pelto. Tallennetaan tässä kohtaa, jos mä... Ihan varmuuden vuoksi. Vieläkin. Tää on kyllä aivan uskomattoman huonosti nyt mennyt tää kenttä. Ja mun pitää hakkaa nää nuijamiehet tässä. Mä ajattelin, että niillä on ehkä 1 tai 2 peltoa, mutta niillä on ihan kunnon niinku viljakeidas täällä syntynyt sillä väliin. Todella ärsyttävää. Tässä oli vielä ainakin 1. Oiskohan se viimeinen sitten? Ei. Aha. Ja toi on varmaan spotti, mistä mä jo tuhosin pello. Tää on ihan käsittämätöntä. Missä nyt on taas? Sinne syntyy. Mä en oo varma, lasketaanko noita, jotka on keskeneräisiä. Ehkä ne lasketaan. Nyt se ainakin lasketaan, kun se ei oo keskeneräinen. Tää on aivan käsittämätöntä. Missä helvetissä? Missä niillä on farmeja? Kyllä mulla... siellä on uusi farmi taas. Ja tohon muodostuu kanssa. Tää on hyvin turhauttavaa. Sale, kun mä No joo, siihen tulee jo uusi. Tää on ihan... Siis ikinä ei oo käynyt tällä tavalla mulle tässä kentässä.
Kiitos. Siinä meni kyllä nyt muutama minuutti meni ylimääräistä. Nyt kyllä niinku saattaa olla VR:t vähän vaikeita. Tollasen tooloilun jälkeen. Tää on taas tällainen helppo kenttä. Eli tässä tehtävänantona on hallita ruineja, jotka on täällä, ja rakentaa niiden viereen 2 vartiotornia. Mutta tää peli devailla on käynyt joku källi siinä, koska ne vartiotornit voi rakentaa ihan minne tahansa. Niin sitten se voi vaan se ruini snaipata ja rakentaa ne vartiotornit omaan baseen. Ja tosiaan niiden pitää olla upgradeattu tolle pronssikauden tasolle niiden vartiotornien. Niin 800 ruokaa nyt on hakusessa ensiksi. Sitten sen jälkeen mä teen tätä hevosen, jolla mä menen hakemaan sen ruinin itselleni ja mä teen samalla 2 vartiotornia. Tää on hyvin simppeli kenttä. Tänne mä ne rakennan ne vartiotornit, joiden pitäisi olla siellä ruinien vieressä. Ja nyt mulla onkin riittävä määrä ruokaa jo, niin mä voin vaan käyttää nämä villagerit noiden rakentamiseen. Okei, tää skoutti on vähän myöhässä. Sekunti. Hetkonen, tässä mä en halunnut tehdä. Enkä halunnut totakaan, mä halusin tän. Ja tän. Täältä unohtu transportti. Tosiaan tässä tehtävänä on hallita 3 artefaktia. Ei artefaktia, vaan ruinia samaan aikaan. Ja tässä on 1 ruini. Ja sitten tuot punaisen basesta löytyy 1 ja sitten keltaisen basesta löytyy 1.
Unes. Habitat. Nervous. Unes. Erectus. Erectus. Habidacus. Unes. Erectus. Siellä on ruini. Sitten pitää enää snaippaa se viimeinen täältä. Unes. Ibertani. Nervous. Unes. Unes. Nervous. Trojan sota. Valmaas. Homus. Erectus. Erectus. Unes. Erectus. Tässä pitää tappaa vastustajan sankari ja hallita tai varastaa vastustajan artefakti. Homus. Mä tarkoituksella agroon kaiken tonne. Nyt pitää toivoa, että ne ei snaippaa tätä mun pappia. Mä tallennan. Ne välillä tekee sillä tavalla. Tää on sentterin taso. Ja nyt ne kato kaiken ylimääräisen roskatua mun saarelle, jolloin mä voin mennä vapaasti vastustajan baseen, konvertoida niiden se sankari, sit mä voin deletoida sen ja sit mä samalla saan se artefakti haltuuni. Tässä on spotti, tallennus, koska transport RNG. Ready mod. Mä lähdin konverttaa väärää asiaa. Laitetaan hidastetulle nopeudelle, niin mä pystyn peruuttamaan to. Mut nyt se tappaa tätä tietenkin. Zukon taa. Joo. Homma kusi. Mennään takas tähän. Laitetaan game speedi takas. No niin, nyt on oikea klikki. Nyt mun pitää vaan restarttaa, kunnes se Vololo RNG toimii mulle. Sieltä pappipaikasta olisi ollut sellainen teknologia, millä näistä pololoista tulee tehokkaampia, mutta mä unohdin nyt klikata se. No. Ja se tietenkin menee se artefakti just sillä hetkellä pois. Noniin. I'll be back. En saanut sitä viimeistä pappia, mutta toi oli aika hyvä kuitenkin, mä sain suuren osan niistä papeista alas. Nää menee tonne vasempaan reunaan, niin silloin vihollisen laivat seuraa niitä sinne, ja sit mä voin tappaa ne helposti myöhemmin. Kentän tarkoitus on hallita tätä artefaktia ja tuhota toi temppeli tuolta. Ja kuten kentän nimi sanoo, I'll be back. Apujoukkojen tukemana, joita täältä löytyy. Jos se löytää ne. Noin.
Erictus. Tää on taas tää mukava kohta, kun tässä on näin hyvä tää päthääminen. Täältä pitää tuhota tollanen satama, joka Doc blokkaa mun reitin. Tuliks ne vastustajasotalaivat nyt tänne? Nice. Onks tää jumissa? Tää on jumissa. En ois halunnutkaan kuljettaa mun koko armeijaa tonne. Sitten mennään vajaalla miehityksellä sinne. Rip. Täältä löytyy tällainen ylimääräinen transportti. Nää on kyllä hitaampia nää kevyemmät transportit. Aha. Ololo. Sitten otetaan noita puolustuksia alas. Spänkätään vähän elefanttia. Ne on rakentanut taloja tonne keskelle väylää. Hienoa kaupungisuunnittelua. Ups.
Mä oon kyllä rakentanut tosi ärsyttävästi tänne tien varrelle kaikkea. Mitä sanoit? Ei oo viimeinen vielä. Mä sanon sitten kun on viimeinen. Siege of Athens. Todella hauska kenttä. Deletoidaan noin. Hyökätään tän kimppuun. Se suututtaa koko punaisen armeijan. Ja ne lähtee jahtaamaan sitä yhtä skouttia tuolla. Tehtävän antona on hallita 4 artefaktia, mitä löytyy täältä. Ruskeakin on mun vihollinen, mutta koska se on mun neutraali mua kohtaan, niin se pelkää mun kyläläisiä. Niin mä voin vaan hakea nuo artefaktit noin. Tää on toisiksi viimeinen kenttä. Tää pitäisi olla suht triviaali, mutta tässä voi kyllä kuusta. Siellä on leijona kuninkaita, jotka haluaa vetää mun falankseja turpaan. Ton sotanorsun mä haluun, joten conversion RNG. Se tuli nopeasti, nice. Mä haluun ton toisenkin. Tuska. Misklik. Noin. Siinä oli peräkkäin 2 hyvää conversion RNGtä. Tosiaan nämä sotanorsut on todella hyviä tähän kenttään. Siksi mä ne halusin. Mä en tarvitse muita ukkoja, ne saa jäädä tänne rannalle. Tässä kentässä tarkoituksena on taas ryöstää artefakti ja viedä se tämän Government Centerin luokse, mikä on täällä ylhäällä. Tää on vähän tällainen taistele vihollisten lävitte tyyppinen taso. Nyt voi olla huono RNG, jos se transportti unloadaa silleen, että mun villageri tai pappi kuolee. Mä en halua mitään sellaista. Korjataan tuossa välissä, niin se ostaa mulle aikaa. No, mä sain sen.
Donna E. Habitat. Habitat. No norsut tosiaan tuhoaa nuo rakennukset hirveän nopeasti. Siksi ne on hyvin hyödyllisiä tässä kentässä. Ja ruskeen armeijat on tapettu. Ja käytetään jälleen sotanorsuja tähänkin tehtävään. Päästään näistä muureista lävitse nopeasti. Se ei osaa taistella siellä takana. Nice. Taas hyvä RNG. Täältä tulee meinaa katapultti hyvin suurella todennäköisyydellä. Eipäs tullutkaan. Mihin se jää kuhnailee? Siellä. Yleensä se katapultti hyökkää tuossa. Noin, ryöstetään artefakti näin. Sitten tää on tärkeä. Nopeuttaa vähän se prosessi. Ja nimenomaan trade shippi, koska se kulkee nopeampaa kuin fishing shippi. Se menee tonne vastaanottaan tää artefakti, niin mä voin käyttää delete-trikkiä taas tähän transporttiin, kun tässä on iso meri välissä. Varmaan ollaan riittävän lähellä jo. No. Vikakenttä. Tehtävänä tuhoa sekä punaisen että keltaisen ihmeet. Keltainen ei ole edes aloittanut vielä rakentaa, mutta se alkaa rakentaa aikaisintaan 6 minuutin peliminuutin kohdalla. Tää on loistavaa, ruskea tuli just sinne, minne mä halusinkin. Se yleensä tulee tähän, mutta jos on huono tuuri, niin se ei tule tähän viritelmään, mikä tässä on. Mä haluan snaippaa nuo katapultit tuolta, koska muuten ne tuhoaa mun tornit. Aha, ne haluu tappaa nämä mun kyläläiset tuolla.
Se oli se vartiotorni. Pitää ampua vähän tonne edemmäksi. Koska mä ammun ylämäkeen, niin silloin jos käyttää attack roundiin, niin se pitää huomioida tuolla tavalla. Rakennetaan marketti. Tää on vähän kuumottava tää HP. Tehdään tuolta yksi varakatapultti. Tallennetaan tässä kohtaa. Jos käy tosi huono tuuri, niin silloin keltainen rakentaa se tosi tyhmää paikkaa, se bonderi. Sitten mä voin laittaa ton tallennuksen ja se ehkä rakentaa se eri paikkaa. Nyt tässä kohtaa mä teen sellaisen jutun, että mä lähetän tolle mun viholliselle mun resurssit, niin silloin se rupeaa rakentamaan se bonderi. Koska sillä ei ollut varaa siihen. Ja... Aika! Uusi VR. Se oli Age of Empires 1. Huhhuh. Intensiivistä. Helppoa, kun se osaa. Niin. Huhhuh. Sano vaan. Ei mulla ollut mitään. Joo, mä oon kirjoittanut kiitokset tänne vielä muistiinpanoihin varmuuden vuoksi, että mä en unohda mitään olennaista. Niin mä haluan kiittää Big Bassia ja teitä, jotka on tehnyt paljon pohjatyötä niin näiden strategioiden pohjatyötä. Ja sitten Adam AK:ta ja MHMD, niin tämä Full Game-kategorian original-runaajat, ja ne inspiroi kovasti silloin alun perin 6 vuotta sitten, ja kaikki muut AOE1 runaajat. Ja sitten mä haluan kiittää Aivoapina ja muita järjestäviä tahoja mahdollisuudesta päästä pelaamaan tänne ja hyvistä järjestelyistä sekä kaikille kavereille ja muille yleisölle haluan antaa kiitokseni. Kiitos myös itsellä sitten tulit tänne vetämään tän ja oli kyllä mahtava huni, että ei ollut kyllä pettymys katsoa tätä, että oli kyllä tosi viihdyttävä. Mutta ei kai tässä sen enempää, että valmistellaan seuraavaa hunia